Stallone, tiistai. Morjesta pöytään, se olisi taas Apassillaan asiaa. Italian Stallion. Tämän alkuperäinen nimihän on toi Party at the Kitty and the Studs. Joten Sylvester Stallone näyttelee semmoista Stud-nimistä tyyppiä, joka on vähän tuhma. Hän tykkää käydä tyttöystävänsä Kityn luona vähän panemassa. Ja siinä sitten taas Kitty saa vähän niinku kikseä siitä, että jos Stud on vähän suuttunut, niin hän antaa myöskin vähän piiskaa. Joten jossain kohtaa Stud sitten päättää, että hän lähtee pelaamaan pokeria ja hän häviää sen pokeriturnauksen. Joten hän tulee takaisin hyvin suuttuneena ja vähän tuhmana poikana ja alkaa antaa vähän piiskaa Kitille. Joten Kitty ajatteli, että vähän piristää tätä Studia, joten hän järjestää semmoiset ryhmäpano-orgiat. Tässä oli kysymys Sylvester Stallonen ensimmäisestä elokuvasta. Ja todellakin, tää oli 70-luvun semmoista kunnon pehmopornoa. Ja mä väitän, ilman Rockia, jos ei Rockia olisi koskaan tullut, niin tätä elokuvaa ei oltaisi koskaan myöskään julkaistu. Kyseisen elokuvan ohjasi kukas tää oli? Morton Lewis. Joo, mä kävin itse asiassa vähän niinku kaivelemassakin, mitä hän on tehnyt, niin hän on tehnyt muitakin tämmöisiä pehmiksiä, mutta isoihin leffoihin hän ei koskaan päässyt. Ja siis tää leffan ihan käsittämättömin puoli oli nimenomaan tässä näin, että kukaan ei tiennyt tästä leffasta yhtään mitään ennen Rockia. Ja sitten toi Sylvester Stallone kävi siellä studiolla, missä tää leffa aikanaan kuvattiin ja sanottiin, että mä heitän 100 tonnia tänne näin, että annatte raakamateriaalit pois tosta. Että Sylvester Stallone halusi tosissaan hävittää tämän elokuvan. Mutta nehän tajus heti, että ahaa, että tässä on vähän niinku kettu kolossa, joten me aletaan niinku julkaisemaan tätä eri nimillä. Muun muassa Saksassa tämä elokuva tunnetaan nimellä Poki. Siis ihan käsittämätöntä. Joten mä luulen, että arvosanoja varmaan pitäisi antaa kanssa. Ja mä en pysty yhtä tähteä tälle enempää antaa, koska tää ei ole mua varten millään tavalla. Te ihmiset, jotka tykkäätte 70-luvun pehmopornosta, se on teillä. Se on teitä varten tehty. Tässä tää julkaisu, mikä tää on ilmeisesti Another Worldin julkaisu, niin tässä on myöskin tää HC-versio, mikä on Saksassa julkaistu sitten. Onanoinnin tarkoituksessa tää leffa ei ole mua varten, koska tässä on vähän liikaa karvoja. Joten en mä tiedä, kelle tätä voi suositella. Ehkä niille 70-luvun pehmopornon ystävillä. Joten olkaa hyvät. Tässä on Italian Stallioni ja multa tulee arvosanat tasan 1 tähti. Stallone, tiistai. Vuodelta 1973. No Place to Hide tai Rebel. Mulla on tossa tommonen Suomi VHS-säkin esitteellä. Ja tää on tosiaan sitten Syltyn toinen elokuva, ja tää valmistui 73. Kyseisen leffan hän ohjasi semmonen mies kuin Robert Allen Snitcher. Sylvester Stallone näyttelee Jerry Savage-nimistä tyyppiä, joka kuuluu sellaiseen heräänlaiseen hippiporukkaan, jotka toimii New Yorkissa samaan aikaan, kun siellä on jotkut kapinat päällä ja suunnittelevat siellä eräänlaista pommi-iskua. Yksi siitä porukasta sitten alkaa vasikaksi ja kytä pääsee perään. Tekninen puoli hän on tässä todella ala-arvosta. Mä en ole koskaan nähnyt nää vitu huonosti kuvattua elokuvaa. Tää on yksi huonoiten kuvatuista elokuvista ikinä. Jokainen näyttelijä tässä elokuvassa näyttelee todella ala-arvoisesti. Tässä ei ole
Mä en saanut missään kohtaa tästä elokuvasta kiinni. Tämä elokuva kestää vähän päälle tunti 20 ja uskokaa tai älkää, tämä oli niin hirveän duunin takana. Siis mä yritin tehdä kaikkeni, että mä pysyn hereillä tämän elokuvan aikana. Elokuvan musiikit, vittu, jostain halvasta pornoelokuvasta, siis todella vitun paskat. Mä en oikeasti keksi yhtään mitään hyvää tästä sanottavaa. Mitä Sylvester Stallone? No ensimmäinen elokuvahan tää on häneltä, tai ensimmäinen, jos ei lasketa tätä Italian Stallionia, joka oli niinku pehmopornoon. Tää oli siis hänen ensimmäinen ihan oikea elokuva. Ja Sylvester Stallone, voisiko sanoa, että hän on ainoa syy, minkä takia tätä elokuvaa kannattaa edes millään muotoa katsoa. Elokuva on siis todella huono. Sylvester Stallone näyttelee tosi huonosti tässä. Mutta 1 tähti on maksimi, mitä tälle voi antaa. Tällä ei yksinkertaisesti voi antaa enempää. Stallone, Style. Ei mitään, me siirrytään seuraavaan leffaan. Eli vuonna 1974 valmistui elokuva nimeltään Lord of the Flatbush. Ja Suomessa se sai nimeksiin Brooklynin kuninkaat. Kyseisen leffan ohjasivat miehet nimeltä Martin Davidson ja Steven Verona. Martin Davidson on ohjannut muun muassa semmoisen pesisleffan nimeltä Long Gone. Steven Veronasta mä en oikeastaan tiedä mitään. Joten käydään pikaisesti juonen kimppuun. Stanley, Pucci, Wimpy ja Davy Chico ovat semmoiset 4 kaverusta ja heillä on semmoinen pikkujengi nimeltään Lords of the Flatbush. Ja he hengailee siellä Brooklynissa ja heillä ei oikein mitään muuta tekemistä ole kuin hengailla tuolla biljardisaleilla, kahviloissa ja välillä koulun kulmilla vikittelemässä nuoria tyttöjä. Ja sitten hypätään vähän niiden sellaisen elämän vaiheeseen, milloin aikuistumisen kynnyksellä vähän seurataan, mitä heille kuuluu, miten niiden elämä menee. Sylvester Stallonen esittämä Stanley on onnistunut pistämään muijansa paksuksi ja siihen aikaan, niin siis tämä vuosi, mihin tämä elokuva sijoittuu, on 1958 ja noihin aikoihin oli erittäin tärkeää se, että lapsella löytyy ihan virallinen isä, eli naimisiin pitäisi päästä. Samalla sitten Chico vikittelee sellaista yläluokkaista mimmiä, yrittää päästä selkään niin sanotusti. Mutta muuta varsinaista juonta tällä elokuvalla ei ole. Siinä vaan vähän niin kuin seurataan näiden jätkien elämää. Pieni merkitys tällä leffalla hän on. Meidän Sylvester Stallone oli pyytänyt tuottajilta, että voiko hän osallistua käsikirjoitukseen. Hän ei pitänyt sitä käsikirjoitusta mitenkään uskottavana, joten hän sai tehtäväkseen sitten laittaa uusiksi noi repliikit. Ja tää on sitten ihan virallisesti Sylvester Stallonen ensimmäinen käsikirjoitus, mihin hän on niin kuin osallistunut. Henry Winkler näyttelee tässä sitä Butchie Weinsteinia ja hän on sitten, jos ette tiedä kuka Henry Winkler on, niin samana vuonna kun tää leffa tuli ulos, tuli myöskin semmonen eräänlainen kulttisarja nimeltään Onnenpäivät eli Happy Days. Ja hän sitten siinä sarjassa hänellä on ehkä se hänen ikonisin hahmo eli mikäs se nyt oli? Fonzie, kyllä. Kuka maailman kuulee näin? Ja no Fonzie totta kai. Ja hän näyttelee sitten tässä leffassa, niin kuten mä sanoin, Butchia ja oli vähän niin kuin, se oli kans hänen näitä alkuajan elokuvia. Muita tähtiä tässä ei oikeastaan tainnut edes olla. Ja leffa on todella pienen budjetin elokuva. Tässä ongelmaksi mun mielestä muodostuu ne suurimmat ongelmat on ehdottomasti se, että tämä on kuvattu tosi huonosti. Tässä on välillä silleen, että kamera heiluu, mutta muuten sitten ollaan ihan jämäkästi paikallaan. Etenkin kohtausten alussa kamera saattaa heilahtaa tai jotain tällaista. Ja se näyttää oikeasti tosi tökeröltä. Siis silleen, että
Vittu, onko se nyt vitun vaikea ihan oikeasti pistää se vitun kamera sinne jalalle, antaa olla, pistää päälle näin, ja jos on huomannut, että vittu tää heilu, niin otetaan uusiksi. Stallone näyttelee tosi hyvin. Mä tykkäsin, hänellä on hän oli ihan uskottava, tykkäsin siitä. Mutta kuten sanoin, elokuvan suurimmat ongelmat on taatusti tuossa tuotantopuolella, että elokuva ei näytä hyvältä. Se on kuvattu huonosti. Sitten tuossa ja noi lemmeskelukohtaukset oli mun mielestä vähän huonosti tehtyjä. Mutta muuten tarina oli omasta mielestäni aika uskottava. Jos pidät esimerkiksi näistä rasvaletti-elokuvista, niin suosittelen mieluummin tämmöisiä elokuvia kuin Wanderers tai Outsiders. Tai sitten vähän myöhemmin ilmestynyt Deuces Wild. Siinä on semmoinen kolmikko, mitä kannattaa niinku katsoa, jos haluatte päästä enemmän kiinni, mitä tässä genressä niinku käsitellään. Joten ei kai mä tästä elokuvasta sen kummempaa ala puhumaan. Mikään kaksinen teos ei ole kyseessä, mutta merkittävä teos sen takia, että tosiaan Sylvester Stallonen ensimmäinen käsikirjoitus Replojen osalta ja myöskin Henry Winklerin kosketus siihen, että mitä samana vuonna sitten hänelle tulemaan piti, eli Fonzien rooli. Joten tähdet tulee tässä, tähtiä tulee 1,5 kappaletta. Ja hei, kiitokset myöskin Mikalle Tervolaan. Häneltä me saatiin lainaksi tämä elokuva. Meidän kyseessä on todella harvinainen Suomi DVD ja todella iso kiitos siitä. Stallone, tiistai. Ja seuraava elokuva olisi sitten vuodelta 1975. Ohjaajana toimii Steve Carver, eli sama mies, joka on ohjannut muun muassa A Lone Wolf McQuade. Ja elokuvan nimi on tietenkin Al Capone. Se on taas yksi niistä. Tää on yksi versio niistä kymmenistä versioista, mitä tästä jätkästä on tehty. Eli maailman kuuluisammasta mafiosasta nimeltä Al Capone. Ja Al Caponea esittää Ben Gazzara. Jos ette tiedä kukaan Ben Gazzara, hän on muun muassa Roadhouseissa se vitun mulkkupaarin omistaja ja pääpahis. Hyvä näyttelijä kyseessä, mutta se leffa, mitä mä häneltä suosittelen, on Happiness. Katsokaa se. Se on oikein hieno ja hyvä elokuva. Ja tää keskittyy lähinnä siihen, että Al Capone saapuu Chicagoon ja sitten mikä se oli sen hänen Johnny Torriron kanssa yhteisiin bisneksiin ja alamaailman touhuihin. Tää on niitä aikaa mitään sanomattomia henkilökuvia. Näitä on, mä oon nähnyt Al Caponesta paljon elokuvia ja mä oon lukenut hänestä paljon ja tää ei ole millään muoto itse asiassa edes hirveän hyvä kuvaus siitä, mitä hänen ura oli ja mitä hänen elämä oli. Ei ole ollenkaan totuuden mukainen. Tässä ei esimerkiksi ole perhekuvausta käytännössä ollenkaan. Joka vähän harmi homma, koska se oli aika isossa osassa lapset ja perhe hänelle muutenkin. Entäs sitten Sylvester Stallone? Sylvester Stallone näytteli Frank Nittiä, joka oli hänen turvallisuuspäällikkö ja turvallisuusneuvoja, joka piti huolen siitä, että Al Capone tekee oikeita asioita urallaan. Tästä on aikanaan, kun tämä on tullut tuotantoon ja tuotu siis studiolle, studiopomojen eteen, että kattokaa tää leffa, niin tää oli oikeasti niin helvetin väkivaltainen ollut, että studio oli joutunut ainakin alastonkohtauksia ja väkivaltakohtauksia noin parin minuutin verran leikkaamaan pois. Olisi kyllä ollut siisti nähdä, että miten väkivaltainen leffa tämä sitten loppujen lopuksi olisi ollut ihan täysin valmiissa paketissa. Tämä ei ollut Stallonen urallaan mitenkään semmoinen iso elokuva, mutta hänelle kaikki duuni siihen aikaan kelpasi. Oli aika selvää, että Stallone halusi tulla näyttelijäksi kautta elokuvan tekijäksi ja tämä oli vain yksi etappi hänen urallaan. Joten tähtiä tulee 2 kappaletta. Mun mielestä aika helpot sellaiset. Tässä oli lavastukset kuitenkin kohdillaan ja oli tässä oikeastaan ihan ok väkivaltaakin. Heikommat alueet, mitä tässä elokuvassa on Ben Gazzara, koska mun mielestä hän ei ole ollenkaan gangsterimainen. Joten 2 tähteä saa riittää. Stallone, tiistai. Ja seuraava elokuva onkin vuodelta 1975 valmistunut Death Race 2000.
Eli Kalmaralli 2000. Mä oon täällä Villellä, joten Villellä löytyy tää VHS, joka sattuu olemaan suhteellisen vitun harvinainen. Ja Se on beettana. se on beettana, okei, no se on ihan saatana harvinainen kuitenkin. Ja kuitenkin niin ohjaajana toimii mies nimeltä Paul Bartel, joka on tehnyt muun muassa tämmöisen elokuvan kuin Eating Raoul, eli paistinpannun murhaajat. Ja hän on muun muassa tehnyt myöskin epävirallisen jatko-osan tolle, eli Cannonballin. Elokuvan juoni on aika simppeli, siis, että tässä järjestetään vuosittain sellainen kisa, missä ajetaan niin kuin New Yorkista Losiin. Siellä on sitten 3 eri reittiä, mistä saat valita. Ja ei ainoastaan se ratkaise kisan voittaja, kuka on nopein, vaan myöskin se, että kuka tappaa eniten ihmisiä siellä itse kisassa. Siellä sitten jaetaan eri arvoisiin, että jos ajat vanhuksen yli, saat tyyliin 100, ja jos ajat vauvan yli, saat 100, ja jos ajat naisen yli, saat 50, ja jos ajat miehen yli, saat vaan 20. Eli se on erilainen pisteytysjärjestelmä siinä. Voihan vittu, että mä rakastan tätä näin. Mä rakastan muutenkin Roger Cormania, joka niin kuin on tämän leffan tuottaja. Ja hänellä, mä pidän siitä hänen huumorin tajusta, koska tää on todella pimeätä meininkiä. Ja varmasti aikanaan tää elokuva on jotain pieniä järkytyksiäkin herättänyt nimenomaan tämän aiheen parissa, että vittu, miten voidaan tehdä elokuva, missä ihmisten yli ajellaan niin kuin ilman mitään niin kuin, ja kaikki vaan niin kuin hurraa ja bla bla bla. Sitten itse Sylvester Stalloneen, hänhän näyttelee Machine Gun Joeya tässä, joka on myös yksi näistä kisailijoista. Ja se sattuu olemaan semmoinen eräänlainen egomaniak kunnolla, että sitä vituttaa kaikki mitä Frankenstein tekee ja miksi Frankenstein varastaa koko huomion, vaikka hänkin on voittanut tämän kisan jo parin kertaa. Ja kaiken lisäksi hän on vielä kaiken pahemman luokan saatana naisten hakkaaja tässä, että ilman mitään syytä menee vetään omaa kartturia turpaa. Mä luulen tosiaan, että tämän leffan se musta huumori vie niin mennessään, että ja tähtiä tulee 3,5 kappaletta. Ihan helposti harkitsin jopa 4, mutta Sylvester Stallonella on niin vitusti parempia elokuvia, niin ajattelin, että säästän noita tähtiä siihen. Mutta loistava elokuvan kyseessä ja suosittelen tätä oikeastaan kaikille, jotka pitää todella pimeästä huumorista. Minä myös. Stallone, tiistai. Ja nyt me päästään sitten siihen seuraavaan elokuvaan, joka on vuonna 1976 valmistunut Rocky, joka on semmoisen herran ohjaama kuin John C. Avildsen. John C. Avildsen on ohjannut myöhemmin semmoisen franchise-tuotteen myöskin kuin Karate Kid. Elokuva kertoo siis Rocky Balboasta, joka on vähän sellainen nyrkkeilee siellä sun täällä, samalla vähän niin kuin käy velkoja perimässä. Ja samalla raskaan sarjan maailmanmestari Apollo Creed on vastustajaa vailla, kun hänen päävastustaja loukkaantuu. Ja hän alkaa kuumeisesti etsimään itsellensä vastustajaa. No, Rocky Balboan lempinimi on Italian Stallion, ja sehän sitten herättää mielenkiinnon noiden järjestäjissä, joten ne ottaa Rockin yhteyttä ja tarjoaa hänelle mestaruusottelua. Rocky tarttuu sitten tilaisuuteen ja siinä sitten aletaan reenaamaan siihen ja samalla yritetään sitten oman parhaan kaverin siskoa vähän niin kuin iskee. Tämän elokuvan suurin tähti on ehdottomasti Sylvester Stallone. Hän on kaikin puolin tämän elokuvan niin kuin sydän. Se Rocky-hahmo on aivan uskomattoman sympaattinen. Sä et voi olla rakastamasta kyseistä hahmoa. Ja samalla Sylvester Stallonen täytyy nostaa sen verran, että samalla hän näyttää, kuinka taitava käsikirjoittaja hän on. Hän on käsikirjoittanut tämän elokuvan. Hän sai tästä 2 Oscar-ehdokkuutta. Hän sai miespääosan Oscar-ehdokkuuden ja käsikirjoitusehdokkuuden. Ja ehdottomasti käsikirjoitus olisi kuulunut Sylvester Stallonelle. Sen verran uskottavasti tämä tarina on kehitelty. Jos ette tiedä, mihin tämä Rocky perustuu, sehän perustuu sellaiseen otteluun kuin Chuck Wepner vastaan Muhammad Ali-otteluun.
9. erässä siinä ottelussa kävi niin, että Chuck Webner, joka oli täysin muuten vastaantulija tässä ottelussa, niin hän sattui tyrmäämään Muhammad Aliin, joka sitten nousi tietysti ylös siitä ja hän tuli niin vitun vihaseksi siitä, että hän piaksi 6 erää Chuck Webneria niin pahasti, että se kuitenkin keskeytettiin vasta viimeisessä erässä ja viimeisellä minuutilla ja se ottelu jäi kaikkien sydämiin. Samalla pitää mainita, että tämä on yksi parhaita rakkaustarinoita, mitä mä oon koskaan nähnyt. Rocky, kun se vikittelee sen Burt Youngin esittämä Paulin siskoa, jota esittää siis, eli Adriania, jota esittää Talia Shire. Ja se tarina on ihan saatana uskottava ja se on niin koskettava ja aina kun mä tämän jollain tavalla katon, niin joissain kohtauksissa sattuu ehkä jopa tippa tulemaan linssiin. Ja sitten muita hahmoja, mitä tässä pitäisi mainita, on Burgess Meredith, joka näyttelee siis Rocky Balboan valmentajaa. Ja mun mielestä tämän leffan koskettavin kohtaus on ehdottomasti se, kun se Burgess Meredithin esittämä Miki tulee sinne oven taakse ja alkaa pyytää Rockia, että saanko minä valmentaa sinua, että me tehdään susta mestari, me annetaan sille kunnon vastustaja. Ja sitten Rocky alkaa päästään semmoisen paatoksen pihalle, että mitä vittua sä tuut tänne ovelle silloin, kun meikäläinen menestyy, että missä sä olit silloin, kun meikäläinen sai turpaansa tuolla ja missä sä olit silloin. Ja samalla se lähtee meneen toi Miki. Ja sitten alkaa semmoinen musiikki ja Rocky tulee sitten sinne ja hakee Mikin takas. Ja ketäs muita tässä pitäisi mainita? Vittu, mä aloin itkeä. Ei jumalauta. Mulle tulee tippa linssiin. Elokuva sijoittuu siis Philadelphiaan ja siihen lähiöihin on todella hienosti kuvattu. Elokuvan budjettihan oli vajaa $1 miljoonaa ja teki voittoa sitten 225 miljoonaa, joka vastaa yli miljardia tämän päivän rahaa. Todella upea elokuva. Bill Contin musiikit, oi jessus. Nämä reenikohtaukset, oi. Niitä ei ollut ennen nähty, vastaavia ei olla nähty ja tää oli siis hienoa Sylvester, että mä en niinku keksi parempaa sisääntuloa isoihin elokuviin kuin tälleen. Tähdet pitäisi antaa, niin te varmaan arvaatte, että 5 tähteä tulee niinku ihan helposti. Ihan helposti. Yksi mun lempielokuvista kautta yksi koskettamista elokuvista, mitä mä oon koskaan nähnyt. Kiitos, 5 tähteä. Stallone, tiistai. Ja seuraava elokuva onkin vuodelta 1978 ilmestynyt FIST, eli lyhenne Federation of Interstate Truckers. Kyseisen elokuvan ohjas Norman Jevison, joka on myöskin ohjannut semmoisen elokuvan kuin Rollerball, jota tähdittää herran nimeltä James Caan. Suosittelen sitä, kannattaa katsoa, upea elokuva, hieno vanhan liiton toimintaelokuva on sitten kyseessä. Joten käydään nyt pikaisesti tää juoni läpi. Sylvester Stallone esittää sellaista herraa kuin Johnny Kovacia, joka on rahtari. Ja hän on semmoinen suhteellisen suosittu äijä omalla työpaikallaan ja hän alkaa antaa pikkuhiljaa työnantajille takaisin. Että hän ei enää siedä sitä, että miten vitussa ne kohtelee, siellä on tosi huonosti työntekijöitä. Ja se sitten ei jää huomaamatta liiton pampuilta, joten hänet pyydetään sitten Clevelandin kuljetusliiton värväriksi. Hän alkaa värvään ihmisiä liittoon. Ja pikkuhiljaa hänestä sitten tulee myöskin näitä liiton pamppuja. Ja siinä vaiheessa, kun sitten sun ura lähtee ylemmäksi, niin ja raha alkaa tuleen ja ihmisiä alkaa liittyä enemmän ja enemmän liittoon, niin siinä vaiheessa myöskin sitten mafia alkaa olemaan kiinnostunut sun touhuista. Joten mun puolesta se juoni oli vähän niin kuin siinä. No tää varmasti, mä voin kertoa tämän leffan taustat sen verran, että tää elokuvan piti olla alun perin kertoa Jimmy Hoffasta, mutta
Perilliset sitten, Jimmy Hoffan perilliset oli vähän niin kuin sitä mieltä, että ei, siitä ei elokuvaa tehdä, mutta myöhemmin hän siitä sitten tehtiin ihan virallinen elämänkerta, joka on tullut itse asiassa 2 otteeseen. Killing the Irishmanina ja ihan Hoffa-nimellä, jota esitti aikanaan Jack Nicholson. Mutta puhutaan hetki tästä elokuvasta. Edellinen elokuva eli Rocky, niin se oli niin iso menestys United Artsille, että se sitten päätti, että Sylvester Stallone näyttelisi hän missä tahansa, niin hänellä annetaan se paras tiimi taakse ja täys tuki, rahallinen tuki sen ja kaikki sun muu. Bill Conti hän tehnyt taas tähän elokuvaan musiikit. Ja raha meinaan näkyy tässä elokuvassa aika hyvin. Se on lavastettu tosi hienosti, se on ajan kuvaan ollut tosi uskottava. Ja mä pidän niistä, tästä meiningistä siis muutenkin, että esimerkiksi asioita ratkotaan aika pitkälti tappelemalla. Jos esimerkiksi työnantaja käy hankalaksi, niin ne vittu käy hakea pesarit ja vetelee työnantajaa lättyyn. No työnantajalla on tietenkin omatkin kovat keinot, esimerkiksi vaikka poliisien kanssa hyvät välit. Ja poliisit kun tulee aseiden kanssa, niin sitten se on helppo ne mellakat samalla sitten purkaa palasiksi. Puhutaan sitten hetki Sylvester Stalloneista tässä elokuvassa. Hän näyttelee oikeasti tosi hyvin. Hän ei tietenkään yhtä hyvin kuin Rockissa, mutta hän näyttelee hyvin ja hänestä alkaa jo huokua läpi silleen, että hän alkaa olemaan sinut sen kanssa, että nyt alkaa niitä isoja elokuvia sitten tulemaan ulos. Itselleni elokuva oli todella positiivinen yllätys, koska mä oon aina luullut, että tää on sitä katsomiskelvotonta ryönää, mutta ei ollut. Itse asiassa elokuva oli oikeasti aika pätevä ja mä suosittelen tätä ihan ehdottomasti Sylvester Stallonen faneille ja muutenkin ihmisille, jotka tykkää katsoa ajan niin kuin kuvauksia, missä mennään todella paljon ajasta taaksepäin. Ja tää oli mun mielestä hieno osoitus. Ja hieno lojaalinen osoitus sitten sen ajan liittotoiminnalle. Ja hieno elokuva kyseessä, joten tähtiä mä annan tälle elokuvalle 3,5 kappaletta. Aika pätevä. Stallone, tiistai. Ja seuraava elokuva on sitten vuodelta 1978. Paradise Alley, joka sattuu olemaan Sylvester Stallonen debyyttiohjaus. Käydään pikaisesti juoni läpi. Elokuva sijoittuu 40-luvun New Yorkiin ja Sylvester Stallone ja hänen 2 veljen elämää aletaan tässä seuraamaan. He ovat sellaisia pikkunilkkejä, jotka tekee semmoisia pikkurikoksia ja yrittävät selviytyä sen ajan maailmasta. Se on aika raju. Ollaan vähän siellä. Olisiko ollut Brooklynissa, kun tässä nyt ollaan. Tässähän on suomenkielinen nimi hilveisesti Helvetillinen kapakka. Joo, ja sitten jo eräänä iltana ne menee sellaiseen kapakkaan nimeltä Paradise Alley, jossa sattuu olemaan semmoinen helvetin iso kehä. Ja siellä on sitten semmoinen wrestling-äijä, kunnon WWF-ukko. Pistelee jengiä lättyyn ja sitten Sylvester Stallonen veli Victor Carbana, jota esittää Liikana Liitto, niin hän menee ja ottelee. Hän on semmonen vähän hidas kaveri päästään, mutta helvetin ison kokonen ja saatanasti voimaa, niin hän pistää sitten sitä paikallista wrestling-ukkoa turpaan ja niistä sitten tulee sen paarin niin sanotusti mestareita ja he ottelee sieltä ja heistä tulee isoja tähtiä. Ja jossain kohtaa, kun näitä otteluita alkaa tulee enemmän ja ottelut käyvät rahakkaammaksi, niin myöskin alamaailma sattuu kiinnostumaan asiasta. Joo, Stallonen, sehän esittää Cosmoa tässä, eli Cosmo Carbonia, joka on siis niinku tämän porukan semmonen vitsiniakkari ja vähän semmonen säheltäjä kanssa. Ja hänellä on 2 veljeä tässä, kuten mä mainitsin. Yksi oli Victor Carboni ja toinen oli Lenny Carboni. Ja Lenny Carbonia esittää Armand Assante. Hän on varmaan ihan varmaan jokaisessa mafialeffassa, mitä on tehty 80-luvun jälkeen. Kannattaa katsoa. Kyllä varmasti tunnistatte.
No, tää oli Stallonen ensimmäinen ohjaus. Ja mä oon vähän hämillään silleen, että no joo, mä ymmärrän, Stallone ei ehkä vielä ohjaajana ole ihan valmis ollut. Mutta kuitenkin ihan ok ajakuvaksesta on kuitenkin kysymys. Elokuvan suurin ongelma on Sylvester Stallone itse. Hän ylinäyttelee, hän yrittää olla vitsikäs, hän yrittää olla niinku... Musta jotenkin tuntuu, että se niinku näytteli ihan samalla lailla kuin Rocky, mutta samalla jotenkin sieluttomasti. Että tässä elokuvassa, joo, nyt mä löysin sen sanan. Tää elokuva on tosi sieluton. Nämä hahmot on tosi sieluttomia. Nämä ei ole millään tavalla sympaattisia. Ainoastaan Lenny Carboni on pikkasen sympaattinen, koska hän on entinen ensimmäisen maailmansodan veteraaneja. Ja hän niinku linkuttaa meneen siinä. Että se on ainoa sympaattinen hahmo. Ne kaikki muut hahmot on jotenkin vähän niin ja näin. Tässä on ihan helvetisti tunnettuja kasvoja, muun muassa Tom Waits. Ja sitten Frank Stallonekin näyttelee muun muassa tässä, eli Sylvester Stallonen veli. Ja sitten Joe Spinelli, hän näyttelee semmoista Burp-nimistä tyyppiä. Joe Spinelli näytteli muun muassa Rocky ykkösessä, mutta hänen se tunnetun elokuva oli kuitenkin Maniac. Mä en saa tälle elokuvalle enempää kuin 2 tähteä. Stallone, tiistai. Se olisi sitten seuraavan elokuvan vuoro. Rocky 2. Ja sitä jatko-osaa hän oltiin odotettu jo hetken verran. Vuonna 1976 valmistunut Rocky niin oli sen verran iso menestys, että jatko-osa oli vain ajan kysymys. Juonihan on simppeli. Rockista tuli eräänlainen supertähti. Ekan ottelun jälkeen kaikki oli sitä mieltä, että Rocky voitti sen ottelun. Ja hänellä vähän nousee toi kusi päähän. Ja pitäisi alkaa ihan oikeitakin töitä tekemään, koska Adrian eli Talia Sherin esittämä hahmo niin on sitä mieltä, että Rockin pitäisi lopettaa kokonaan toi nyrkkeily, koska sen verran paha turpasauna oli edellisessä osassa. Ja samaan aikaan, kun Rocky yrittää löytää uusia töitä ja pärjätä, niin ton Apollo Creedillä on ongelma. Hänen imakoon on tullut pieni tahra nimeltä Rocky Balboa, ja hän haluaa korjata sen pois. Ja se tapahtuu silleen, että hän tarjoaa sille uudestaan kunnon matsia sillä erotuksella vaan, että hän reenaa ihan tosissaan eikä välitä vittuakaan mediapelistä, vaan hän alkaa ihan tosissaan reenaamaan silleen, että näyttää, että Rockin ottelu oli vähän niin kuin pieni vahinko. Samalla sitten Rocky on vähän sitä mieltä, että hän ei siihen osallistu, mutta ton Adrianin onnettomuuden jälkeen hän sitten huomaa, että rahat on loppu, ja Adrian antaa siunauksen sille uusina ottelulle, niin Rocky alkaakin uudestaan reenaamaan, ja loput te varmaan voitte myös arvata. Ensinnäkin Sylvester Stallone näyttelee tosi huonosti tässä. Se ei ole ollenkaan Rocky-mainen, vaan Rockista on tullut täysin ääliö, joka ei osaa sanoa yhtään mitään järkevää sanaa suustaan. Mua ärsyttää myöskin se, että tässä elokuvassa nämä reenikohtaukset piti liian alleviivata. Ne oli liian pitkiä ja ne teki samoja asioita periaatteessa kuin Rocky ykkösessä, mutta muuta kuitenkin se motiivi puuttuu tässä elokuvassa, ja se motiivi rakennettiin sitten kuitenkin ton Adrianin kautta, ja mä en siitä kauheasti pitänyt. Tässä, ja itse kun on suurien kamppailulajien ystävä, niin mä en oikeasti ymmärrä sitä, että miten helvetissä sä pystyt niin lyhyessä ajassa unohtamaan kaiken, mitä sulla on opeteltu kamppailulajien parissa. Muun muassa esimerkiksi ottelujen asentoja tai vastaavaa. Se, että kun sä haluat lyödä jotain ihmistä, niin sä joudut sen asennon jo uudestaan rakentamaan. Niin tässä oli vähän semmoista, että mitä vittua, siis eihän Rocky voi olla kyllähän sillä nyrkkeilyn alkeet on ihan varmasti opetettu.
Ja tässä elokuvassa sille piti opettaa niin kuin kaikki, siis kaikki nyrkkeilyalkeet. Ja mulle tuli oikeasti semmoinen olo, että pidetäänkö mua vähän niin kuin tyhmänä. Joten mä ajattelin, että selvä, mä oon tyhmä ihminen, joten mä annan arvosanoja sitten. Ja arvosanoja tulee kaksi kappaletta, eli 2 tähteä tälle elokuvalle. Enempää en saa. Tää on parodia ykkösestä. Stallone, tiistai. Vuonna 1982 järjestettiin Espanjassa MM-kisat. Jalkapallon MM-kisat sellaiset. Ja siihen piti saada semmonen mainoselokuva, mihin saatiin koko maailmaan vähän niin kuin mukaan. Ja silloin valmistui elokuva nimeltä Escape to Victory, joka oli vähän semmonen mainos sillä. Elokuvan juonihän on simppeli. Ollaan toisessa maailmansodassa. Ja siellä on semmoinen vankilaleiri, mihin näitä liittoutumien jäseniä ollaan laitettu sinne vankilaleirille. Ja ajan saatossa sinne leirille sitten eksyy mitä kummallisempiin ihmisiä erilaisista kansalaisuuksista. Ja sitten ajan kuluksi ne tykkää vähän pelata jalkapalloa siellä. Ja sitten ne alkaa huomaamaankin, että hetkonen, tämä jalkapallohan sujuu aika hyvin, jolloin Max von Sydowin esittämä Karl von Steiner haluaa järjestää ottelun Ranskassa. Niin kuin Natsi-Saksan maajoukkuetta vastaan tämä koko maailma, NS koko maailma. Ja siinä ottelussa sitten siihen otteluun ja siihen joukkueeseen sitten tarttuu niin moni ihminen mukaan, jotka haluaa karata sieltä. Ja Sylvester Stallone näyttelee, se alkaa silleen, että hän vähän liittyy tämän joukkueen manageriksi, koska hän haluaa karata todella pahasti siitä. Ja sen tarkoitus oli niin, että ne karkaa sen ensimmäisen erätauon aikana. Ja jostain kumman syystä sitten käykin niin, että Sylvester Stallone päätyykin sinne maaliin. Tähän elokuvaan on saatu muun muassa Michael Caine ja Sylvester Stallone tietenkin, joka oli tohon aikaan ja edelleenkin iso tähti. Tässä muun muassa näyttelee myöskin Pele, eli siihen aikaan niin kuin ylivoimaisesti paras jalkapalloilija. Se tulee tekemään tämän pään yläpuolella potkun myöskin tässä elokuvassa. Ja tämä elokuva on aika hämmentävä, mutta mä ymmärrän, miksi tämä on tehty. Tässä on haluttu taatusti kaikki kansainväliset niin kuin, isommat nimet tähän näin. Tähtiä tälle tulee 3 kappaletta. Tää oli oikeasti tosi hyvän tuulinen elokuva. Mulle tulee vähän mieleen vähän niinku Likainen tusina. Se oli vähän samanhenkinen. Ja tässä oli vähän niinku samaa meininkiä. Ja mä tykkäsin sitä lopusta, että ne jätkät päätti, että vittu me ei karata. Me ihan oikeasti vedetään noita natseja turpaan ihan kunnolla. Ja mun mielestä se oli niinku paras sanoma koko elokuvassa. Stallone, tiistai. Ja nyt me siirrytään seuraavaan leffaan, joka on vuonna 1981 valmistunut Nighthawks, eli mikä tää suomenkielinen nimi nyt oli, Kadun haukat. Ja kyseisen leffan ohjasi jätkä nimeltä Bruce Malmuth. Hän ohjasi myöhemmin helvetin hienon toimintaelokuvan nimeltä Hard to Kill, eli vaikeasti tapettava, jota tähdittää todella hieno herrasmies nimeltä Steven Seagal. Se oli sitten vähän ironista sävyä tuossa viimeisessä lauseessa. Sylvester Stallone esittää Dick Da Silva-nimistä tyyppiä, jonka parina toimii Billy D. Williamsin esittämä Matthew Fox. Ja he ovat sellaisia katutasolla toimivia kyttiä, jotka vähän niin kuin soluttautuu sinne rikollisten keskelle silleen, että heillä on vähän niin kuin valeasuja. He yrittää saada huumekauppiaita kiinni, parittajia kiinni, kaiken maailman katuryöstäjiä kiinni sun muuta. Saman aikaan
Euroopassa toimii sellainen terroristi kuin Wolfgang. Hän on samalla kans jäämässä kiinni, koska hänen kasvot on tunnistettu. Terroriosasto ottaa yhteyttä New Yorkiin ja sanoo, että Wolfgang on tulossa sinne. Ja samalla sitten se vääjäämätön terrori-isku on edessä. Ensinnäkin mä haluaisin sanoa, että kyseessä on ehkä ylivoimaisesti Sylvester Stallonen aliarvostetuin elokuva. Kyseessä on oikeasti todella hieno poliisielokuva. Ei tuu tolta ajalta montaa vastaavaa mieleen. Täytyy mainita, että esimerkiksi kielen käyttö on todella törkeätä tässä. Tässä viljellään niin paljon motherfuckeria, cocksuckeria ja fucking assholea ja kaikkea semmoista, mitä siihen aikaan oli todella harvoin nähtävissä. Ehkä muutamia elokuvia sen ajoilta voisi mainita, jotka olisi vähän samahenkisiä. Olisi tietenkin French Connection 1 ja 2 ja sitten myöskin Al Pacinon loistava Serpico. Sitä Wolfgang esittää toi Rutger Hauer. Hän on tämän elokuvan ehkä se suurin tähti, mistä minä pidän. Hän varastaa sen shown ihan kokonaan. Ja olisin halunnut nähdä hänen seikkailuta vähän enemmänkin tässä elokuvassa. Kävin vähän ottamassa sitten selvää, että minkä takia häntä ei näkynyt niin kauheasti tässä, niin johtui ihan vaan siitä näin, että tämä elokuva piti saada aikanaan leikattua tähän 90 minuutin konseptiin, eli saada mahdollisimman monta näytöstä elokuvateattereihin, missä ne rahat silloin aikanaan taottiin. Niin piti saada vähän siihen, niin Sylvester Stallone meni ja sitten otti ainakin vartin verran Rutger Hauerin kohtauksia pois, mutta silti kyseessä on todella kovan luokan kyttäelokuva, josta mä pidän todella paljon. Tähtiä annan tälle 4 kappaletta, todella loistava elokuva ja mä niin toivon, että jostain ne raakamateriaalit vielä löytyisi ja tästä elokuvasta tehtäisiin se täyspitkä versio. Stallone, tiistai. Ja seuraavaan elokuvaan, ja se onkin sitten 1982 valmistunut First Blood, joka tunnetaan paremmin suomessa nimeltä Rambo 1. Kyseisen elokuvan ohjasi semmonen mies kuin Ted Kotcheff. Hän ei oikeastaan mitään sen tunnettavampaa elokuvaa ole ohjannut. Ehkä semmonen elokuva sanoo jotain kuin Weekend at Bernie's. Joten sitä mä teille vähän suosittelen. Käydään ihan pikaisesti juoni läpi. Sylvester Stallone esittää John Rambo-nimistä Vietnam-veteraania, joka on menossa moikkaamaan kaveriaan. Ja saadakseen vaan selville, että hän on kuollut. Paluumatkalla sitten himaan hän ajatteli poiketa syömässä herässä kylässä. Hän menee sitten sinne kylään ja paikallinen seriffi kattelee, että okei, hän ei asu täällä, hän näyttää vähän spurkulta, joten hän ei halua häntä sinne. Ja hän tekee sen suoraan Rambolle selväksi, että sä et ole tervetullut tähän kylään. Joten hän ajaa Rambon sitten kylän laitamille ja käskee painuu helvettiin. Rambo sitten menettää pikkasen hermot ja on sitä mieltä, että jumalauta, mua ei enää komenneta ja päättääkin uumata lakeja ja lähtee takaisin sinne. Jolloin silleen se seriffi sitten päättää pidättää Rambon ja viedä sen kyttäasemalle ja jolloin alkaa sitten Rambon puhdistelu. Eli yritetään saada Rambo siistiksi, kaikki tukkaa lyhyeksi sun muuta. Rambohan sitä pelästyy oikein kunnolla ja päättää karata sitten niiltä poliiseilta. Ensiksi mettään ja sieltä sitten vuorille. Poliisithan on vähän kusessa siinä, että mitä vittua me nyt tehdään. Tässä on vanki vähän karannut. Yrittää hoitaa tuota tilannetta itse keskenään, jolloin siitä hommasta ei tule hevon vittuakaan ja sen jälkeen kansalliskaarti pitää kutsua paikalle. Kansalliskaartin mukana tulee sellainen äijä kuin Trautman, joka sattuu olemaan Rambon silloinen komentaja. Ja yrittää saada tämän homman vähän neuvoteltua rauhassa läpi, ettei tarvi alkaa sotahommiin. Niin kuin Trautman sanoi, ei hän suojele Ramboa niiltä, vaan hän suojelee ne Rambolta, joten mun puolesta juoni oli vähän siinä. Ensinnäkin mä haluaisin sanoa, että sanoma on hyvin selvä. Tässä otetaan helvetin rankasti kantaa veteraanien kohteluun, jota oli siihen aikaan todella huonoa ja on vielä tänä päivänäkin helvetin huonoa. Ja se tuntuu oikeasti se, miten sitä Ramboa kohdellaan, on aivan käsittämätöntä, että vielä tänä päivänäkin
tämmöisiä asioita pitää miettiä. Että niin kuin, mitä vittua teidän päässä liikkuu, kun te kohtelette veteraaneja noin. Ja mulla oikeasti meinasi tulla tosi pahasti tippalinssin, etenkin sen loppukohtauksen kanssa. Rambo tai Sylvester Stallone näyttelee Ramboa todella uskottavasti. Ei ole mitään pahaa sanottavaa kyseisestä elokuvasta. Jokainen hahmo tässä elokuvassa on helvetin hyvä ja uskottava. Etenkin se poliisipäällikkö, joka sen Rambon pidättää, jota esittää loistava Brian Dennehy. Hän on niin vitun kyrvään ja mulku, siis tommonen huipentuma, että sen kyrvempää ukkoa ei varmaan löydy mistään, ja hän näyttelee sitä todella loistavasti. Jos ette tiennyt, niin tämä elokuvahan perustuu kirjaan, eli First Blood, jonka on kirjoittanut aikanaan David Morrell, se oli. Ja se Suomessa tunnetaan ehkä paremmin nimeltä Ajojahti. Mä en ole itse sitä kirjaa lukenut, mutta jos haluatte sitä kirjasta saada enemmän tietoa ja verrata, tai miten se on verrannollinen tuohon elokuvaan, niin kannattaa katsoa Rauli Ylitalon semmoinen video kuin Totuus elokuvasta. Siinähän se vertailee niitä kirjaa ja elokuvaa keskenään. Se on hyvä, kannattaa se jakso katsoa, niin saatte vähän paremman käsityksen, mitä se kirja sitten pitää sisällään. Mitä muuta mä haluaisin tästä sanoa? Ensinnäkin toimintakohtaukset oli aivan ensiluokkaisia, todella hienosti kuvattuja. Ja jos mä ymmärsin, niin valtaosasta tunteista Sylvester Stallone vielä teki itse. Ja ensinnäkin ne maisemat on todella hieno, missä se on kuvattu. Ja sitten se, että se on todella uskottavasti kuvattu se, mitä se Rambo yrittää siellä selviytyä. Miten se hankkii ruuat sun muuta, eli mettästää siellä. Ja sitten hän myöskin rakentaa ansoja niille kansallisgardinukoille, jotka yrittää sitten naapata häntä. Se on todella hienosti tehty elokuva. Todella koskettava elokuva, helvetin hienot musiikit. Kyllä, mä annan tälle täydet 5 tähteä. En saa yhtään vähempää. Tää on yhtä iso ikoninen hahmo kuin Rockykin. Ja jos yleensä ihmisiltä kysyy, että mainitkaa joku kuuluisa toiminta hahmo, niin mä väitän, että joka toinen sanoo, että Rambo. Stallone, tiistai. Ja nyt me ollaankin vuodessa 1982. Ja seuraava elokuva on nimeltä Rocky 3. Ohjaajaksi valikoituu tietysti Sylvester Stallone. Hän tietää, miten näitä tehdään. Rockista on tullut supertähti. Hän on kunnon supertähti. Kaikki tietää, kuka hän on. Mutta samalla tuolla taustalla tapahtuu nyrkkeilyihmeitä. Nimellä Clubber Lang niminen tyyppi on tulossa haastamaan Rockia. Ja häntä esittää Mr. T-niminen tyyppi. Ja hän sitten onnistuu saamaan tämän ottelun, ja ottelun alla käykin semmonen juttu, että heti kun ollaan menossa sinne itse otteluun, käykin niin, että Miki kuolee. Ja Rocky kun menee sinne kehään, niin hän on täysin alaston ilman Mikiä. Ja ilman Adriania. Hän ei pysty pärjäämään siellä kehässä. Hän saa turpaansa siinä kunnolla. Siis ihan tosissaan kunnolla. Joten uusinta ottelu sitten järjestetään Clubber Langia vastaan. Rocky 2 kohdalla hän kävi niin, että sehän sai niitä paikallisia räsipalkintoja niin paljon. Meidän kriitikot oli sitä mieltä, että Rocky 2 oli yksi paskimmista elokuvista, mitä on koskaan tehty. Joten Stallonella oli vähän niin kuin kortit kädessä, että millä tavalla me lähdetään viemään tätä elokuvaa tai tätä franchisea eteenpäin. Ja mun mielestä Stallone löysi sen kanavan, millä tavalla tätä elokuvasarjaa voi viedä eteenpäin. Ja tää oli oikeasti tosi pätevä. Siis tää oli oikein silleen, että alat miettiin, että vedetään se ihan kunnolla sitten yli. Ja se kannatti. Ja mä itsekin tykkäsin todella paljon. Mä siis viihdyn tämän leffan parissa ihan helvetisti. Mä
en ymmärrä niitä ihmisiä, jotka ei tästä elokuvasta tykkää. Ja Mr. Tistä pitäisi sanoa, että hän on uhkaava tässä elokuvassa. Hänhän tämän elokuvan myöten hänestähän tuli tosi iso supertähti, joka myöskin liittyi tuohon WWF:ään. Hänestä tuli semmoinen ihme wrestling-äijä. Siis tää lopputappelu on oikeasti aika siisti, koska itse nyrkkeilyn ja kamppailulain ystävänä tykkään siitä näin, että tästä elokuvasta yritettiin vähän niin kuin tehdä silleen, että tässä oli oikeasti ihan oikeita teknisiä elementtejä, millä tavalla niin kuin nyrkkeillään. Ja oli oikeasti tosi hyvin onnistunutta. Joten tähtiähän tälle pitäisi antaa. Mä saan aika helposti 4 tähteä. Tää oli aika uskottava nyrkkeilyelokuva, johon oli laitettu tämmönen kalkkuinen juoni. Mutta kyllä, 4 tähteä. Stallone, Steve. Ja seuraava elokuva onkin sitten vuonna 1984 valmistunut Rhinestone, joka sai Suomessa nimekseen 1000 taalan paikka. Ja kyseisen leffan hän ohjasi semmonen mies kuin Bob Clark. Hän on ohjannut aikaisemmin sellaisen eräänlaisen merkkipaalun kautta pienohkoisen franchise-tuotteen nimeltä Porky's. Joten se on aika merkittävä elokuva. Suosittelen teille sitä. Käydäänpäs juonen kimppuun sitten. Rhinestone on paikka New Yorkissa, mikä on country-henkinen. Sen vetonaulana toimii Jake Farris-niminen nainen, jolla on helvetin isot tissit ja todella kaunis naama. Ja häntä esittää sitten loistava Dolly Parton. Hän on vähän niin kuin loukussa siinä paikassa siis silleen, että hän ei pääse pois, koska sopimus kattaa sen niin pitkälle, että hän haluaa, että se sopimus puretaan. Ja sen paikan omistaja, jota esittää Ron Liebman, eli Frank Ugo niminen tyyppi, joka omistaa sen paikan, niin he lyö sitten vetoa, että on 2 viikkoa aikaa. Anna mä selitän tämän taustan vielä. Rhinestoneissa järjestetään tyylin kerran viikossa silleen näin, että sinne tulee yleisö ja täysin tuntematon artisti ja se yleisö on tosi armoton. Siis silleen, että jos et sä ole oikeasti hyvä, niin paskaa tulee niskaan ihan kunnolla. Joten he lyö sitten vetoa, että Jakeillä eli tämän Dolly Partonin esittelmän hahmolla on 2 viikkoa aikaa rakentaa täysin nobody-äijästä country-tähti, jota toi Rhinestonein yleisö sitten hyväksyy. Ja kohteekseen sitten valitui Nick Martinelli-niminen taksikuski, joka koheltaa menee ja on vähän semmoinen öykkäri, ja sitä sitten esittää Sylvester Stallone. Ja pian onkin sitten tilanne, että Syltty ei osaa yhtään mitään, joten pitää mennä countryn alkujuurille, eli Tennesseehen, mistä sitten tämä Jake on alun alkaen kotoisin ja vie sen perheensä luo. Ja siellä sitten aletaan opettelemaan alusta asti kaikki countryn salat ihan kävelemisestä ulkonäköön myöten asti. Joten mun puolesta se juoni oli vähän niin kuin siinä. Ei, muuta tosta ei ole oikein kerrottavaa. Varmaan jo loput arvatte, mitä tässä leffassa käy. Ensinnäkin, voi ihan perkeleen. Mä koitan nyt olla silleen kauheasti kiroilematta, mun mielestä se. No, sanotaan näin. Sylvester Stallone kieltäytyi elokuvista nimeltä Beverly Hills Cop ja Romance of Stone. Onko se Romance of Stone? Eikö se ole? Romancing of Stone, eli vihreän timantin metsästys. Joo. Ja hän niin kuin meni näistä elokuvista kieltäytymään, koska hän halusi tehdä yhteistyötä Dolly Partonin kanssa, koska Dolly Parton on ollut 70-luvulta todella iso country-tähti USAssa, kun meillä on Suomessa iskelmä, niin Jenkkilässä on sitten country, joka on aivan samanlaisessa suosiossa. Ja hän sitten päätti valita sen ja vittu. Mä yritän nyt tässä niinku miettiä, että mitä ton Syltyn päässä on liikkunut, kun se on tämän tehnyt. Ensinnäkin hän näyttelee siis todella huonosti.
siis se näyttelee niin yli, se yrittää vetää, tiiäks, hän yrittää väkisin olla hauskaa, kun hän ei sitä ole. Tässä leffassa mä en löytänyt yhtä ainuttakaan hauskaa kohtaa. Tää oli semmoista tosi väkinäistä silleen, että sitten tää leffa oli täynnä semmosia saatanan perversejä äijä, jotka oli niinku koko ajan tämän Dolly Partonin kimpussa. Siis tosi semmoista vastenmielistä, semmoista niinku vittu, niin vastenmielistä kusipäistä läppää, mitä ei tänä päivänä niinku voisi oikeasti edes valkokankaalle asti tuoda muuta kuin niinku Ultimate Pahiksen rooliin, joka sitten saa surmaansa elokuvan lopussa. No tässä elokuvassa hän ei kukaan saa surmaansa, joten vittu ihan turhaa saatana. Koko toi Tennessee-homma oli mun mielestä vähän niinku niin ja näin. Mä en saanut missään vaiheessa tästä elokuvasta niinku ihan oikeasti kiinni. Jossain vaiheessa se meni siihen näin, että ups, mun täytyy mennä tekemään välillä ruokaa. Ja leffa vaan pyöri siinä taustalla. Tulin takaisin, enkä varmasti ollut menettänyt yhtään mitään. Elokuvassa sitten country raikaa ihan vittu koko ajan. Ja tää on yksi iso pitkä Dolly Parton mainos, aivan varmasti. Häntä nyt yritettiin ihan tosissaan saada sitten valkokankaalle, mutta tämmöiset elokuvat ei kyllä palvele ketään, ei yhtään ketään. Mutta sen verran mä otin selvää, että tää leffan soundtrack, eli näitä vinyylejä silloin aikanaan myytiin ja taisi olla näitä alkupään CD-täkin, niin ne oli myynyt sitten todella hyvin ja oli tehnyt niinku, se soundtrack oli myynyt vitusti enemmän kuin itse leffa. Leffahan osoittautui sitten loppujen lopuksi pienokkoiseksi pettymykseksi kautta flopiksi. Oli se nyt itsensä takaisin tehnyt, mutta ei tarpeeksi kuitenkaan. Ja se kyllä täytyy sanoa, että Stallone alleviivasi sitä ajatusta, että hän ei ole crazy-komedioiden näyttelijä ja toivottavasti se pysyy tulevaisuudessakin pois niistä. Joten mä annan nyt tähdet. Ja tähtiä tulee se yksi ainut kappale. Enempää mä en yksinkertaisesti voi tälle antaa. Elokuva kun on niin turha ja ei palvele mua niin kuin pätkääkään, mä en saanut missään kohtaa tästä kiinni ja luulen, että ei palvele kyllä ketään muutakaan. Tää on täysin suunnattu jenkkiläisille HC-country-faneille, ei ollenkaan Eurooppaan eikä kellekään muullekaan. Mä luulen, että tällä leffalla on yritetty myydä sitten tätä country-musiikkia myöskin muulle maailmalle ja yritettiin tehdä Dolly Partonista niin kuin maailmanlaajuista supertähteä. Epäonnistuen törkeästi. Stallone, tiistai. Joten me siirrytään seuraavaan elokuvaan, joka on 1985 valmistunut First Blood Part 2 eli Rambo, eli suomeksi sanottuna Rambo 2. Kyseisen leffan ohjaajaksi valikoitui mies nimeltä George P. Cosmatos. Hän teki myöhemmin Sylvester Stallonen kanssa sellaista yhteistyötä kuin Cobra ja ohjasi myöskin semmoisen loistava Alien-elokuvan nimeltä Leviathan. Sitä mä muuten suosittelen teille. Se on vähemmän tunnettu tommonen monsterielokuva, joten kattokaa se, jos saatte käsiin. Rambo 1 tapahtumien seurauksena Rambo joutuu sellaiselle työleirille, pakkotyöleirillä ja on siellä vähän niin kuin vankilassa samalla. Saa olla rauhassa. No, Trautman ilmestyy sinne ja se kertoo, että on semmoinen tilanne, että Vietnamissa on ilmeisesti on vieläkin näitä veteraaneja jäänyt panttivangiksi, mutta todisteita ei ole ja halutaan, että Rambo menee käymään siellä Vietnamissa, koska hän tuntee ne paikat todella hyvin ja pärjää siellä. Niin, että hän menisi sinne kameran kanssa, koska aseita ei oikein voi ottaa sinne mukaan, koska ollaan vieraalla maaperällä ja siellä kun on väärä ihminen valtion asioilla, niin silloin ei näytä hirveän hyvältä, jos aseella sinne mennään. Joten kamera on ainoa, millä sinne pääsee sisään. Hän menee sitten sinne Vietnamiin ja samalla saatana kun hän laskeutuu, niin kamera menee jo paskaksi. No, hän saa sitten siellä paikallisen avustajan nimeltä Ko, joka on semmoinen tyttö tai nainen, johon sitten Rambo menee tulisesti rakastumaan. Rambo hän jää sitten panttivangiksi siinä, kun hän huomaa, että siellä on niitä panttivankeja ja hän päättää, että hän ottaa yhden niistä panttivangeista mukaan ja karkaa semmoiselle vuodelle, missä hänen kuuluu tavata sitten nämä USAn joukot, jotka tulee sinne sitten helikopterin kanssa. No,
hän jää sitten kiinni, kun ne tekeekin jostain kumman syystä oharit sille. Ja sitten hän joutuu panttivangiksi sinne ja alkaa sitten kidutukset, jota johtaa semmonen venäläinen äijä kuin Podovski, jota esittää Steven Perkoff, joka on itse asiassa helvetin loistava. Niin hän esittää sitä. No, Rambo hän sitten sen koon avulla karkaa sieltä. Ja käykin niin, että sen karakaamisen ja paon ohella se koo sitten murhataan. Käykin niin sitten, että Rambo saa sen viha ottaa Rambosta kunnolla vallan ja kosto on valmis. Ja voitte olla vittu varmoja, että siellä ei jätetä yhtä ainuttakaan ihmistä eloon, eikä yhtä ainuttakaan rakennusta ehjäksi. Mä pitkään pidin tätä kakkosta melkein jopa parhaana Rambo-elokuvana, koska tässä on tää on oikeastaan ensimmäinen Sylvester Stallonen semmonen ihan aito ensimmäinen semmonen todella päätön toimintaelokuva, missä ei ole niinku päätä eikä häntää loppujen lopuksi. Juoni on täysin sivuseikka, pääosaa näyttelevät väkivaltakohtaukset, toimintakohtaukset, räjähdykset, vittumaiset pahikset, niin omista kuin omien puolelta kuin myöskin vihollisten puolelta. Ja tää on täynnä tosi semmosia kliseisiä kohtauksia, mutta ne sopii tähän elokuvaan todella paljon. Samalla se on jotenkin koskettavaa nähdä, että Rambo jotenkin rakastuu. Se on jotenkin niin vähän teenäinen se rakastuminen, mutta se on mun mielestä ihan hyvä ja silleen sopii jollain tavalla tähän elokuvaan. No ne räjähdyskohtaukset on oikeasti ihan vimpan päälle tehty ja se tuntee sen Rambon vihan, kun Rambo ottaa sen päättää, että vittu mä tapan kaikki ja se viha tuntuu ihan oikeasti katsojassa asti. Mitäs Sylvester Stallone? No, hän ei ollut likimainkaan yhtä uskottava kuin ensimmäisessä osassa, mutta se nyt on vähän ymmärrettävää, koska se eka osa on kyllä ihan se on todella hieno ja vakavasti otettava elokuva, joten tää on enemmänkin niin, että tää otetaan viihteen kannalta, että viihde eka ja sen jälkeen uskottavuus. Mitäs muuta pitäisi mainita? No, Steven Perkoff tässä Podovskina näyttelee todella hienosti. Mun mielestä hän on kunnon vittumainen ryssä. Niin, joo, ja sillä oli muistaakseni oikeana kätänä toimi semmonen hahmo kuin Yushin, joka sitten sekin oli hyvä. Se ei sanonut sanaakaan, mutta saatiin kuitenkin korstojen välinen semmoinen hauska tappelu. Niin se oli hyvä. Tässä näyttelee semmoinen äijä myöskin kuin Martin Kove, joka näyttelee Eriksson nimistä hahmoa. Hän on muun muassa, jos ette tiedä kuka hän on, niin Karate Kidissä hän on se päävalmentaja Mulkku. Ja näyttelee muun muassa myöskin Death Race 2-tonnisessa näytteli ton Stallonen kanssa. No tietenkin Richard Crenna näyttelee Trautmania tässä taas ja hän on loistava näyttelijä, tai oli loistava näyttelijä. Ja mun mielestä hän sopii Trautmanin rooliin hienosti. Hän on ehkä hänen ikonisin hahmo kuitenkin. Sitten tarvii mainita semmonen hahmo kuin Charles Napier, joka esittää Murdoch-nimistä äijää. Hän on se, joka on sen operaation johtaja, joka sitten päättää, että Rambolle tehdään ne kusiset. Että Rambo jätetään sitten panttivangiksi sinne. Tää on, kuten sanoin, niin Sylvester Stallonen yksi ikonisimmista hahmoista ja ihan selvää hän oli, että Rambo 2 oli vain ajan kysymys, koska se tulee. Joten mä annan tälle tähtiä 4 kappaletta. Stallone, tiistai. Ja vuonna 1985, joka osoittautui Sylvester Stallonella kunnon supervuodeksi, tuli myös elokuva nimeltä Rocky 4, jonka Syltty itse sitten myöskin vielä ohjasi. Rocky 4 juonihan menee niin, että se jatkuu ihan suoraan siitä, mihin 3 päättyi. Eli Rocky voitti sen Clubber Langin. Ja hänestä ja Apollo Creedistä oli tullut todella hyviä ystäviä. Ja samaan aikaan USAhan saapuu nyrkkeilijä nimeltä Ivan Drago, jota esittää loistava Dolph Lundgren.
Ja hän haluaa ottaa näytösottelun Rockia vastaan. No siinähän käy niin sitten, että ei ne tuhlaa siihen aikaan, kun ei ne tiedä kuka tää Ivan Drago on, joten ne tarjoaa sille sitten Apollo Creedia ton Ivan Dragon vastustajaksi. Ja ottelussa hän käy niin, että Ivan Drago vetää Creedia kunnolla lättyä, että hän kuolee. Siinähän sitten aletaan järjestämään ottelua ton Rockin ja Ivan Dragon välillä. Rocky Balboa menee tonne Venäjälle, Siperiaan ja alkaa semmonen älytön reenijakso. Ja aletaan valmistautua siihen itse otteluun. Jos multa kysyy, niin Rocky 4 on yksi helvetin pitkä musiikkivideo, mikä niinku on nidottu sitten semmoiseksi jonkinnäköiseksi pikkuklimpiksi ja saatu sitten elokuva-aikaan. Tämä elokuva on juonellisesti niin älytön ja sen kohtaukseltaan täynnä niin älyttömiä kohtauksia, että sä et voi mitään muuta tehdä kuin istua sohvalla, ottaa vähän kuppia ja nauttia täysin verron ja nauraa koko sydämesi kyllyydessä. Kyseinen leffa on niin viihdyttävä ja aivan uskomattoman upea. Ne reenikohtaukset on täysin omaa luokkaansa. Mä en ole missään elokuvassa nähnyt mitään vastaavaa. Ainoastaan Kickboxer, jota tähdittää Jean-Claude Van Damme, niin sen leffan reenikohtaukset pääsevät edes niin kuin lähelle tätä leffaa. Tää on sellaista machoilua täynnä tää leffa, että ei mitään järkeä. Tässä on koko ajan vartalot öljytty ja reenataan ja voi herran jumala, kaikki muut hahmot on täysin sivuosassa, vaan tässä on pääosassa todellakin vaan Ivan Drago ja Rocky Balboa ja niiden lihakset ja niiden reenikohtaukset, jotka sitten pitää sisällään sen ajan niin kuin moderneinta rockia. Tässä elokuvassa näyttelee muun muassa ton Ivan Dragon vaimoa näyttelee toi Brigitte Nielsen. Ja tämän elokuvan aikana hän sitten Sylvester Stallone ja Bridget Nielsen tapas ekan kerran ja aika pian he menivätkin naimisiin. Mutta heidän liitosta me sitten puhutaan vähän enemmän lisää tuolla live-lähetyksessä, koska se on aika iso osa Sylvester Stallonen elämää. No, pitää mainita Dolph Lundgren. Häneltä lähtee kyllä niin legendaarisia one-linereita. Mun mielestä häneltä lähtee paljon parempia one-linereita kuin Rocky Balboalta. Mutta esimerkiksi vaikka if he dies, he dies. Tai sitten kun ne alkaa ottaa lopussa hättyä ja sanoo I must break you. Nämä on tämmöisiä ikimuistoisia one-linereita, mitä pitäisi niinku viljellä vaan enemmän porukan. Tähtiä mä lyön tällä ihan kylmästi 5 kappaletta. Tää on jotenkin niin merkillinen elokuva, että tää on niin käsittämättömän viihdyttävä ja niin kalkkuna kuin vaan olla ja voi, mutta vitun hyvä sellainen. Esimerkiksi Arnold Schwarzeneggerillä oli 5 tähden kalkkuna-elokuva nimeltä Commando ja Sylvester Stallonella on 5 tähden kalkkuna-elokuva nimeltä Rocky 4. Kiitos! Stallone, tiistai. Ja seuraava elokuva onkin vuodelta 1986 nimeltä Cobra, jonka ohjasi semmonen mies kuin George P. Cosmatos. Hän ohjasi tämän edellisen eli Rambo 2. Ensinnäkin täytyy sanoa, että tää on ehkä yksi älyttömimmistä elokuvista koskaan. Miten on mahdollista, että laumaa helvetin isoja podareita pystyy järjestämään semmoisen ihmekultin, mihin liittyy vittu perheäitejä, sinne liittyy poliiseja, sinne liittyy poliitikkoja, ja missään vaiheessa ei selitetä sitä, että mikä niiden tarkoitus on. Se jää täysin pimentoon tässä elokuvassa, mutta kuten arvata voi, niin ei tässä elokuvassa pääosassa ole juoni, vaan tässä elokuvassa on pääosassa väkivaltakohtaukset, toimintakohtaukset, räjähdykset. Tämä elokuvahan oli paljon pitempi, mitä tämä pituus on tähän niin kuin loppujen lopuksi päätynyt, eli pituuttahan tässä oli tyyliin se 91 minuuttia. Alun alkaen tässä oli tyyliin 2 tuntia tavaraa.
Tästä on pitänyt leikata taas kerran pois sen takia, että saadaan tää 90 minuutin tähän keissiin, eli saadaan enemmän näytöksiä. No sitä Ingridia esittää sitten Brigitte Nielsen, eli siihen aikaan hän oli jo Sylvester Stallonen vaimo. Niillä meni aika lujaa tähän aikaan. Sanotaanko, että kokkeli meni ja kokkeli maistui ja viina siinä ohessa. Mutta kuten mä sanoin jo tuossa edellisessä arvostelussa, siitä asiasta sitten puhutaan live-lähetyksessä vähän enemmän. Se vaatii ihan oman semmoisen pienen keskustelutuokion. No Brian Thompson, vittu siinä on karun näköinen heppu. Se on niin kirveellä veistetty jätkä kuin vaan olla ja voi. Se on oikeasti yksi pahimman näköisiä vittu jätkiä, mitä on niinku koskaan tyyliin nähty valkokankalla. Se on oikeasti niin ruma mies kuin mikäkin ja todella uhkaavan näköinen ja iso kuin perkele ja yhtä lihaksikas kuin Stallone. Vittu, siinä on kyllä pahis. Pidin myöskin sitä loppukohtauksesta, missä mentiin semmoiseen tehtaaseen vähän räimimään. Ja siinä sitten tuli pieni semmoinen kommandohenkinen tappelukohtaus. Joten tähdet pitäisi antaa. Mä annan 4 tähteä. Tää on todella viihdyttävä elokuva. Hieno teos. Kannattaa katsoa. Stallone, tiistai. Seuraava elokuva onkin vuodelta 1987 ja elokuva nimeltä Over the Top, eli terästäkin kovempi, jonka ohjasi sitten, mikä se oli, Menahem Golan. Ja hän on muun muassa ohjannut Chuck Norrikselle loistavan Delta Forcen. Niin, käydäänpäs pikaisesti juoni läpi. Sylvester Stallone esittää Lincoln Hawk-nimistä tyyppiä, joka on rekkakuski. Siinä kun hän ajelee rekkaa, niin ylimääräistä rahaa tarvii, niin hän käy vähän vääntämässä kättä. Hänellä on suuri unelma, hän haluaa, että hänestä tulee kädenväännön maailmanmestari. Hänellä on myöskin toinen unelma. Hänellä on meinaan poika, kenen kanssa hän ei ole minkäännäköisissä väleissä. Ja hänen ex-vaimo kun kuolemaisillaan, sen ex-vaimon viimeinen toive olisi, että poika ja isä saisivat välinsä kuntoon. Joten Lincoln Hawk käy hakemassa poikansa ja sen jälkeen tulee sellainen eräänlainen road trip, joka päättyykin sit siihen, että he osallistuvat kädenväännön MM-kisoihin. No totta kai pojan pappa, jota esittää loistava Robert Loggia, hän yrittää tehdä kaikkensa, että se suhde ei etene mihinkään. Totta kai siinä sitten alkaa, noi välit alkaa pikkuhiljaa lämpenemään Lincolnin ja hänen poikansa välillä. Vittu mä en niin kuin ymmärrä. Ensinnäkin lähdetään siitä liikkeelle, että tää on ihka ensimmäinen Sylvester Stallonen elokuva, minkä mä oon nähnyt. Ja mä muistan, kun mä pienen lapsena tai näin, niin totta kai se teki suuren vaikutuksen ja tuli paljon sen jälkeen kättä väänneltyä tuolla ympäri ämpäri muiden nulikoiden kanssa. Kakarana tätä elokuvaa oli paljon helpompi ymmärtää kuin aikuisena. Aikuisena mä oon tätä niinku, viimeksi nyt kun mä tämän katoin, niin lähinnä vaan oli monttuakin, miten vitun typerä leffa on oikeasti kyseessä. Tässä ei ole niinku taas päätä eikä häntää, ja eikä tää kädenvääntö nyt niin vitun kuulilaijo, että tähän tarvii laittaa saatana tollaisia tuotantoarvoja. Elokuvissa ei oikeastaan muita tähtinäyttelijöitä esiinny. Ainoastaan Robert Loggia on semmonen näyttelijä, jota voi niinku oikeastaan nimeltä mainita. Muita tyyppejä mä en käytännössä tunnistanut tästä leffasta ollenkaan. Helvetisti ilmeisesti ihan oikeita kädenvääntäjiä tässä elokuvassa on ja silleen. Tää ei ole mikään toimintaelokuva, tässä on toimintaa oikeastaan se viimeinen, se turnauskohtaus kun se alkaa. Siellä mitä erikoisempia tyyppejä tulee vastaan sitten Lincolnille ja hän raivaa itsensä sinne finaaliin asti. Leffa on loppujen lopuksi aika tylsä semmonen draama, missä on todella siirappinen juoni. Sen ihmissuhteen luominen poikaan, Lincolnin ja sen pojan välillä, niin se on niinku käytännössä se pääosa koko tästä leffasta. Mitä muuta pitäisi mainita? No, tunnusmusiikki on ihan täyttä 5 tähden materiaalia ja se tulee saamaan tämän takia lisää pisteitä, eli Sammy Hagarin Winner Takes It All on tämän biisin tunnuspiisinä ja se on ihan helvetin hyvä biisi. Käykää googlettamassa.
Muun muassa Brother Fire Drive on tehnyt siitä myöskin oman coverin. Joten annetaan sitten ne tähdet eikä venytellä sen kummemmin tätä arvostelua. Tähtiä tulee 2 kappaletta. Aika pitkälti sen Sammy Hagarin tunnuspiisin takia. Se on oikeasti helvetin kova biisi. Mutta muuten ei tätä oikein voi suositella muutenkin näille hardcore Sylvester Stallonein faneille. Aika on todella rankasti tätä elokuvaa nakertanut, joten en tiedä. Jättäkää mieluummin sitten vaikka katsomatta. 2 tähteä. Stallone, tiistai. Ja sitten siirrytäänkin seuraavaan elokuvaan, joka on vuodelta 1989 valmistunut Rambo 3. Eli Rambo asustelee Thaimaassa, munkkiluostarissa. Hän on tietenkin rauhanmiehenä siellä ja avittaa, haluaa pois kaiken paskan keskeltä. Sitten kun hänellä on pikkurahasta pulaa, hän käy jossain keppitappelussa hakkaamassa jongun. Eli täydellistä rauhanmiehen toimintaa. Sinne yhtäkkiä luostarin omentaakseen ilmestyy Richard Crennan esittämä Trautman, joka pyytää Ramboa viimeiselle tehtävälleen Afganistaniin, jolloin kapinalliselle pitää toimittaa vähän aseita. Aseiden toimitus hän menee sitten täysin päin vittua niin, että Trautman jää sitten panttivangiksi. Rambolle sitten tulee sähke siitä, että Trautman on panttivankina, joten eräänlainen koston himo taas ottaa vallan ja Rambo menee Afganistaniin avittamaan kapinallisia ja samalla, että sais Trautmanin vapautettua. Kyseisen leffan hän ohjasi Peter MacDonald. Mies on ohjannut myöhemmin Jean-Claude Van Dammelle sellaisen elokuvan kuin The Legionnaire, eli legionialainen. Me just Villen kanssa äsken käytiin tätä elokuvaa vähän läpi, että mikä vittu tässä leffassa mättää. Tässä leffassa on jotenkin, siis tässä on pintapuolisesti kaikki ihan oikeasti hyvin kohdallaan. Tässä on hyviä toimintakohtauksia, tässä on hyviä räjähdyksiä, mutta sitten tästä puuttuu se pala sielua, mikä on kaikissa muissa Rambo-elokuvissa todella vahvasti läsnä, niin tässä se puuttuu kokonaan. Mun mielestä tämä Rambo hahmona on vähän jopa kliseinen ja hän ei ole niin Rambo. Hän on jotenkin, siis Sylvester Stallone yrittää olla Rambo, mutta hän ei ole sitä. Musta jotenkin tuntuu, että tämä elokuva tehtiin sen takia, että Sylvester Stallone oli pienessä alamäessä tohon aikaan, koska edellinen elokuva Over the Top teki itse asiassa floppas lippuluukulla ja piti äkkiä saada ura takaisin raiteille, niin totta kai ne tarttu sitten Rambo-franchiseen ja oli helpot rahat tiedossa. Mun mielestä tää pahiskin, mä en muista edes kunnolla niitä pahiksia enää, vaikka tosta ei ole edes kauheasti aikaa. Kun mä tämän katoin, kaikissa muissa Ramboissa ne pahikset on todella isossa osassa ja sä muistat ne todella hienosti ja ne on osa sitä elokuvan kokonaisuutta. Tässä ne kokonaan mun mielestä vähän niin kuin puuttuu. On se ihan näennäisesti tässä olemassa se pahis, mutta hän ei ole mitenkään hyvä. Sylvester Stallone näyttelee huonosti tässä ja en voi sanoa, että tunnistaisin häntä Ramboksi pätkääkään. Ja tähtiä mä irrotan tälle tasan 2 kappaletta. Tää on ihan ylivoimaisesti huono Rambo-elokuva. Ja jos tää ei olisi edes Rambo-elokuva, niin mä olisin todennäköisesti antanut tälle jopa vielä vähemmän. Joten 2 tähteä saa riittää. Mä oon todella pahoillaan. Stallone, tiistai. Ja siirrytäänkin seuraavaan elokuvaan, joka on vuodelta 1989 valmistunut Tango and Cash. Kyseisen leffan ohjasi mies nimeltä Andrei Konchalovski. Miehen ehkä se tunnetuin elokuva, mitä hän on ohjannut, on Oscar-ehdokas Runaway Train, joka tunnetaan Suomessa paremmin Pakojuna, jota tähdittää herrat nimeltä Eric Roberts ja John Voikki. Kannattaa katsoa, todella hieno mestariteos on kyseessä. Ray Tango, eli Raymond Tango, häntä esittää Sylvester Stallone. Hän on semmoinen superkyttä. Ja samalla siellä kaupungissa toimii myöskin toinen superkyttä, Gabriel Cash, jota esittää sitten Kurt Russell. Heillä on vähän sellainen eräänlainen skapa päällä, eli kumpi pääsee isompiin lööppeihin, niin
Ja useimmin niin heillä on vähän semmoinen kisa, että kumpi on kovempi kyttä. No, rikolliset sitten päättää lyödä hyntyt yhteen ja ne hoitaa sitten tämän parivaljakon huumekaupasta ja murhasta sitten vankilaan. Heidät sitten NS lavastetaan sinne. Ja vankilahan on täynnä sitten niitä vankilakundeja, ketä nämä jätkät on pidättäneet. Ja on ilmiselvää, että hirveän kauan aikaa he eivät sinne vankilaan voi jäädä, koska on selvä homma, että heidät tullaan sitten murhaamaan, joten ne päättää, että he karkaavat sieltä. Ja sen jälkeen lähtevät niiden roistojen perään, jotka heidät sitten lavastivat. Ensinnäkin kun tää leffa lähti, niin mä olin silleen, että jes, että nyt on hyvä meininki. Että tästä lähtee paljon hyvää läppää ja ihan ok väkivaltaa ja helvetin hyvää toimintaa. Mutta puolen tunnin jälkeen alkaa jo tuntua silleen, että vittu tää leffa vähän kiertelee itteensä semmoista pikkuympyrää jatkuvasti ympäri, että koko ajan sitä läppää heitetään, jos loppuu ideat kesken, niin ne laittaa kaiken sen huumorin varaan. Jossain kohtaa se alkaa käymään todella puuduttavaksi ja alkaa se saatanan puhelimen räplääminen, eli leffa ei kiinnosta enää pätkän vitun vertaan. Jotenkin tuntuu, että tää oli vaan sellainen paskempi versio tappavasta aseesta. Yritetty saada samaa henkeä ja samaa meininkiä, mutta todella pahasti epäonnistuen. Jos mä oikein olen ymmärtänyt, niin tämän elokuvan, ne oli jo suunnitellut sen niin pitkälle, että näitä oli jo 4 osaa suunnitteilla, mutta kun tämä eka osa floppasi sen verran pahasti, niin ne päätti, että asia annetaan olla. Ja jos mä oikein ymmärsin, niin tämä koko tuotanto oli ollut yksi iso katastrofi ihan vain sen takia, että ohjaaja oli jo sitä mieltä, että tästä elokuvasta pitäisi ehdottomasti tehdä vakava, mutta tuotantoyhtiö oli sitten sitä mieltä, että tästä tehdään toimintakomedia. Ja se osoittautui mun mielestä isoksi virheeksi. Jossain kohtaa tässä alettiin myöskin jotain James Bond-maisia elementtejä tuomaan tähän elokuvaan, muun muassa semmoisen superauton voimin. Itse olisin jättänyt kyseisen kohtauksen pois. Joten turhaan me tästä leffasta sen kummemmin jaaritellaan. Annetaan tähdet ja tähtiä tulee tälle elokuvalle 2,5 kappaletta. Paperilla tämä elokuva ja etenkin tämä alku toimii tosi mahtavasti, mutta sitten se puoli tuntia, niin sen jälkeen elokuva alkaa todella pahasti kiertämään ympyrää. Joten 2,5 tähteä on maksimi, mitä tälle voi antaa. Stallone, tiistai. Vuonna 1989 valmistui elokuva nimeltään Lock Up, jonka on ohjannut semmoinen mies kuin John Flynn. Hän on ohjannut myöhemmin sellaisen todella loistavan toimintaelokuvan nimeltä Out for Justice, eli Katujen laki, jota tähdittää Steven Seagal. Sylvester Stallone näyttelee Frank Leone nimistä tyyppiä, joka on vankilakundi. Hänellä on enää ihan muutama kuukausi aikaa istuttavana ja hän on vähän sellaisessa avovankilameiningissä, eli päivät saa olla vapaana ja yöt sitten istuu vankilassa. Enää se muutama kuukausi istuttavana, niin 1-2 sinne pamahtaakin sitten vartijat ja ottaa hänet mukanaan ja sanoo, että nyt itse asiassa tää sun vankila vaihtuu ihan täysin eri vankilaan. Eli hänet siirretään Gateway-nimiseen vankilaan, joka on ihan täysin vastakohta siihen avovankilameininkiin. Juonen takana on Warden Drummond-niminen tyyppi, jota esittää Donald Sutherland. Ja sittenhän tämä elokuva onkin siihen näin, että siellä on kyseinen vankilan täynnä vitun kyrpiä vartioita ja helvetin kusipäisiä vankeja. Ja tämä alkaa menee sitten siihen näin, että Donald Sutherlandin esittämä hahmo yrittää tehdä kaikkeensa siihen, että Sylvester Stallonen esittämä Frank Leone murtuu siellä ja tekee jonkun vakavamman rikoksen, että hän saa sitten ison kakun. Mä oon sitä mieltä, että tää on semmonen leffa, jonka mä oon vähän niinku unohtanut. Ja olin jo sitä mieltä, että tää ei ole mikään kaksinen, tätä ei kannata sen kummemmin muistella, mutta olinkin positiivisesti yllättynyt, että kyseessä olikin oikeasti tosi pätevä vankilaelokuva ja aika uskottava sellainen. Tykkäsin todella paljon, meidän vartijat oli oikeasti tosi mulkkuja tyyppejä siellä ja todella väkivaltaisia, ne teki oikeasti tosi kusisia asioita, että ne pääsis ton Frankin ihon alle. Ja jossain kohtaa he sitten myöskin tulee siinä asiassa onnistumaan.
Myöskin vangit oli todella kuumottavaa jengiä. Esimerkiksi sitä yhtä kovinta vankia tuossa esittää Johnny Landham. Hän on semmonen jätkä, joka vittu osaa esittää kyllä todella kovaa äijää. Jos ette tiedä kuka on mies, niin mies muun muassa näyttelee Predatorissa sitä yhtä tyyppiä, joka tykkää viilellä itseltänsä vatsan auki, kun se pyytää Predatoria luokseen. Mä pidin myöskin siitä, että hän löysi sitten sen oman kaveriporukan, jolla oli semmoinen hauska harrastus, että ne tykkäsi rakentaa sellaista vähän kunnon muskeliautoa siellä. Ja sillä yhdellä jäbällä käy vähän surullinen kohtalo siinä ja se oli mun mielestä uskottavasti kirjoitettu. Ja Tähtiä irtoaa 3,5 kappaletta. Hyvä elokuva on kyseessä. Ja katsokaa se avoimin mielin ja kattokaa se myöskin semmosena niinku, kattokaa vähän niinku jotain vahvaa draamaa kattois. Tässä on oikeasti hieno semmonen draaman kulku tässä elokuvassa. Stallone, tiistai. Ja nyt ollaankin sitten päästy jo 90-luvun puolelle. Ja 90-luvun aloittaa semmonen elokuva kuin Rocky 5. Se valmistui tasan vuonna 1990. Ja ohjaajaksi valikoitui taas kerran John G. Avildsen, eli sama mies, joka ohjasi Rocky sen ihka ensimmäisen osan. Rocky voittaa Ivan Dracon ja siinä ottelussa tulee vähän kuokkaan niinkin pahasti, että hänelle tulee aivoveren tulppa sinne, joten hän ei voi enää varsinaisesti nyrkkeillä. Ja samalla perheenjäsen Pauli eli Adrianin veli on pistänyt Rockin raha-asiat tosi pahasti vituiksi. Joten käy niin, että Rocky menee vararikkoon ja vääjäämätön muutto Philadelphian gettoalueille on taas edessä. Samalla Rocky on vähän niin kuin toimeeton, hänellä ei oikein mitään tekemistä siellä, joten oven taakse ilmestyy Tommy-niminen nyrkkeilijä, jota Rocky alkaa sitten valmentamaan. Sitä Tomia esittää semmoinen mies kuin Tommy Morrison, joka on ihan ihka oikea nyrkkeillä. Ja samalla sitten Tommy alkaa nousemaan nyrkkeilyrankingissa tosi jyrkästi ja nopeasti ylöspäin ja hänestä tuleekin pian maailmanmestari. Samalla heidän ympärillä alkaa pyörin semmonen mies kuin Duke, joka on niinku nyrkkeilyn manageri ja hän vähän vie sen Tomin pois sitten Sylvester Stallonen esittämältä Rockilta ja välit alkaa vähän kirenemään. Itse elokuva on ihan täysin parodia ykkösestä. Se on kaikin puolin niin kuin mä luulin ihan oikeasti aluksi, että tää on komedia. Tää on pakko olla vitsi. Ei nää ihan tosissaan nää ei ainakaan ole. Ihan oikeasti siis tässä elokuvassa mättää kaikki. Siis esimerkiksi juoni on aika helvetin köykänen. Miten vitussa Rockilta on mennyt täysin ohi se, että se vitun Pauli on pistänyt noin raha-asiat päin vittuun. Siis niinku todella pahasti päin vittuun, että ne menee konkkaan, kun ottaa huomioon kuinka paljon niillä oli sitä vitun massia. Ja sitten ne muuttaa sinne niinku lähiöön. Vittu saatana. Mua alkoi niinku mietityttää, että niinku, miksi tää on tehty. No tää on ihan varmasti tehty taas sen takia, että Sylvester Stallonella oli tässä pari vähän heikompaa leffaa takana ja kävi niin, että taloudellisesti tultiin alas, niin piti saada taas homma raiteille ja sitten tartuttiin siihen viimeisen franchisein eli Rockiin ja tehtiin sitten se uusiksi. Tässä puuttuu uskottavuus ihan täysin. Tässä näyttelee myös Sylvester Stallonen oikea poika eli Sage Stallone. Hän näyttelee siis Rockin poikaa tässä ja sekin tarina on niin vitun epäuskottava, että miten se niinku poikansa kanssa ne välit paskoo sen takia, että hän keskittyy liikaa treenaamaan sitä Tomia. Mä en tiedä mun on niin vaikea sanoa, että mikä tässä ihan aidosti mättää. Musta tässä mättää ihan kaikki ja tää alkaa olemaan parodia itsestäänsä tää leffa. Tää leffa olisi ihan ehdottomasti ansainnut 4 jälkeen paljon pitemmän tauon ja miettinyt sen ihan täysin alusta asti uudestaan. John G. Avildsen eli tämä ohjaaja on itse sanonut, että tämä oli kyllä semmoinen leffa, mikä hän ihan mielellään olisi jättänyt tekemättä. Että tämä oli alusta asti ollut kuulemma kuvauksessa todella pahaa vibaa ollut ilmassa, mikään asia ei toiminut ja käytännössä ohjaajana toimi Sylvester Stallone. Joten nyt tulee ne tähdet sitten.
Mä annan tasan 1 tähden tälle elokuvalle. Mä en todellakaan voi antaa enempää. Tässä yritettiin jollain tavalla alkaa sitten kääntää kalkkunaksi tätä elokuvaa, esimerkiksi lopputappelun kohdalla, mutta kun elokuva oli jo siinä vaiheessa täysin menetetty. Sitä ennen se otettiin vähän liiankin vakavissaan, otti itseensä tämä elokuva ja se oli siinä vaiheessa jo menetetty. Joten 1 tähti on maksimi, mitä tälle elokuvalle voi antaa. Stallone, tiistai. Ja siirrytäänkin seuraavaan elokuvaan, joka on vuodelta 1991 valmistunut Oscar. Kyseisen elokuvan hän on ohjannut mies nimeltä John Landis. Hän on mun lempiohjaajia. Hän on muun muassa ohjannut Vaihtokaupat ja Prinssille Morsian. Sylvester Stallone näyttelee Angelo Snaps Provolonea, semmoista gangsteria, joka on päättänyt antaa isälleensä kuolinvuoteellaan lupauksen, että hän lopettaa rikolliset puuhat. Ja siinä sitten alkaa sellainen ihan käsittämätön sekoilu, missä hänen tytär ilmoittaa, että hän on raskaana. Hän yrittää sitten saada ilmeisesti se on sitä aikaa, kun yritetään saada tyttären, kun hän on raskaana, niin pitää olla tietysti mies ennen kuin hän synnyttää. Ja samalla on sitten tilanne myöskin silleen päällä, että kämppää vastapäätä on sitten poliisien tarkkailupiste, missä ne yrittää saada tätä Snapsia kiinni itse rikollisista puuhista, vaikka hän yrittää päästä kaidalle tielle. Siis tämähän on yhden huoneen elokuva. Alkaa semmoinen aivan käsittämätön sekoilu, sinne tulee mitäänkin ihmeellisempää porukkaa pyöriin erilaisten väärinkäsitysten kautta ja siis tässä tapahtuu vitusti liikaa tässä elokuvassa. Siis ottaa huomioon, että tämä on 1 huoneen elokuva. Tässä on niin vitusti niitä hahmoja, että mä menin jossain vaiheessa tosi pahasti sekaisin, että mitä tässä elokuvassa edes tapahtuu. Tämä Oscar-nimihän tulee siitä, että hänen se tytär, kun on tullut paksuksi, niin sen on pannut paksuksi ton Angelo Snapsin toi autokuski, jonka nimi on Oscar. Eli sen tytär on vähän semmonen suhteellisen kevytkenkäinen. Sitten täytyy sanoa, että ensinnäkin tässä leffassa on tosi hyvät lavasteet. Että tää on niinku ihan vimpan päällä lavastettu. Että lavastettu ja puvustettu juttu ja ajan hengessä olevat musiikit soi tosi hienosti. Mutta tämän leffan ongelma on se, että tässä tapahtuu vitusti liikaa. Tässä ylinäytellään, tässä on semmoinen käsittämätön teatterimainen kosketus. Eli että kaikki eleet on vedetty niin yli. Ja se alkoi enemmänkin tuntua siltä, että pitääkö nämä mua ihan vitusti tyhmänä. Vai niin kuin, yrittääkö ne vähän liikaa alleviivata jotain tiettyjä piirteitä tässä elokuvassa. Sitten mua ärsytti se, että nämä mafiosot oli ihan vitun tyhmiä. Siis ihan vitun tyhmiä. Mua ihmetyttää se, että miten helvetissä ne on saanut näinkin ison omaisuuden tehtyä, jos oikeasti noiden älykkyysosamäärä on luokkaa. Ja otin vähän sitten selvää, että tämä sitten ilmeisesti perustuu johonkin vanhaan näytelmään. Ja kyllä tämä sitten vähän näyttääkin siltä. Tämä on ilmeisesti tämmöisellä vanhan liiton elokuvilla, missä on tosi ylielkeelliset, ylinäytellään, ylielehditään, niin se on kunnioitus sen ajan elokuvilla. Niitä tuli paljon silloin 40-luvulla ja 50-luvulla. Mutta mulle tämä juttu ei puto sitten alkuunkaan. Joten mä annan tähtiä sitten, ja tähtiä tälle elokuvalle tulee 1,5 kappaletta, eli 1,5 tähteä. Ja ilman näitä puvustuksia tämä elokuva olisi ollut vielä vitusti huonompikin. Stallone, tiistai. Ja siirrytäänkin seuraavaan leffaan, joka on vuonna 1992 valmistunut Stop or My Mom Will Shoot, tai paremmin Suomessa tunnettu Seis tai Mamma ampuu. Sylvester Stallone näyttelee Joe-nimistä poliisia, jonka äiti on tulossa sitten kylään. Hänen äiti on vähän semmoinen erikoisempi tapaus. On tosi ylpeä omasta pojastaan ja esittelee kaiken maailman lapsuuden juttuja. No, eräänä iltana hänen äiti sitten päättää pestä hänen Joen aseen ja aseen menee rikki. Ja Joe vähän suutahtaa siitä, joten äiti päättää, että minäpäs
käyn korjaamassa tämän tilanteen silleen, että mä ostan hänelle uuden aseen. Hän menee sitten asekauppaan ja siellä toi paperibyrokratia vie voiton. Ja hän päättää, että en ostakaan virallista asetta, vaan ostan hänelle laittoman utsin. Samalla sitten asekaupan ohella hän joutuu todistamaan murhaa. Ja sen jälkeen alkaakin sitten semmoinen eräänlainen, voisiko sanoa vähän semmoinen juttu, että rikolliset yrittää vähän päästä sen mummelin perään ja sitten samalla Joe yrittää saada niitä rikollisia kiinni. Näihin ajankohtiin tuli paljon tämän tyylisiä elokuvia. Muun muassa esimerkkinä voisi mainita vaikka Tom Hanksin tähdittämä Turner ja täystuho, missä sitten ollaan Bordern Docin kanssa parikkain. Ja sitten pareittain. Ja sitten K9, jota tähdittää James Belushi. Siinä ollaan sitten Saksan paimenkoiran kanssa pareittain. Ja sitten myöskin samana vuonna muistaakseni, tai ehkä vähän myöhemmin kuitenkin, ilmestyi elokuva nimeltä Kyttä ja puolikas, missä on niinku esikoululainen ja sitten Burt Reynolds pareina. Nämä on vähän sellaisia niinku, ja tässä elokuvassa sitten ollaan vanha mummo ja poika. Sylvester Stallone oli mun mielestä tämän niinku elokuvan se heikkous. Hän ei ole oikeasti mitenkään hirveän hyvä komedianäyttelijä. Ja se vähän niinku tuntuu, koska tämä, joka esittää siis tätä sen äiti, mikäs niminen se oli nyt sen äiti, Estelle Getty, niin hän on niinku ihan ammattilainen. Hän on ollut muun muassa siinä Tyttökullat-sarjassa muistaakseni näytteli. Että hän on niinku semmonen ihan aito komedianäyttelijä, mutta Sylvester Stallone ei ole, joten sitten mun mielestä siinä vähän niinku kemiat eivät kohtaa, vaan Sylvester Stallone näyttelee vääjäämättä vähän liian yli. Muutenkin tuo juonen kuvio oli vähän outo ja silleen, että siinä isoja bisnespamppuja sitten mukana kanssa tässä touhussa. Mutta muuten elokuva olisi voinut olla hyvä. Mua vaan ärsyttää sen äidin semmoinen eräänlainen tyhmyys. Hän on tosi terävä päästään, hän näkee että rekisterikilvet ja tällä, hän tajuaa miten on oikein, mutta hän ei ymmärrä sitä oikein, että ei ole ihan oikeasti ok ostella vittu laittomia utseja tuolta kadulta. Et silleen alkoi vähän mietityttää. Mutta muuten elokuva ei ole todellakaan niin huono, mitä siitä puhutaan, vaan itse asiassa omasta mielestäni tässä oli viihdyttäviä kohtauksia ja on mielestäni parempi komedia kuin esimerkiksi Oscar. Ootteko tietoisia esimerkiksi tästä tarinasta, että Arnold Schwarzenegger laittoi aikoinaan huhun liikkeelle tämän elokuvan käsikirjoituksen lähtenyt kästauskierrokselle, laittanut huhun liikkeelle, että hän haluaisi niin kauheasti tehdä tämän elokuvan ja on valmis tekemään mitä vaan sen eteen, niin Sylvester Stallone tarttui siihen koukkuun ja meni itse puolet halvemmalla tähän leffaan. Ja sehän oli sitten ihan vaan paskapuheeksi osoittautunut. Eli Schwarzenegger pääsi nauraa sitten vähän partaansa. Itse vähän on sitä mieltä, että varaa ei ole kauheasti naureskella, jos sä teet sellaisia elokuvia kuin Junior. Mutta tämän elokuvan hän ohjasi mies nimeltä Roger Spottiswoode. Hän on ohjannut mun mielestä semmoisen todella hienon lentokone-elokuvan nimeltä Air America. Se kannattaa myöskin katsoa. Joten mä nyt voisin antaa ne tähdet sitten, ettei jaaritella sen kummemmin. Niin mä annan tähtiä tälle 2 kappaletta. Mun mielestä tää oli ihan viihdyttävä, mutta ihan syystä tällä ei voinut antaa 2 tähteä enempää. Tässä oli niin paljon loogisia ongelmia ja logiikkaa ei ihan aidosti pelaa tässä leffassa niin kuin alkuunkaan. Mutta viihdyttävä tää oli ja 2 tähteä saa riittää. Stallone, tiistai. Me siirrytään seuraavaan leffaan, joka on vuonna 1993 valmistunut Cliffhanger, joka tunnetaan paremmin Suomessa nimeltä Kuilun partaalla. Kyseisen leffan hän ohjasi mies nimeltä Renny Harlin. Mä luulen, että jokainen teistä tietää, kuka Renny Harlin on, joten hänestä ei sen kummempaa nyt mainita. Sylvester Stallone esittää Cape Walker-nimistä
vuoristokiipeilijää, vuoristokiipeilijää, vuoristo-opasta ja samalla sellaista pelastajaa. Jos porukka vaikka eksyy vuorille, niin hän on semmoinen kaveri, joka käy sieltä hakemassa he pois. Hänellä on vähän semmoinen synkkä menneisyys. Hän onnistui erässä pelastusoperaatiossa hänen parhaan kaverin tyttöystävän. Hän kuoli siinä tapaturmaisesti ja Cape on ollut pois töistä 8 kuukautta. Hän tulee 8 kuukauden jälkeen takaisin käymään siellä vanhalla työpaikalla ja hakeakseen pois tyttökaverinsa sieltä. No, tyttökaveri hän ei suostu. Ja samaan aikaan, eli tämä tapahtuu siis Coloradossa, niin samaan aikaan sitten Coloradon tuolla vuoristojen yläpuolella tapahtuu lentokonekaappaus, missä yritetään kaapata $100 miljoonaa. Se alkaa olemaan sen määräinen raha, että sen perään sitten myöskin roistot haluaa päästä. Ja sen roistoporukkaa johtaa Eric Whalen niminen tyyppi, jota näyttelee loistava John Lithgow. No se kaappaus menee ihan munille silleen, että rahasalkut leviää ympäri Coloradon vuoristoa ja samalla sitten ne roistot joutuvat tekemään pakkolaskun tonne vuorille. No, sitten kun pakkolasku on tehty, totta kai tarvii sitten apuvoima kutsua paikalle, koska he eivät pärjää taatusti tuolla vuorilla. Ja sen jälkeen he kutsuu paikalle nämä avustajat, Hal Tuckerin, jota esittää Michael Rooker, ja hänen tyttöystävähän siinä alussa silloin kuolee ton Cape Walkerin aikana. Joo, ja sitten myöskin toi Cape Walker päättää, että hei, hän kuuli tämän, että täällä on lentokone tippunut, että hän myöskin tulee vähän avittamaan, että hän lähtee sitten heti meneen, kun tämä operaatio on loppu. He jää sitten panttivangeiksi niille saatanan mulkuille, kaappareille. Ja Cape, eli Sylvester Stallonen esittämä Cape Walker sitten onnistuu karkaamaan heiltä ja samalla hän lähtee niiden rahasalkkujen perään. Joten aika turhaa tätä juonta sen kummemmin enää selitellä. Joten käydään sitten ihan pikaisesti leffan kimppuun. Ensinnäkin täytyy sanoa, että kyseessä on helvetin upea toimintaelokuva ja taatusti yksi 90-luvun alun suurimpia toimintaklassikkoja. Ottaa huomioon, mitä sinä vuonna tuli. Tää leffahan teki yli $250 miljoonaa lippuluukuilla, niin ottaa huomioon, mitä leffoja sinä vuonna tuli, oli Jurassic Park, True Lies ja Speed, ja Cliffhanger pärjäsi heille rahallisesti oikein mainiosti, eikä muuten jää edes laadullisesti heille paskaakaan, ei oikeastaan yhtään. Kyseessä on oikeasti todella pätevä toimintaelokuva, joka on kuvattu todella hienosti. Siinä on todella hienot musiikit, hienot maisemat. Sylvester Stallone tekee ymmärtääkseni tässäkin leffassa todella paljon omat stuntit. Ja sitten mä haluaisin nostaa tapetille John Lithgown. Hän varastaa tämän näyttelijäsuoritusshown ihan kokonaan itselleen. John Lithgow on todella vitun hupea pahis tässä. Alun alkaen hän tässä piti pahista esittää Christopher Walken, mutta hän jäi loppumetreillä siitä projektista sitten pois. Ja olisi ollut kyllä tosiaan mielenkiintoista myös nähdä, mitä Christopher Walken olisi tälle asialle tehnyt. Tämä elokuva myös joutui aikanaan todella pahasti saksimisen uhriksi, eli tästä oli jouduttu leikkaamaan todella paljon väkivaltakohtauksia pois, että saatiin siihen tiettyyn ikähaarukkaan. Ja siinä oli sitten, jos haluatte nähdä niitä leikattuja kohtauksia, niin käykää YouTubesta kattoon. Okei, kuvalaatu on vähän huonohko, mutta silti kannattaa käydä kattoon. Meidän on vittu todella brutaalia meininkiä otettu sitten pois tästä elokuvasta. Mikä on mun mielestä tosi harmi. Mä en kannata sitä, että taiteeseen kosketaan. Olisi ollut kyllä hyvä, että se olisi julkaistu vaikka myöhemmin sitten uudestaan, vaikka unrated versiona tai director's cuttina. Mutta oli mitä oli.
Olen sitä mieltä, että kyseessä on ehdottomasti 90-luvun yksi klassisimmista toimintaelokuvista ja yksi parhaista 90-luvulla tulleista toimintaelokuvista. Ja ehdottomasti yksi Suomen isoimpia lippulaivoja, jos puhutaan ohjaajista, jotka pärjää maailmalla. Joten mä annan tähdet tälle. Tähtiä tulee 4 kappaletta. Helpot sellaiset. Olisin voinut antaa 4,5 tälle, mutta kun mä vittu vihaan sitä, että taiteeseen kosketaan ja lähdetään leikkaamaan esimerkiksi vaikka väkivaltakohtauksia pois, niin se ei ollut mun mielestä hyvä juttu, joten 4 tähteä saa riittää. Stallone, tiistai. Ja siirrytäänkin seuraavaan elokuvaan, joka on 1993 valmistunut Demolition Man. 1993 vuosi näytti olevan taas supervuosi Syltylle. Ja kyseisen leffan hän ohjasi semmonen mies kuin Marco Brambilla. Hieno nimi. Hän on ohjannut muun muassa semmoisen elokuvan kuin Excess Package, joka tunnetaan Suomessa nimeltä Miljoonan taalan tyttö, jota tähdittää semmonen naikkonen kuin Alicia Silverstone. Ja myöskin Benicio del Toro taisi olla toinen pääosan esittäjä. Mutta käydään pikaisesti leffan juonen kippuun. Sylvester Stallone esittää John Spartania, joka on semmonen eräänlainen superkyttä. Ja hän on menossa pelastamaan panttivankeja Simon Phoenix-nimiseltä tyypiltä, jota sitten esittää Wesley Snipes. Wesley Phoenixilla on todella monta panttivankia siellä. Ja konfliktin jälkeen käykin niin, että kaikki panttivankit kuolee. Joten kumpikin sitten tuomitaan Simon Phoenixi loppuelämäkseen täyssyvä jäädytettynä ja sitten Sylvester Stallone taisi saada 34, tai siis John Spartan sai 34 vuotta muistaakseni syväjäädytystä. Ja sittenhän me siirrytäänkin tulevaisuuteen vuoteen 2032, jolloin Simon Phoenixille tehdään ensimmäinen niin sanotusti ehdonalaiskuulustelu. Ja sehän menee jo heti alkuun niin päin vittua, että hän sitten karkaa sieltä ja hän karkaa siihen 2032 maailmaan, joka on ihan tyystin erilainen, mitä oli se maailma, milloin heidät pidätettiin. Se on aivan erilainen, siellä ei saa kiroilla, kytillä ei ole aseita, muuta kuin semmoiset sähkötainuttimet sun muuta. Ja Simon Phoenix huomaa, että hän on ihan niin kuin omalla maaperällään. Hän huomaa, että hänellä on tullut lisää taitoja, hän huomaa, että hänestä on tullut myöskin tietokoneenörtti. Ja hänet pystyy vaan ja ainoastaan pysäyttämään silleen, että John Spartan, joka oli hänen aikaan, joka oli superkyttä siihen aikaan, kun Simon Phoenix toimi, niin hänet sitten myöskin herätetään sieltä täyssyväjäädytyksestä ja alkaakin sitten Simon Phoenixin takaa jo. Elokuva on vitusti ajankohtaisempi kuin te luulettekaan. Mä olin ihan monttu auki, että ei jumalauta, tässä on ihan siis kunnon meininkit silleen, niin kuin, että, jotka heijastuu tähän päivään todella hienosti. Muun muassa semmoista näitä kiroilaissaa ja aika helposti joudutaan cancel-kulttuurin uhriksi. Ja tänä päivänä, kun se on aikamoista arkipäivää, että sulla ei saa olla vääriä mielipiteitä, niin ne koituu sun kohtalokseen, jos sä niitä julkisesti alat tuolla vittu pälpättämään. Sitten tässä elokuvassa on myöskin, mä tykkään siitä, että tässä elokuvassa oli oikeasti aika hyvä sanoma. Aika semmoinen, mikä vasta sitten alkaa selviää pikkuhiljaa, kun sä tätä leffaa katot. Eli tässä otetaan helvetin rohkeasti kantaa muun muassa luokkaeroihin. Ja mä pidin sitä kielen käytöstä, mitä tässä elokuvassa, tässä kiroillaan ihan helvetisti. Tää oli mun mielestä tämä huumori, mikä tähän on laitettu nimenomaan just näiden kiroiluiden kautta. Kun tässä on semmoinen juttu, että jos sä kiroilet, niin saman tien semmoiset laitteet alkaa antaa sulle sakkoja. No tiesittekö sen, että Simon Phoenix, eli tätä Wesley Snipesin hahmoa piti alun alkaen esittää Jackie Chan. Siinä hän oli käynyt niin, että
että toi Jackie Chan oli jo ihan valmis, että jes, hän tulee. Että hän niin kuin suullisesti oli jo sopinut, että tämä homma ja käsikirjoitukset oli jo toimitettu ja kaikki oli silleen, niin kuin, että hei, että tämä kuvataan nyt. Niin viikkoa ennen sitä, kun tätä leffaa piti alkaa kuvaan, niin Golden Harvest-niminen yhtiö tuli väliin ja sanoi, joka omistaa siis Jackie Chanin kaikki oikeudet siihen aikaan, niin tuli väliin ja sanoi, että nyt on muuten semmoinen homma, että ei tuu. Jos Jackie Chan esittää Hollywoodissa pahista, niin Kiinan markkinat on sen jälkeen täysin menetettyjä. Joten Jackie Chanista piti luopua. Seuraava hahmo, joka piti tulla esittämään Simon Phoenix, oli Dennis Rodman, koska hän on semmoinen värikäs ihminen. Mutta hänellä oli semmoinen pikkujuttu samaan aikaan kuvasten aikana kuin NBA-finaalit. Niin hän ei oikein kerennyt siihen, joten Wesley Snipes sitten otettiin tähän elokuvaan. Ja mun mielestä Wesley Snipes näyttelee oikeasti todella hyvin ja sopii tähän rooliin. Hän pääsee vähän irrottelemaan ja otin vähän selvää, niin ei tässä nyt varsinaisesti mitään käsikirjoitusta ollut. Siis puhekäsikirjoitusta, vaan kyllä tässä sai aika pitkälti itse päästään keksiä näitä juttuja. Ja sen takia mun mielestä John Spartanilla eli Sylvester Stallonen esittämällä hahmolla ja Wesley Snipesin esittämällä Simon Phoenixilla on oikeasti aika siistit kemiat. Mitäs muuta pitäisi mainita? Muun muassa tämä elokuva sitten toi ensimmäisen kerran myöskin valkokankaalle isosti semmoisen näyttelijän kuin Sandra Bullockin. Hän on semmoinen naiskyttä. Heillä alkaa olemaan tuolla John Spartanilla ja sitten tällä Sandra Bullockin esittämällä hahmolla alkaa olemaan semmoista pikku vipinää tässä. Harrastetaan myöskin vähän erikoista seksiä, missä lyödään tommoset ihme sähkökypärät päähän. Tää oli oikeasti tosi hyvä elokuva. Tässä on muuten myöskin Stingin tunnusmusiikit. Senkin takia tää kannattaa katsoa. Joten mä annan nyt tähtiä sitten, ja tähtiä tulee 3,5 kappaletta. Olisin voinut antaa 4, mutta mulla on eräänlainen sellainen negatiivinen fiksaatio tämän Sandra Bullockin kanssa, että mä en vaan niin kuin jostain kumman syystä pysty häntä sietämään. Tässä elokuvassa mä vielä pystyin sietämään häntä niin kuin ihan ei mitään ongelmia, mutta myöhemmät elokuvat sitten on kyllä tehnyt sen jutun, että mä en häntä enää siedä. Mutta Speed menee kanssa. Sehän on Speedissä muun muassa, se on kans hyvä elokuva, joka muuten ilmestyi samana vuonna. Mutta mä annan sitten joten kuten mä sanoin, 3,5 tähteä saa riittää. Hyvä elokuva kyseessä, suosittelen. Stallone, tiistai. Ja seuraava elokuva olisikin vuodelta 1994 ilmestynyt Specialisti. Mulla on tää Sylvester Stallonen tää Blu-ray-boksi, niin täältä se löytyy. Kyseisen leffan hän ohjasi semmonen mies kuin Luis Loza, joka on ohjannut semmoisen kelvottoman huonon kauhuelokuvan nimeltä Anaconda, joka on todella loistavia tähtiä täynnä oleva elokuva, mutta elokuva itsessään on täysin jätettä. Ei mitään, me käydään sitten elokuvan juonen kimppuun. Sylvester Stallone esittää Ray Quick-nimistä sotilasta, jolla menee vähän niin kuin sotilashommiin maku siinä vaiheessa, kun aletaankin murhaamaan huumeparoneiden lapsia. Ja siinä sitten sotilashommat jätettyä hänestä on tullut sitten palkkamurhaaja ja hän hoitaa pommeilla meinaa ihmisiä sitten päiviltään. Hänen ottaa yhteyttä nainen nimeltä May Monroe, jota esittää sitten Sharon Stone. Sharon Stonein vanhemmat on murhattu ja hän haluaa sitten, että Ray Quick ottaa päiviltä hänen vanhempien murhaajat. Samalla se May Monroe on itse vähän soluttautunut sinne murhaajien keskelle ja samalla sitten Ray Quick yrittää häntä saada sieltä porukasta pois, vaikka he eivät ole kertaakaan tavanneet. Sitten samalla Ray Quick alkaa pikkuhiljaa näitä mafiosoja sitten, jotka ovat murhanneet tämän Sharon Stonein esittävän Main Monroen vanhemmat, niin he ovat semmoisia mafiosoja, niin hän alkaa pikkuhiljaa niitä murhaamaan sitten yksitellen. Yhtä niistä murhaajista esittää sitten Eric Roberts. Samalla sitten hänen entinen sotilaspari nimeltään Ned Trent, jota esittää helvetin loistavan James Woods. Hän on niinku poliisi ja samalla sitten tekee tuolle Leone-perheelle vähän niinku
likaisen kytän hommia ja yrittää saada samalla tätä Ray Quickia sitten kiinni. Mä muistelin aikana, että tämä elokuva olisi ollut yksi niistä, jota täysin väliinputoaja elokuvia, josta ei muista oikeastaan yhtään hevon vittuakaan mitään. Ja mä olin vähän sitä mieltä, että tämä oli semmoinen turha tekele ja Stallonella vähän semmoinen turha vaihe. Mutta voi helvetti näiden vuosien jälkeen, niin miten hienoa olla taas väärässä. Meinaan kyseessä on oikeasti todella mainio kalkkuna. Mä luulen, että tässä on vähän semmonen tahaton kalkkunamaisuus tullut tähän elokuvaan. Nää yrittää olla niin vakavia tässä elokuvassa ja kauhein yrmyjä, että se alkaa ihan aidosti naurattamaan. Ihan siis, mä niinku kikatin tämän leffan aikana todella paljon. Ja esimerkiksi James Woodsin esittämä hahmo, niin hän on niin vitun huippuvitsikäs, hän heittää niin törkeätä läppää kaikille ihmisille tässä, vittuille ihan jokaiselle aamolle. Ja mä ihmettelen, että miten vitussa se on selvinnyt niinkin pitkällä asti hengissä tässä elokuvassa. Koska nämä mafioosot, mä en ymmärrä, miten nämä sieltää sen jätkän juttuja. Jos veikkaan, että tosielämässä, jos jätkä päästäisi tollaisia juttuja suustaan, se olisi lähtenyt saman tien. Sitä ei olisi katteltu. Sitten myöskin tässä elokuvassa on helvetin rohkea panokohtaus. Mä annan tällä elokuvalle 3,5 tähteä. Todella mainio tahaton kalkkuna kyseessä ja mä ihan oikeasti suosittelen tätä vähän niin kuin kaikille. Kattokaa tää vähän niin kuin silleen, että tää on komedia. Stallone, tiistai. Vuonna 1995 valmistui elokuvan nimeltä Judge Dredd, eli tuomari. Kyseisen elokuvan hän ohjasi semmonen mies kuin Danny Cannon. Hän on semmonen brittiläinen draamaohjaaja. Hän on ohjannut muun muassa semmosen elokuvan kuin Young Americans, jota tähdittää loistava näyttelijä nimeltä Harvey Keitel. Käydään sitten pikaisesti juoni läpi. Eletään vuotta 2139 ja Mega City 1. Judge Dredd on siellä se kovin tuomari. Kyseinen kaupunkihan on täynnä aikamoista rikollisuutta. Ja Judge Dreddistä vähän niin kuin halutaan päästä eroon. Joten hänen kaksoisveli, mä en muista hänen nimeä nyt, jota esittää kuitenkin Armand Assante, hän karkaa vankilasta ja pian sitten Judge Dredd lavastetaankin syylliseksi murhaan ja tuomitaan sitten vankilaan Aspenin Coloradoon. Ja sieltä sitten lähtee semmoinen lentokonekuljetus ja totta kai, niin kuin yleensäkin, niin kannibaalit ampuu semmoiset lentokuljetukset alas. Niillä oli ilmeisesti niin iso nälkä, että piti ihan tämmöiseen toimeen niin kuin ryhtyä. Ja siinä sitten Judge Dredd karkaa sen Fergie-nimisen äijän kanssa, jota esittää Rob Schneider. Niin karkaa takaisin tonne Mega City 1. Tarkoituksena puhdistaa Judge Dreddin maine ja samalla sitten saada kiinni itse syylliset. Elokuva on lapsellinen kuin perkele. Tätä ei oikeasti, mä en tiedä. Siis tää on ilmeisesti suunnattu lapsille, mutta tässä on kuitenkin sen verran väkivaltaisia kohtauksia, että ihan lapsille tätä ei myöskään voi näyttää. Tässä on muun muassa kirosanat niin kuin korvattu, joilla on Holy Drug nimen ja tämmöisillä niin vitun typerillä nimillä, että niin kuin Holy Drug ja siis tätä viljellään ihan koko ajan. Tässä ei niin kuin, muistaakseni tasan yksi kirosana tuli tässä, mutta eikö se ollut Jenkkilässä niin, Ville, että sai tulla se 1-2 kirosanaa tiettyyn ikärajaan? Riippuu vähän, ei saa olla niinku seksuaalisia. Joo, siis, saa sanoa pari kertaa. Joo, niin mä muistelin. Joten tässä se on tämmöistä erikoista dialogia tässä niin kuin välillä käydään. Ja elokuva muutenkin vähän silleen hämäävä. Jonkin verran näitä Wagnerin sarjakuvia lukeneena, niin esimerkiksi Judge Dredd ei näytä koskaan naamaansa sarjakuvissa, mutta tässä se menee ja melkein koko leffan illuu sillä ilman naamaria sitten. Mutta muuten tämä maailma oli kuitenkin ihan kivan näköinen ja kivasti tehty ja oli kivoja ammuskelukohtauksia jossain kohtaa. Esimerkiksi se alun, missä oli James Remar, niin siinä oli mun mielestä ihan hauska se ammuskelukohtaus. Ja se robotti. Niin ja sitten siinä on semmonen ihan hyvin tehty robotti, mistä mä tykkäsin kanssa.
joka sitten tulee sen Armand Ashanten, eli tämän Sylvester Stallonen kaksoisveljen, niin apurina toimii semmoinen vitumoinen robotti, joka on vähän semmoinen vanhan koulukunnan meininki. ja tykkäsin, se oli ihan ok. Mutta kuten mä sanoin, tämä elokuva lähdettiin turhankin lähestymään tätä elokuvaa komedialliselta kannalta, niin sitten tämä elokuva kärsi todella pahasti. Jos ette tiennyt, niin alun alkaen tämän elokuva piti ohjata Renny Harlin, ja tässä oli niin laskettu tosi paljon Renny Harlinin varaan, että hän tulee ja ohjaa tämän elokuvan. Mutta ei tullut. Ja tämän leffan ohjaajaksi sitten valikoitu tämä Danny Cannon, ja mies kun on vahvan draama-elokuvien ohjaaja, niin tuntuu vähän jotenkin oudolta. Ja huomaa sen, että hän on komedian kanssa vähän niin kuin hukassa. Joten jonkinnäköiset tähdet hän tälle nyt pitäisi antaa, niin mä lyön tällä 1,5 kappaletta. Eli 1,5 tähteä tulee. Tosi vaikea antaa enempää, koska tää on niin typerä ja tässä on... Tää dialogia ei ole millään tavalla uskottava, mutta tää maailma on kuitenkin ihan kivan näköinen ja sen takia mä tällä annan 1,5 tähteä. Stallone, tiistai. Vuonna 1995 valmistui myöskin elokuva nimeltä Assassins, eli ammattitappajat. Mulla on tää boksi edelleen, niin täältä se löytyy. Mulla ei erikseen sitä oo, enkä kaipaa. Kyseisen elokuvahan ohjasi mies nimeltä Richard Donner. Mies on ohjannut muun muassa Kaikki tappavat aseet ja loistava ohjaaja on sitten kyseessä. Sylvester Stallone esittää Robert Rath-nimistä palkkamurhaajaa, joka on jäämässä eläkkeelle. Hän ajattelee, että pari keikkaa enää, niin sitten on rahat kasassa ja ei tarvi enää näihin likaisiin hommiin ryhtyä. Ja keikan aikana käykin sitten niin, että toinen palkkamurhaaja tuleekin väliin ja murhaa sen kohteen ja vie häneltä niin sanotusti ne rahat. Se palkkamurhaaja on sitten Antonio Banderaksen esittämä Michael Payne. Alkaa sitten eräänlainen kissa-hiirileikki silleen näin, että Sylty yrittää eka saada sitä Michael Paynea kiinni. Ja sitten vielä uuden keikan jälkeen niin käykin niin, että sinne sotketaan myöskin semmoinen Elektra-niminen nainen, jota esittää sitten Julianne Moore. Sitten alkaa sitten semmonen näin, että Michael Payne yrittää saada näitä kahta sitten hengiltä, kun Syltyn esittämä Rath ja Julianne Mooren esittämä Elektra, niin ne laittaa vähän niin kuin hyntyt yhteen ja tulee pientä romanssiakin sit siinä. Elokuva oli ärsyttävä kuin perkele. Mä en oikeasti tajua, mitä ne on ajatellut, kun ne on laittanut Antonio Banderaksen tähän toiseen pääosaan. Koska hän näyttelee ihan samalla tavalla kuin hän näytteli Desperadosissa. Ja siinä on ihan samat elkeet, ihan sama puhetapa, ihan sama asekäsittelyt, ihan samat stuntit. Kaikki on ihan samanlaista. Ainoa vaan, että tää vitu jätkä on ihan vitun ärsyttävä tässä. Siis sillä että se selvittää sulle kaikki vittu juurta myöten ja ruuvia kiristämällä myöten, että varmasti ymmärrät, mitä tässä elokuvassa tapahtuu. Mulle tuli semmonen todella typerä olo, että pidetäänkö mua tosiaan näin vitun tyhmänä, että mä en ymmärrä elokuvista mitään. Ja siinä vaan laski sitten, alkoi arvosanat tulee alas ja rankasti. Vaikka tässä elokuvassa on oikeasti ihan muutama ihan pätevä toimintakohtaus, niin silti mulle tuli niin vitun idiootti olo, että mulle selitetään elokuvan juonta kuin lapselle. Täytyy sanoa, että Richard Donner on vähän mennyt tunkemaan sormet kakkaa. Ja kun sä loppujen lopuksi alat miettimään, niin Richard Donnerilta löytyy tappavien aseiden ulkopuolelta niin ehkä Superman 1 ja sitten toi Goonies Arkajalat on sen ainoat semmoset elokuvat, joten onhan sen Maverickinkin tehnyt, sekin oli ihan kiva elokuva, mutta tämmöisiin elokuvan puikkoihin hän ei sovi. Hänelle sopii semmonen näin, missä on vähän tätä komediaa mukana. Hän on siinä tosi taitava, mutta tässä hän ei ollut kyllä oikeastaan mistään kotoisin. Sylvester Stallone oli omasta mielestäni tässä ihan hyvä, mutta ongelmaksi edelleen mä koen, että ongelmana on ohjaus, käsikirjoitus ja Antonio Banderas.
Myöskin Juliane Moorella oli vähän sellainen rooli, että ollaan vähän sillä niin kuin tapettina seinällä, vähän kaunistelemassa tätä elokuvaa, vaikka kyseessä on oikeasti todella hieno ja upea näyttelijätär. Harmi, että hänelle ei saatu vähän uskottavampaa roolia tähän, mutta ei siinä. Me annetaan nyt tähdet tälle ja tähtiä tälle elokuvalle tulee 1,5 kappaletta. Enempää ei valitettavasti saa. Sen verran pahasti mua pidettiin tyhmänä, että 1,5 saa riittää. Stallone, Steel. Ja seuraava elokuva onkin vuodelta 1996 nimeltä Daylight eli Paniikki tunnelissa. Kyseisen leffan hän ohjasi semmonen mies kuin Rob Cohen. Mies ohjasi myöhemmin myöskin semmoisen elokuvan kuin Fast and the Furious. Joten Manhattanille johtavaan tunnelin kautta siirretään sellaisia paloherkkää rakennusmateriaalia rekoilla ja samalla aikaan kun sitä palomateriaalia siirretään, niin narkkarit varastaa dimanttikuljetuksen ja onnistuu kolaroimaan sen paloherkkien noiden rekkojen kanssa ja syttyy semmoinen kunnon räjähdys ja katastrofi. Tunnelit vähän niin kuin räjähtää päistä niin kuin kiinni ja 12 ihmistä jää sitten loukkuun. Palomiehet ovat vähän niin kuin sitä mieltä, että kyseinen pelastusoperaatio on täysin mahdoton ja tulee viemään paljon ihmishenkiä, joten annetaan olla, mutta sitten Sylvester Stallonen esittävä Kit Latura, entinen palomies, niin päättää, että hän sitten päättää koittaa mennä sinne ja pelastaa ne hengit sieltä. Hän sitten myöskin löytää sen porukan sieltä ja huomaa, että siellä on asiat aika vituillaan. Porukka ei tuo alkuunkaan toimeen toistensa kanssa, aina vittuillaan. Kaikki vittuilee toisilleen, syyttelee toisiaan. Mutta pieniä vastaankäymisten jälkeen ne sitten huomaakin, että yhteistyö ja reilu peli on se, millä ne sieltä pääsee pois. Elokuva tuli just näihin aikoihin, kun tiedätkö, oli paljon katastrofileffoja. Muun muassa Volcano ja Dante's Peak oli vastaavia. Ja jos nyt rehellisiä ollaan, niin mä en pidä katastrofileffosta en sit vittu alkuunkaan. Mä en ole niiden ystävä alkuunkaan. Ne on mun mielestä aina jotenkin vähän typerästi kirjoitettu. Liikaa sellaisia henkilön alleviivauksia ja liikaa sellaisia, esimerkiksi katastrofileffoissa ei koskaan lemmikki kuole. Se on yksi asia, mikä mua aina vittu ärsyttää. Ja no, varmasti nyt selvisi, että mä en ole katastrofielokuvien ystävä. Mutta elokuvassa on kuitenkin mun mielestä ihan päteviä räjähdyskohtauksia ja sellaisia, niin kuin, missä esimerkiksi seinät sortuu ja vettä tulee läpi. Tässä elokuvassa hän on pienessä sivuosassa Viggo Mortensen niminen tyyppi, joka näyttelee sellaista rikasta äijää nimeltä Roy Nord, ukko, joka on vähän silleen, että haluaa firmansa, jos haluaa firmalle mainosta, niin hän tekee jotain extreme-temppua, niin hän saa sitten firman nimen tapetille, että koko maailma vähän niin kuin seuraa uutisten välityksellä. No nyt hän saa sitten tilaisuuden sillä, että hän on jäänyt sinne loukkuun ja hän niin kuin pääsisi kuljettaa nämä tyypit pois sieltä tunnelista, niin hän saisi sitten samalla taas ilmasta mainosta omaan touhuihinsa. Sitten tässä näyttelee Amy Brenneman. Hän näyttelee, mikäs hänen se nimi nyt oli? Madeline Thompson. Hän oli todella ärsyttävä. Mä pidin Amy Brennemanista, kun hän näytteli Heatissä. Hän osaa näytellä todella vahvoissa draamoissa todella hienosti. Mutta tässä elokuvassa hän oli tosi vitun ärsyttävä. Ja se mun mielestä vaan korosti sitä, että mä en tykkää alkuunkaan näistä katastrofielokuvista. Mutta tässä elokuvassa oli oikeasti tosi hienoja räjähdyskohtauksia ja näitä sortumiskohtauksia, joten niistä on pakko antaa sitten vähän plussaa. Joten mä annan nyt ne tähdet. Tähtiä tulee 2 kappaletta. Olisin voinut antaa vähemmänkin, mutta kuten mä sanoin, tekniset arvot tässä elokuvassa on oikeasti tosi hienot osittain. Stallone, Steel. Ja seuraavan leffan kimppuun. Vuonna 1997 valmistui elokuvan nimeltä Copland. Kyseisen elokuvan ohjasi mies nimeltä James Mangold. Hän on myöhemmin ohjannut Oscar-elokuvan Walk the Line ja myöskin
hienon sarjakuvaan perustuva elokuvan Logan. Ja suosittelen niitä kahta teille. Hieno ohjaaja sitten kyseessä. Elokuva tapahtumat sijoittuu kuvitteellisen kaupungin nimeltä Garrison, joka on New Jerseyn niin kuin näitä lähiöalueita, jotka on suoraan New Yorkin sillan toisella puolella. Ja kyseinen kylä on täynnä, siis käytännössä asukkaina toimii vaan ja ainoastaan poliisit. Eräänä iltana sitten New Yorkista kotiopäin menossa poliisi nimeltä Murray Babbage, jota esittää Michael Rapaport. Hän onnistuu ottaan erään autolla öykkäröivän jengin kanssa vähän yhteen ja hän sitten aikoo pienessä tuhnussa hän sitten tulittaa ympäriinsä. Tulittelee vähän ympäriinsä ja onnistuu tappamaan yhden jengiläisistä siellä. Ja sitten selviää, että eihän se mikään jengiläinen edes ollut, eikä sieltä mitään huumeitakaan löytynyt. Ja ei ollut aseita eikä mitään, joten huomataan, että tämä Michael Rapaportin esittämä Murray, jonka lempinimi on joku Super Kid, niin hän on sitten korvia myöten kusessa, joten siinä samassa rikospaikassa he myöskin lavastavat hänen kuoleman ja yrittävät piilottaa sitten tänne Garrison nimiseen kaupunkiin, jossa sitten seriffinä toimii herran nimeltään Freddie Heflin, jota sitten Sylvester Stallone esittää loistavasti. Ja siinä sitten alkaa pikkuhiljaa selviämään, että koko kylä pyörii vähän niin kuin mafian rahoilla ja likasten kyttien rahoilla. Ja siinä sitten muurit alkaa pikkuhiljaa kaatumaan noiden poliisien ympäriltä, kun Gary Figgis-niminen poliisi, jota esittää loistava Ray Liotta, joka on myöskin Freddie Heflinin parhaita ystäviä siellä kylässä. Hän sitten alkaa käymään vähän hankalaksi ja sitten siellä kylässä alkaa tapahtumien ketju sitten, mikä johtaa myöskin murhiin ja siihen, että myöskin tämän Michael Rapaportin esittämä Murray-hahmon pitää saada hengiltä. Näihin ajankohtiin, mä muistan kun tää leffa tuli, niin mä luin juttuja, että Sylvester Stallone Sylvester Stallone oli lihottanut kyseistä leffaa varten 20 kiloa ja että saadaan vähän jotain uskottavuutta. Mutta mä sitten vähän myöhemmin näin haastattelun, olisiko ollut jonkun toisen leffan tiimoista, olisiko se ollut Get Carterin tiimoilta. Niin siinä hän sitten kertoi, että ei hän mitään lihottanut, että hän sairastui todella vaikeasti masennukseen ja se tuli sitten sen mukana sen lihoaminen ja Sylvester Stallonesta täytyy sanoa, että ei hän tässä näyttele sitä Freddyä, vaan hän on se itse. Hän on se Freddy itse, se kaikki olemus, hänellä ei ole ryhtiä, hän on ylipainoinen, hän on niinku pöhöttyneen näköinen, kaikki se niin aivan uskomattoman hyvin näyttelee. Tässä hän näyttelee siis aivan käsittämätön kasa niinku loistavia näyttelijöitä, joten mä sanon, että casting on tässä leffassa sitten aivan omassa kastissa. Tässä näyttelee Robert De Niro, tässä näyttelee Harvey Keitel, tässä näyttelee toi Ray Liotta, Sylvester Stallone, Michael Rapaport, Peter Perry. Tässä on vaikka ja ketä, Robert Patrick muuten aivan vitu hyvä, siis kunnon kusipääkyttänä, siis aivan mielettömän upea castingi tässä elokuvassa ja helvetin uskottava käsikirjoitus. Tällä elokuvalla ei varsinaisesti ole kiire mihinkään, vaan se menee tällainen omalla painolla ilman, että sitä on tarvinnut alkaa millään tavalla vauhdittamaan. Ja tämä elokuva on just täydellinen tollasenaan. Viime vuosina tästä elokuvasta on mulle tullut todella tärkeä. Koska kun mä alussa tuossa mainitsin, kun alettiin tästä leffasta puhua, että Sylvester Stallone oli sairastunut vaikeaseen masennukseen. Ja nyt täytyy sanoa, että minä, Apassi, eli oikealta nimeltä Andres Pass, mä oon sairastanut masennusta jo vuosikymmeniä. Mä tiedän, miltä tuosta syltystä on tuntunut, kun se on tuossa näytellyt.
Ja aina välillä täytyy tämän leffan parin palata muistutakseen, että niinku, miten vaikeasta leffasta on niinku mulle henkilökohtaisesti kysymys. Mä haluaisin pyytää anteeksi mun perheeltä, etenkin mun vaimolta. Mä oon ollut niin syvässä pimeässä kuopassa välillä, että mä en oo päässyt sieltä ylös ja nähnyt, miten vaikeeta heillä on. Mä haluaisin kiittää Villeä ja Akua. He ovat ymmärtäneet, että mulla ei ole kaikki hyvin. Ja ne on seissyt mun rinnalla tän ajan. Ja mä haluan kiittää niitä yli kaiken siitä. Joten tähdet mä haluaisin nyt antaa. Että te varmaan nyt ymmärrätte, että miten tärkeä elokuva tää on ollut mulle. Ja 5 tähteä. Kiitos. Tää on mulle helvetin tärkeä elokuva. 5 tähteä. Joo, hyvä leffa ja kyllä. Apassi on rautaa, saatana. Kiitos. Niin. Stallone, tiistai. Kuten mä tuossa Coplandissa jo kerroin, niin että Sylvester Stallone sairastui vakavaan masennukseen. Hän oli pois käytännössä Valkokankaalta melkein 3 vuotta. Teki hän siinä välissä jotain duppausjuttuja, mutta naamansa hän ei missään varsinaisesti näyttänyt. Joten seuraava elokuva, mikä hän teki, oli sitten vuonna 2000 ilmestynyt Get Carter, joka on siis remake tälle 71 ilmestyneelle elokuvalle. Ja kyseisen ohjaus semmonen mies kuin Stephen Kay. Hän on todellinen TV-sarjojen superohjaaja. Hän on ohjannut vaikka ja mitä, Breaking Badista Shieldiin asti. Että siis hän on ohjannut oikeasti kovia sarjoja. Joten se siitä ohjaajasta. Puhutaan hetki elokuvasta. Sylvester Stallone näyttelee Jack Carter-nimistä velkojen perijää, joka toimii Las Vegasissa taitaa olla, joo. Hän saa kuulla, että Broidi kuolee Seattleissa ja lähtee sitten sinne. Alkaa pikkuhiljaa selviämään, että jokainen hahmo, kenet hän siellä tyyliin tapaa alamaailmasta, niin jokainen hahmo on enemmän tai vähemmän mukana hänen Broidinsa kuolemassa. Samalla sitten yritetään Broidin perheen kanssa saada välejä kuntoon, etenkin hänen tyttärensä kanssa. Joten juoni oli siinä. Ensinnäkin täytyy ihmetellä syvästi, että mikä helvetin takia tästä on pitänyt remake tehdä. Tai jos olisi tehty se remake, niin oltaisiin sitten kirjoitettu se ihan oikeasti kunnolla. Kyseinen elokuva on niin semmonen alleviivatun, muka kuuli. Kaikki hahmot on jotain ihme yrmyjä tässä. Kukaan ei näyttele hyvin. Sylvester Stallonekin näyttelee hyvin. Mä en usko missään vaiheessa tähän Carterin tarinaan. Ja mun on tosi vaikea tästä leffasta sanoa varsinaisesti mitään, koska tää on kaikin puolin täysin semmoinen tasapaksu puurtaus läpi tämän koko leffan, että tässä missään vaiheessa ei tullut semmoista oloa, että hetkonen, mähän katoinkin jotain hyvää elokuvaa. Että ensinnäkin Mickey Rourke näyttelee myös tässä. Hän näytteli muistaakseni Cyrusta näytteli. Hänkin näytteli tosi huonosti. Musta tuntuu, että tää on semmosia, ja sitten ne hahmot oli jotenkin alleviivatun pahiksia. Että kun tulee joku pahoinpitelykohtaus, niin hänen pitää sit vittu hakata se. Siis sillä ihan tosissaan hakata. Että se ei niinku voi, ei tajuttomaksi, vaan pitää ihan tyyliin kuolemaan asti hakata. Sylvester Stallonen Carterin hahmossa on vähän sama ongelma tässä. Sitten hän tietenkin tässä näyttelee Michael Caine myöskin. Muistaakseni näytteli Cliff Brambia. Hän yksi semmoinen baarinomistaja rikollinen kanssa. Ja Michael Caine hän tähdittää sitä alkuperäistä. Joten varmaan on haluttu senkin takia alleviivata, että hetkonen, tässähän on remake kysymyksessä. Mutta kuten sanoin, tästä elokuvasta on oikeasti paha sanoa yhtään mitään. Saatte itse katsoa. Mun mielestä tää on tommonen tekokovis leffa. Missään vaiheessa en ottanut kyseistä elokuvaa vakavissaan, mutta en myöskään nauttinut sitä kalkkunapiirteestä tässä, koska en oikeastaan omasta mielestäni löytänyt niitä.
Joten tähdet pitäisi antaa ja tähtiä tulee 1,5 kappaletta. Enempää ei valitettavasti saa. Ne, jotka tykkää, ne tykkää, minä en. Stallone. Tiistai. Vuonna 2001 valmistui elokuva nimeltä Driven, jonka ohjasi semmonen mies kuin Renny Harlin. Varmasti tuttu mies teille, joten kattokaa vaikka Ford Fairlane, rokkidekkari. Aivan saatana loistava. Sitä mä suosittelen Harlinilta. Meinaan mun mielestä top 3 Harlinin leffoja. Jimmy Bly, jota esittää Kip Pardue, on kart-autosarjan, kilpasarjan uusi nouseva supertähti. Jimmy Blylla on vaan semmonen pieni puoli, että hänen pää ei pysy oikein kasassa. Että jos tulee tiukkoja paikkoja, hän tekee ihan helvetin tyhmiä ratkaisuja. Joten Burt Reynoldsin esittämä Carl Henry, joka on tallipäällikkö Jimmy Blyn autossa, hän sitten päättää palkata vanhan konkarin nimeltään Joe Danto, jota esittää sitten Sylvester Stallone. Joen tehtävä on vähän niin kuin saada Jimmylle vähän niin kuin järkeä päähän kilpailuihin ja rauhoittaa samalla hänen aggressiivista tyyliä, että nyt ihan oikeasti pitää niitä pisteitä kerätä ja voittoja, että sinusta tulee maailmanmestari. Joten sitä kautta sitten aletaan seuraamaan, että miten toi Jimmy pärjää ja miten ne kisat sitten menee ja bla bla bla. Ja sitten sieltä tulee myöskin vähän näitä henkilödraamojakin sitten siihen mukaan. Vähän leffan taustoista. Tähän piti olla alun perin alkuun ihan niitä raaka käsikirjoituksia oli, niin tää leffahan piti kertoa Ayrton Sennan ja Alain Prostin välisestä taisteluista Formula 1. No ensinnäkin ymmärtääkseni Sennan suku oli sit sanonut, että ette vittu varmasti tee. Ja sitten toinen ongelma astui esiin oli se, että Bernie Ecclestone, joka sitten omistaa Formula 1 kaikki TV-oikeudet, oli sitä mieltä, että muuten ette varmasti tee Formula 1 yhtään mitään. Joten kart-autosarjaan tämä sitten siirrettiin. Ja siinä vaiheessa oli jo silleen, että puolet leffasta oli käytännössä ja kadonnut. Toisekseen kart-autosarja ei ole todellakaan Jenkkilässä mikään iso juttu, joten on todella vaikea ymmärtää, että kelle tämä elokuva on suunnattu. Eurooppalaisille tämä ei ole missään nimessä suunnattu, koska tätä kart-autoilua tässä käsitellään, eikä todellakaan Formula 1. Mä olisin ymmärtänyt, jos Formula 1 olisi ollut kysymys, katsojia olisi varmasti tullut Euroopasta ihan vitusti. No, ei ollut, ei. Tää leffa on kaikin puolin siis aivan kelvotonta sontaa. Tää on niin älyttömiä kohtia täynnä. Okei, tässä on muutama semmonen kalkkunakohtaus. Esimerkiksi semmonen kohtaus, missä ne alkaa Toronton kaduilla ajelee niillä vitun formuloilla ihan käsittämätöntä kyytiä ilman minkäännäköisiä kypäröitä eikä mitään. Se tuulen vire voi olla aika paha, kun sä vedät 250 tuolla pää ulkona. Joten siinä kohtauksella mä nauroin tosi paljon, mutta kaikin puolin elokuva on muuten semmoista väkisin vääntämistä ja täytyy myöskin sanoa, että tässä on todella huonot erikoisefektit. Mä en missään vaiheessa uskonut tähän niinku siis tää oli kun autoja lentelee yli ja ali ja menee paskaksi sun muuta ja sitten hidastuksia käytetään, niin silti ne näytti niin vitu huonolta. Ja sitten jossain kohtaa alkoi myöskin elokuvassa tämä moraalinen kello, eli alettiin moraalijuttuja tunkemaan tähän. Esimerkiksi yksi jätkä meinasi kuolla, niin ei vittu, minä hänen kaveria jätä, vaan mä menen vittu pelastamaan kaveria, vaikka sulla on voitto ihan niin kuin näpeissäsi. Ja tuskin luulen, että mulla on tosi vaikea tästäkin leffasta sanoa oikeastaan mitään. Tää on niitä Harlinin, väitän jopa, tää on melkein Harlinin huonoimpia. Menee top 3 huonoimpia elokuvia. Tätä elokuvaa ei olisi missään nimessä pitänyt tehdä. Tämä olisi pitänyt saman tien hylätä tämä idea siinä vaiheessa, että Bernie Ecclestone löysi topin sille, että Formula 1 leffaa ei tehdä. Leffahan maksoi ihan saatanasti. melkein $64 miljoonaa ja se ei tehnyt edes 25 takaisin, joten
todella pahasta flopista on sitten kuitenkin kysymys. Joten ei kun anteeksi, 94 miljoonaa maksoi tää leffa ja teki just 55 miljoonaa takaisin, joten paha floppi oli kyseessä. Joten tähtiä ei tälle voi antaa kuin 1 tähden. Joten 1 tähden, se ei tälle voi. Tää on niin hirveä elokuva kaikin puolin. Tää on siis tunnettu semmosia suht semikuuluisia naamoja leffa täyteen, mutta ei se niinku... Suurimmat tähdet tässä on Burt Reynolds ja Sylvester Stallone, ja mun mielestä Stallone oli vielä hahmona vähän jopa semmonen näin, että mä en edes muista kauheasti hänestä tässä mitään. Ja tästä on kuitenkin aika vähän aikaa, kun mä oon ton kattonut. Joten 1 tähti. Mä oon oikeasti tosi pahoillaan kaikki autoiluystävät, mutta mä en saa tästä niinku 1 tähteä enempää. Stallone, tiistai. Ja seuraava elokuva onkin vuodelta 2002 nimeltä Detox, joka tunnettiin myöskin Jenkkilässä toiselta nimeltä ICU. Käydään pikaisesti juoni läpi. Eikö hetkonen, tämän elokuvan ohjas Jim Gillespie, ja hän on ohjannut myöhemmin semmoisen omasta mielestäni suht hyvän kauhuelokuvan nimeltä Joyride. Sylvester Stallone esittää Jake Malloy-nimistä tutkijaa, joka tutkii lähinnä sarjamurhia. Ja eräs sarjamurhaaja riehuu kaupungissa todella pahasti tappajan kyttiä. Ja koko ajan hän tulee vähän niin kuin lähemmäksi ja lähemmäksi tätä Jaken elämää, tappamalla eka hänen ystävänsä ja sen jälkeen hänen puolisonsa. Joten Jake Malloy vaipuu aika pahaan masennukseen ja alkaa sen jälkeen kuppi maistumaan. No, siinä kupinoton ohessa sitten kaverit yrittää saada häntä vähän niin kuin, että come on, että nyt me löydettiin sulle hyvä parantalo, missä sitten on pelkästään alkoholisoituneita poliiseja siellä, että hän on niin kuin omien ympäröimänä. Ja sitten samalla saada sitten vähän muuta ajateltavaa ja saada elämänsä taas raiteille. Joten Jake sitten päättää, että hän menee sinne sitä parantaloa johtaja esittää Chris Christopherson. Sen on John Mitchell-niminen äijä, joka sen paikan niin kuin omistaa ja välittää oikeasti poliisista ja heidän tulevaisuudesta. Ja samaan aikaan sitten, kun Jake saapuu sinne, niin alkaa sitten myöskin alkaa taas tuttuja sarjamurhia tapahtumaan, eli yksitellen niitä poliiseja, jotka siellä parantalossa on, alkaa yksitellen niitä päitä tippumaan. Ensinnäkin vuonna 1996 valmistui semmoinen elokuva kuin Scream, ja se toi sellaisen eräänlaisen uuden slasher-genren meille kaikille ihasteltavaksi. Eli tässä oli just tarkoitus se, että ollaan perinteinen slasher-elokuva, mutta siinä aletaan heti pohtimaan sitä, että kuka tämä murhaaja on tuossa naamarin takana, että se on pakko olla joku hahmo, joka on koko ajan tuossa näkyy. Ja se teki sellaisen eräänlaisen antipalveluksen koko genrelle. Meinaan alkoi tulemaan sitten mitä ihmeellisempiä samantyylisiä elokuvia, kuten esimerkiksi Tiedä mitä teit viime kesänä ja Urban Legend. Ehkä ne nimekkäimmät siitä, niistä rip-offeista, mitä Screamista tehtiin. No, tää Detox sitten tarttui kans vähän samaan meininkiin, että kun noita leffoja tehtiin, niin tässä on ihan samanlainen juoni. Eli aletaan heti alusta asti miettimään, että kuka tässä on ja mikä tässä on taustalla. Ja täytyy sanoa, että voihan vittu. Mä muistin, kun se Scream tuli ja sitten se Scream 2 kohdalla mä olin jo silleen, että miksi vitussa tää pitää tehdä tällä tavalla. Et miksei tässä voi olla vaan rehellinen slasher-meininki ja semmoinen kauhu, joka keskittyy enemmän näihin korekohtauksiin ja eikä niinkään siihen, että saa olla päätös vaivaamaan, että kukahan vittu toi seuraava jätkä on, joka lähtee tai kuka on se seuraava tyyppi tai kuka paljastuu murhaajaksi. Se teki mulle niin antipalveluksi. Mä en tykännyt alkuunkaan siitä meiningistä. Ja tää leffa on ihan täynnä, siis just ja vaan ja ainoastaan tätä näin. Tässä, mä ihmettelen, tämän leffan budjetti on 55 miljoonaa ja jotenkin tuntuu, että tää on kuvattu
jossain tyyliin 2-3 paikassa koko leffa, ja mä ihmettelen todella syvään sitä, että miten vittu tää on maksanut näin paljon. Jotenkin vaan tuntuu, että tässä on taatusti jonkun rahoja puhallettu vähän silleen näin, että vähän niin kuin omiin taskuihin. Ja Sylvester Stalloneista täytyy sanoa, että tää on yksi semmosia niinku, hänen semmosia vähän harha-askeleita, että hän on nyt yrittänyt tarttua sitten semmoisiin genreihin, että mitkä on ollut suosittuja, niin hän on sen kautta sitten lähtenyt uutta uraa rakentaa, epäonnistuen taas täydellisesti. Mä käyn vähän sääliksi jopa, että nyt on semmoinen putki ollut tuolta Syltyltä, että ei kauhean hyviä elokuvia tullut, joten on hyvä saada toi paskaputki niin sanotusti poikki, mutta se sitten nähdään muissa jaksoissa ja muissa arvosteluissa. Mä annan tälle elokuvalle 1,5 kappaletta tähtiä, enempää mä en tälle saa valitettavasti. Tää oli niin turhauttava elokuva, mua vitutti alusta asti. Tässä on niin tyhmiä hahmoja, tässä on niin tyhmiä kohtauksia, tää on niin ennalta arvattava. Ja missään genressä tätä mä en oikeastaan voi laittaa minkäänlaiseen merkkipaaluun. Kyllä tää on aika helvetin huono elokuva. Tässä ei ollut edes niinku mitään kalkkuna-arvoa. Joten 1,5 tähteä saa riittää. Stallone, tiistai. Me jatketaan sitten seuraavaan leffaan ja se on tietenkin vuonna 2002 valmistunut Avenging Angelo, joka sai sitten Suomessa nimekseen Angelon kosto. Kyseisen leffan hän ohjasi semmoinen mies kuin Martin Burke, joka vuonna 1981 ohjasi semmoisen hienon elokuvan nimeltä Last Chase. Sylvester Stallone esittää Frankie Delano nimistä mafiosoa, joka suojelee Angelo Alighieri nimistä mafiapomoa. Hänellä on myöskin salainen tytär, siis tällä Angelolla. Salainen tytär nimeltä Jennifer Barrett. Hän on vähän sen takia salainen, että kun Angelo sattuu olemaan mafiapomo, niin hän ei halunnut, että hänen tytär joutuu mihinkään vaaraan alamaailman kanssa. Joten he päättivät sitten, että he pitää sen salassa. Kunnes sitten Angelo salamurhataan ja asia sitten on aika tuoda sitten asia esiin, että hänellä on se salainen tytär. Ja Frankie Delano, eli tämä Sylvester Stallonen esittämä hahmo, esitteleekin sen Jennifer Barrettille, jota sitten esittää Madeleine Stowe. Niin hän esittelee tämän tilanteen, että missä ollaan. Ja samalla sitten kun tästä tulee julkista, eli kun Angelolla on tytär, niin samalla sitten tyttärestä tulee seuraava mafian murhaan kohde. Mutta samalla siinä sitten tämä Frankie Delano ja Jennifer Barrett laittaa vähän niin kuin hyntyt yhteen ja pelaa yhteen pussiin tässä asiassa. Ne alkaakin sitten vähän niin kuin itse tekemään tätä mafiahommaa ja samalla sitten yrittää saada selville, kuka sitten Angelon on myöskin murhannut. Elokuvahan on komedia tai toimintakomedia tai komediadraama. Ja aika turhauttava meinaan sellainen. Mä oon oikein taas tosi vaikea sanoa, kelle tää on niinku suunnattu. Se on Suomessa sai K11-leiman ja ihan syystä meinaan tässä ei ole käytännössä semmoista niinku graafista väkivaltaa ollenkaan ja se väkivalta mikä tässä on niin on aika huumorisävytteistä. Elokuvan ärsyttäviä piirteitä ovat ehdottomasti Madeleine Stowe. Hän ei meinaan sovi tähän rooliin pätkääkään. Hän todella ylinäyttelee ja muutenkin on sitä mieltä, että hän ei ole omasta mielestäni kaksinen komedianäyttelijä. Mitäs sitten Sylvester Stallone? No syltty on syltty. Hän on myöskin tämän elokuvan kertoja äänenä toimii. No hän on ihan ok. Mutta edelleen mun mielestä tämän elokuvan aihe on vähän niin ja näin. Tiedätte, kun tää on mafia-aiheinen komedia, niin lähinnä tulee mieleen tämmöiset elokuvat kuin Mickey Blue Eyes ja Analyze This, joka siis tunnetaan ehkä Suomessa paremmin nimeltä Terapian tarpeessa, jota tähdittävät Billy Crystal ja Robert De Niro.
ne ovat taas mun mielestä hienosti kirjoitettuja, hyvin kuvattuja mafiakomedioita, mutta tää on vähän silleen näin, että juosten kustu. Tässä liikaa keskitytään yhteen semmoisen ainoaseen tehtävään ja mun mielestä se vähän niin kuin kusahti sen takia siihen, koska se aihe olisi pitänyt olla paljon paljon laajempi. Joten lasketaan nyt sen nimeen enemmän, että mun mielestä tämä kusee enemmän niin kuin käsikirjoitukseen ja ohjaukseen ja muutenkin tuotantoon. En lähtisi liikaa näyttelijöitä tästä syyttämään. Mitäs muuta tästä pitäisi mainita? No sitä Angeloa näyttelee siis tätä mafiapäällikköä, niin sitä näyttelee Anthony Quinn, ja se jäi hänen viimeiseksi elokuvaksi, joten rauha hänen sielulleen. Ja turhaan mä tästä leffasta sen kummempaa enää ala jaarittelemaan, joten annetaan nyt ne tähdet ja tähtiä tulee ruhtinaalliset 1 kappale. En ole lainkaan tämän tyylisten elokuvien ystävä, vaikka pidän näistä edellä mainitusta mafiakomedioista pidin kyllä, mutta tästä mä en kyllä pitänyt, joten 1 tähti saa riittää. Stallone, tiistai. Ja seuraavaan leffaan sitten siirrytään, joka on tietysti vuonna 2003 valmistunut Shade. Kyseisen leffan hän ohjasi semmonen mies kuin Damien Niemann. Hän on ohjannut semmosen thrillerin nimeltä Cold Read. Käydään pikaisesti juoni läpi. Gabriel Byrne esittää miestä nimeltä Miller, jolla on sellainen pieni porukka, jolla ne huijaa pokeripeleissä. Esimerkiksi ne järjestää pokeripelejä ja samalla sitten neitä on mukana siinä pöydässä joku muutama ja sen mukana ne sitten myöskin huijaa porukalta rahaa sieltä. He päättää sitten huijata semmoiselta herralta rahaa nimeltä Jennings, jota esittää Jamie Foxx. Ja aika pian sitten selviääkin, että Jennings on näitä pokeripelejä pelannut sitten alamaailman rahoilla ja alamaailma haluaa sitten ne rahat takaisin, jotka sitten siltä Jenningsiltä huijattiin. Ajan saatossa sitten ne kerää sellaisen porukan, että ne tarvii ne rahat kasaan, koska kaupungin on saapumassa sellainen mies kuin Dean, joka on sitten kaikista semmoinen kovin pokerihai, ja sitä sitten esittää Sylvester Stallone. Ja siinä sitten aletaan vähän niin kuin valmistautumaan siihen, että millä tavalla häntä tullaan huijaamaan ja YMS. Kyseessä on aika armottoman perinteinen pokerielokuva. Näihin ajankohtiin hän tuli myöskin tämmönen pokerielokuva kuin Rounders, ja mä vähän luulen, että se Rounders on ollut innoittanut myöskin tätä Shadea tekemään. Itse en ole näiden pokerielokuvien ehkä se suurin ystävä, mutta puhuta sitten hetki. Tää on niin kliseinen. Mitä näitä on, tiiäksä, puhallus ja mitä näitä on? Näitä pokerileffoja ja missä siis on pääosassa kuitenkin vaan se huijaus. Mä en oikein saanut tästä leffasta silleen kiinni. Mulla loppui mielenkiinto puolen tunnin jälkeen, kun toi Sylvester Stallone astui kuvioihin ja sitten jotenkin toi leffa alkoi sitten junnaamaan ja sitten alkoi tulee niin ennalta arvattavat juonen piirteet siitä esiin. Just esimerkiksi se, että Jennings tapettiin ja saman tyylin, siis että hän pelaa niin kuin alamaailman rahoilla pokeria tuolla noin. Niin mitäs muuta pitäisi sanoa? Sylvester Stallone oli ihan ok. Hän näytteli tässä ehkä sen 10 minuuttia. Että hänellä ei ollut sen isompi rooli. Parhaiten ehkä näytteli kuitenkin sitten Gabriel Byrne. Hän on todella loistava näyttelijä ja tosi aliarvostettu. Ansaitsi omasta mielestäni paljon enemmän. Mutta sitten on tämmöisiä näyttelijöitä, joita tähän on tungettu, kuten Stuart Downsend, jota niin kuin laskettiin, että hän oli niitä nousevia näyttelijöitä, mutta jäi sitten vähän kesken hänen se näyttelijäuran nousu sitten. Jamie Foxxin osa oli täysin turha, niin oli vaan vähän niin kuin tykin ruokana tässä leffassa. Ja sitten, ketäs tässä muita oli? Melanie Griffith taisi olla, ja se oli näitä Sylvester Stallonen, Deanin, näitä naisystäviä sitten. Mutta kyllä tää niinku
Tää leffa jossain kohtaa alkaa meneen siihen, että tuntuu, että kaikki huijaa vähän niin kuin kaikkia ja sitten sä alat vähän arvuttelemaan, että kuka tässä niin kuin huijaa loppujen lopuksi ja ketä. Ja mä en noista leffoista niin paljon välitä. Nää ei ole mulle suunnattuja ollenkaan, mutta ymmärrän kyllä pokerielokuvien ystävillä, tää on varmasti aika semmonen bueno-elokuva. Itse haluaisin verrata just tähän Roundersiin, jota sitten tähdittävät Matt Damon ja mikäs tää oli tää? Ei, vaan sanos nyt tää Skinhead American History X. Siis Edward Norton. Edward Nortoni, kyllä. Että enemmän suosittelisin teille sitä Roundersia. Se on mun mielestä, jos haluat hyvän pokerielokuvan katsoa samalta aikakaudelta, niin kattelkaa Rounders. Joten lyödään nyt tähtiä tälle sitten kehiin. Ja tähtiä mä annan tälle 1,5 kappaletta. Jotkut pokerielokuvat nyt maistuukin, mutta tämä pokerielokuva nyt ei maistu. Stallone, tiistai. Ja seuraava elokuva onkin vuodelta 2003 nimeltä Spy Kids 3. Kyseisen koko sarjan hän on ohjannut mies nimeltä Robert Rodriguez. Ja häneltä mä nyt suosittelen semmoista elokuvaa kuin From Dusk Till Dawn, eli Hämärästä aamukoittoon. Eli Sylvester Stallone näyttelee semmoista Toymaker-nimistä pahista, joka on kehittänyt semmoisen pelin kuin Game Over. Ja siinä sitten ilmeisesti sitä varten, että halutaan nuoret ja lapset aivopestä ja käännyttää maailmaa vastaan ilmeisesti, jos mä oikein ymmärsin. Joten sitten lapsivakojat ja noi Spy Kidsit laitetaan sitten sinne pelin sisälle nappaamaan se itse Toymaker ja samalla sitten tuhota se peli, jos mä nyt ihan oikeasti oikein ymmärsin. Joten aika pitkälti se juoni oli mun mielestä siinä. Ensinnäkin pahoittelut ihan oikeasti. Mulla oli tosi vaikea päästä leffasta kiinni millään muotoa, koska tää oli ensimmäinen kosketus tähän elokuvaan millään lailla. Tai tähän elokuvasarjaan. Tämähän on ollut todellinen mega-menestys tuolla Jenkkilässä. Ei niinkään Euroopassa, mutta Jenkkilässä todella iso juttu. Mulle tuli tästä leffasta oikeasti mieleen semmonen parin vuoden takaa semmonen filmi kuin Ready Player One. Ihan siis puhtaasti. Siinä oli ihan samanlainen kaava, eli mennään vähän niin kuin tasohyppelyä, että hommat menee vähän vaikeammaksi, että miten me päästään seuraavalle tasolle. Kuunnelkaa näitä nimiä. Mä ihan kaivan listan esiin. Sylvester Stallone, Antonio Banderas, Carla Gugino, Mike Judge, eli Beavis and Butthead luoja, Salma Hayek, Cheech Marin, Danny Trejo, Steve Buscemi, Bill Paxton, George Clooney, Elijah Wood, Selena Gomez. Kyllä. Tää oli tän elokuvan casting. Siis aivan käsittämätön casting ja jos nyt suoraan puhutaan, aivan käsittämättömän paska leffa. Mä en ymmärrä, siis tää on ilmeisesti tarkoitettu alaluokkalaisille, eli 1-6 asti mennään ja sen jälkeen kyllä sitten alkaa olla liian lapsellista se meininki. Ja kuvittele sitten tämmönen 4-2. Masentunut vanhus alkaa katselemaan tämmöistä elokuvaa silleen, että tästä pitäisi jollain tavalla pitää. Mä en pystynyt sietämään edes Ready Player Onea. Miten mä pystyn tämmöistä elokuvaa sietämään? Tää oli koko ajan semmoista tietokoneen huttua ja suttua koko leffa täynnä. Erilaista grafiikkaa vaan lyötiin kehiin. Ja kun tää on kuitenkin 2003 vuodelta, niin se grafiikka ei ollut sitten kuitenkaan mitenkään erikoista. Oli kaikella maailman autolla ajelua ja oli moottoripyörillä ajelua, oli keppitappeluita sun muita. Mitä Sylvester Stallone? Se näyttelee varmaan 4 eri hahmoa tässä. Hänellä on semmoinen klaani, mitkä on kaikki hänen esittämiä. Siellä on joku proffa oli ja joku roomalainen sotilas taisi olla siinä. Ja sitten se itse Toymaker ja siinä taisi vielä joku 4. sitten pyörähtää. Mutta Sylvester Stallonein tämä elokuva ei kaadu missään nimessä, vaan omasta mielestäni tämä kaatuu siihen, että tämä on vaan liian lapsellinen meikäläisen makuun. Ja tämä ei ole ollenkaan meidän ikäisille ihmisille suunnattu. Kyllä mä voisin ymmärtää, että tollaset
4-5-luokkalaiset saisivat tästä elokuvasta todella paljon irti. Ja mä ymmärrän ihan täysin, miksi tämä on ollut todellinen jättimenestys, etenkin tuolla rapakon toisella puolella. Joten ongelmaksi muodostui taas kerran mä en vaan pidä tällaisista jutuista ja tää ei ole mulle suunnattu, mun on todella vaikea sitten myöskin nauttia tästä. Elokuvassa oli sinänsä hyvä puoli, että tämä kesti ainoastaan 79 minuuttia, eli tämä meni vähän niin kuin silleen todella nopsaa, mutta mulla kesti oikeasti varmaan puoli tuntia tajuta, että kuka vittu toi hahmo on, miksi kaikki tapahtuu niin kuin äkkiä, että mulle ei selitetä mitään, mutta se johtuu vaan ja ainoastaan siitä, että tämä elokuva on ainoa kerta, tai ainoa kosketus koko Spy Kids-trilogiassa, että pitäisi varmaan katsoa se 1 ja 2, mutta kun mielenkiinto ei valitettavasti riitä siihen. Pitäisi varmaan tehdä sitten erikseen Apassilan asiaohjelma vaikka Robert Rodriguezista, niin sitten hän voisi ehkä saadakin aikaiseksi. Mikä ei ole itse asiassa mitenkään paha idea, koska Robert Rodriguezilta löytyy ihan helvetisti hienoja ja loistavia klassikoita. Joten annetaan sitten tähdet. Mä haluaisin, tähtiä on pakko antaa 1,5 kappaletta. Mietin jossain vaiheessa, että olisin antanut 1 tähden, mutta mun mielestä se olisi taas ollut liikaa kusemista sitten itse elokuvan päälle, koska jos en minä sitä ymmärrä, ei se tarkoita sitä, että elokuva olisi sitten niin kuin kaikkien mielestä huono. Stallone, tiistai. Vuonna 2003 Spy Kids 3 jälkeen Sylvester Stallone istui ihan oikeasti alas ja alkoi miettimään, että millä helvetillä hän saa nyt poikki tämän paskaputken ja floppiputken, että hän pääsee taas menestymään ja tekemään oikeasti menestyksekkäitä elokuvia, joten hän päätti ottaa itse härkää sarvista kiinni ja tarttui hänen sen ehkä suurimpaan franchise-tuotteeseen nimeltä Rocky Balboa, joka sitten valmistui 2006. Syltty hän ohjasi tämän elokuvan itse. Käydään pikaisesti juonen kimppuun. Sylvester Stallone, hän pyörittää nykyään kapakkaa nimeltä Adrians, koska Adrian on menehtynyt. Ja hän on vähän niin kuin yksin. Hän pyörittää sitä kapakkaa ja on siellä isäntänä. Kertoo erilaisia tarinoita asiakkaille nyrkkeilymaailmasta. Samaan aikaan raskaansarjan maailmanmestari Mason The Line Dixon, jota esittää Antonio Tarver, hän on vähän niin kuin uskottavaa vastustajaa vailla. Hän hakkaa niin sanotusti tomaattikannuja tuolla noin, että kukaan ei pidä niitä oikeina nyrkkeilijöinä, joten se hänestä. Samaan aikaan sitten Rockin poika toimii ilmeisesti Wall Streetillä ja yrittää tehdä omaa nimeä ilman, että Balboan nimi olisi missään vaiheessa mitenkään estänä hänen urallaan kautta avittamassa hänen uraa. Hän haluaa tehdä ihan omaa uraa siellä ja sen takia Rocky Balboalla ja pojalla on vähän huonokot välit. No, eräänä iltana tulee sitten urheiluohjelma, missä on tehty tietokonegrafiikalla, että jos vaikka Rocky Balboa ja Mason The Line Dixon kohtais, että miten siinä ottelussa oikeasti kävisi. No, siinä tietokonegrafiikka jutussa hän kävi niin, että Rocky Balboa meni ja voitti sen, joten sehän herätti sitten myöskin promoottoreissa kautta isossa yleisössä mielenkiinnon, että mitä helvettiä, että pitäisikö Rocky tuoda ihan piruttaen takaisin vielä 1 ottelun verran. Rocky läpäisee lääkärin testit ja ei siinä mitään. Aletaan taas kerran valmistautumaan otteluun ja siinä sitten tulee mieletön reenijakso ja sitten samalla Rocky sitten yrittää saada välejä kuntoon poikansa kanssa. Ei siinä. Kyseessä on aika perinteinen Rocky-tarina. Omasta mielestäni 3. paras Rocky on kyseessä. Sylvester Stallonella on todella hienosti ohjaus hallussa ja hän on onnistunut tekemään todella uskottavan tarinan tästä viimeisestä Rockista. Rocky Vitoinen, kun ei ollut likimainkaan uskottava, niin mä oon sitä mieltä, että tämä Rocky Kutonen oli oikeasti todella miellyttävä elokuva. Tykkäsin alusta loppuun asti. Omasta mielestäni tässä leffassa oli melkein parhaat nyrkkeilykohtaukset. Ne oli oikeasti teknisesti todella pätevästi tehty. Rockin liike oli tosi hieno, samoin kuin totta kai
Mason the Line Dixon, jota esittää siis Antonio Tarver. Jos ette tiedä kuka on Antonio Tarver, niin Antonio Tarver on ihan oikea nyrkkeilijä ja entinen kevyt raskaan sarjan maailmanmestari. Hänestä tuli todella kuuluisa nyrkkeilijä sen jälkeen, kun hän voitti voittamattomana pidetyn Roy Jones Juniorin tyrmäyksellä toisessa erässä. Joten mä sain itse kamppailulain ystävänä pidän tästä tosi paljon nimenomaan siitä, että tässä on se tekninen puoli, mitä siellä kehässä harrastetaan, on todella hienosti hallussa. Kaikki pääliikkeet ja kaikki, ihan kun ottaa osumia ja tämmöistä näin, oli todella hienosti tehty. Ja omasta mielestäni se, että kun Rocky alkoi antaa tälle nuoremmalle Mason the Line Dixonille takaisin, oli tehty tosi uskottavasti. Eli hän onnistuu satuttamaan häntä kylkeen, niin sen jälkeen se liike ei olekaan enää niin sujuvaa. Ja aletaankin suojosta laskemaan, niin pää aukeakin tosta sitten, kun sä alat suojaamaan kylkiä. Omasta mielestäni nyrkkeilyteknisesti ehkä paras Rocky, mutta ei tarinallisesti tämä ei ole kuitenkaan ihan sitä parasta. Mutta pidin kyllä, näyttely oli kaikin puolin siis todella uskottavaa ja hienosti tehty. Ja omasta mielestäni tämä loppu etenkin, kun tämä reenijakso alkaa siinä, niin se vanha porukka, kun on saatu kasaan ja mulle tulee oikeasti sillä että jes, että vittu kunnon meininki ja tunsi, että olin yksi niistä kulmamiehistä siellä. Mä annan tähtiä tälle 4 kappaletta, helpot sellaiset. Jos tähän olisi saatu vielä pikkasen syvyyttä tuohon tarinaan lisää ja vähän koskettavuutta, niin tää olisi voinut helposti olla 4,5 tähden elokuva. Stallone, tiistai. Ja seuraavaan leffan kimppuun, joka olikin sitten vuonna 2008 ilmestynyt Rambo, tai paremmin Suomessa tunnettu Rambo 4. Ja tää on kanssa Sylvester Stallonen oma ohjaus, niin kuin tää edellinenkin Rocky Balboa. Käydäänpäs pikaisesti sitten juonen kimppuun. Rambo elelee hiljaisia eläkepäiviä tuolla Thaimaan ja Burman rajalla. Hän kalastelee siellä. Hän muun muassa metsästää käärmeitä, sitten hän kalastaa ja sitten hän tekee myöskin näitä jokiopasjuttuja. No hänen oven taakse sitten ilmestyy lauma puunhalajia ja muita epämääräisiä hipin retkuleita, jotka haluaa mennä tonne Myanmariin viemään vähän elintarvikkeita, lääkkeitä sun muita, koska Myanmarissa on todella paha sisällissota päällä, niin ne ajattelee, että tää rauhan meiningillä, kun he menee sinne, niin he pystyvät avittamaan ja muuttamaan asioita. Rambohan niitä yrittää vähän niin kuin varoitella, että älkää menkö sinne, mutta hipin retkuleet, ne haluaa vaan sinne mennä. Joten Rambo sitten päättää, että selvä, mä heitän teet sinne ihan rajalle ja saatte sitten sieltä itse hoitaa sinne, mihin te haluatte mennä. Hän hoitaa ne sitten sinne ja lähtee takaisin Taimaalle hilluun. Paria viikkoa myöhemmin selviää, että nämä hipin ketkulat ovat jääneet sitten vähän niin kuin panttivangeiksi sinne ja porukka on palkannut sitten eliittisotilaita hakemaan heidät pois. Rambo sitten vie nämä eliittisotilaat sinne samaan paikkaan, mihin ne hipit tiputettiin ja haluaa vähän niin kuin lähteä niiden mukaan, mutta ne eliittisotilaat ovat vähän niin kuin sitä mieltä, että he ei vanhuksen apua tarvi. Mutta Rambo lähtee kuitenkin niiden perään silleen, että he eivät sitä huomaa. Pian alkaa selviä, että ei nämä eliittisotilaat kyllä ole alkuunkaan tietoisia, että missä maassa ne tällä hetkellä pyörii, mitä siellä kuuluu tehdä, miten siellä kuuluu hiipiä sun muuta. Ja huomaa, että ne on täysin kusessa siellä. Joten Rambo alkaa avittaa niitä ja alkaa ihan käsittämätön verilöyly. Joten eiköhän se juoni ollut aika pikaisesti tälleen käyty läpi. Mikä elokuva. Mä kattelin nyt pitkästä aikaa, mä kattelin tämän pitemmän version. Mulla on tää extended cut tässä. Parempi versiohan se ei ole missään nimessä, vaan tää alkuperäinen on paljon parempi versio, koska se on paljon verisempi. Stallone teki aikanaan 2 eri versioa tästä, missä oli kuvattu vähemmän verta ja enemmän verta ihan vaan sen vuoksi, että jos käy niin, että tämä täysin verinen versio tullaan dumppaamaan, niin hänellä on sitten toinen versio,
saman tilalle laittaa siihen, joka menee sitten taas ihan taatusti läpi. Mutta mitä tästä nyt pitäisi sanoa? Ensinnäkin omasta mielestäni tämä on toisiksi paras Rambo. Tämä on ihan ehdottomasti väkivaltaisin Rambo, ehdottomasti verisin Rambo ja ei tämä ehkä toiminnallisen Rambo ole, mutta sitten kun tämä toiminta lähtee, se sitten vittu lähtee. Että se ei niinku, tässä pistetään lasta, tässä tapetaan lapsia, naisia, ihan niinku, tässä ei ole minkäännäköistä moraalia tässä elokuvassa. Ja tässä yritetään tosi paljon alleviivata sitä, että miten perseestä se Myanmar kautta Burma-meininki oikeasti on. Elokuvan sanomahan on hyvin selvä. Stallone yrittää lyödä meitä ihan kunnolla naamaan sillä, että miten vitun tekopyhää tämä meidän länsimaalainen meininki on. Että kun me kauheasti puhutaan sananvapaudesta ja ihmisoikeuksista, niin Stallone yrittää nyt tässä sanoa, että jos te oikeasti välitätte vittuukaan ihmisoikeuksista, niin mikä helvetin takia te ette hoida Myanmaria kautta Burmaa pois alta. Se olisi aika helppo länsimaalaisille loppujen lopuksi. Ongelmaksi nyt muodostuu taatusti siitä, että Myanmar on maana sellainen näin, että siellä ei löydy mitään luonnonvaroja, millä sitä pystyy sitä itse sotaa kautta vallotusta sitten myöskään rahoittamaan. Ja jollain tavalla myöskin se kansa pitäisi pitää leivän syrjässä kiinni. Niin jos maalla kerran ei ole mitään luonnonvaroja, niin millä vitulla sä sitten tämän homman niin kuin teet? Toisaalta on silti sitä mieltä, että vittu se sotilasjunta pitäisi ihan aidosti sieltä nyt käydä pikaisesti nyt kaatamassa pois. Ei toi meininki voi jatkua enää noin, että jumalauta rauhassa käveleviä buddhia pistetään lihoiksi ihan vaan sen takia, että heille ei maistu se uskonto. Tää on niin vitun käsittämätöntä se tilanne, mikä siellä on. Ja mä vetoon vaikka vittu kaikkiin länsimaalaisiin sotilasporukoihin, että vittu käykää nyt vittu pistään sen sotilasjunta nyt kuriin. Ei tää voi jatkua enää pitkään. Näin vuodesta toiseen me kuullaan, miten helvetin paljon ihmisoikeuksia siellä maassa rikotaan. Joten mitäs muuta tästä nyt pitäisi sanoa? No, ketään muita tunnettuja näyttelijöitä ei tässä varsinaisesti ole. Mutta omasta mielestäni tämä on oikeasti todella pätevä elokuva ja ihan ylivoimaisesti väkivaltaisin Rambo-elokuva ja myöskin verisin Rambo-elokuva ja taatusti graafisin Rambo-elokuva. Joten tähdet tulee nyt tässä. Tähtiä mä annan tälle 4,5 kappaletta. Helpot sellaiset. Olisin vähän jopa 5 miettinyt, mutta ei tää kyllä nyt ihan pääse tohon 1 tasolle, joka on omasta mielestäni se kaikkien aikojen klassikko. Stallone, tiistai. Ja vuonna 2010 Sylvester Stallone esitteli tämän uusimman franchise-tuotteensa eli The Expendables, jonka hän myöskin ohjasi sitten itse. Todella miellyttävää nähdä, että Stallonelle on nuo ohjaustyöt taas alkanut maistumaan. Käydäänpäs pikaisesti juonen kimppuun. Eli tämä Expendables-porukka koostuu sellaisesta erikoisista sotilaista. Tämä on niinku ammattisotilaita täynnä. Ja semmonen, he tekee kaikille epämääräisille valtiotahoille tekee sitten erilaisia palkkakeikkoja. Ja CIAsta otetaan sitten yhteyttä. Church-niminen tyyppi, jota sitten esittää Bruce Willis, ottaa heihin yhteyttä, että täytyisi käydä tuolla kuvitteellisessa maassa nimeltä Vilena, jossa sitten Garza-niminen diktaattori on ottanut vallan ja se pitäisi saada pois päiviltä. No Sylvester Stallone hän menee sitten Sylvester Stallonen hahmon nimi on Barney Ross. Ja hän lähtee sinne sitten Lee Christmasin kanssa, jota esittää Jason Statham. He menee käymään siellä vähän niin kuin, että hoitaa sen kaksinton koko paskan pois alta. Kunnes ne sitten huomaakin, että hommassa on vähän enemmän jujua siellä, että todellinen kohde ei olekaan se Garza, vaan todellinen kohde on sitten Eric Robertsin esittämä James Monroe, joka on entinen CIA:n agentti, joka on kääntänyt puolia ja alkanut vallottamaan niin sanotusti Etelä-Amerikan maita huumekauppojen tarkoituksessa. Ja niin, ne huomaa sen pian ja sen jälkeen hommat alkaa menee vähän vituiksi ja sitten hän kerää sen vanhan porukan kasaan. Samalla ne huomaa, että eräs vanhan
porukan jäseneistä eli Gunnar Jensen, jota esittää Dolph Lundgren. Hän on vähän niin kuin vaihtanut puolia. Kuunnelkaa taas tätä. Mä vähän kerron tässä vähän näyttelijälistaa. Sylvester Stallone, Jason Statham, Jet Li, Dolph Lundgren, Eric Roberts, Randy Couture, Steve Austin, Gary Daniels, Terry Crews, Mickey Rourke ja Arnold Schwarzenegger ja Bruce Willis. Tällainen porukka tähdittää tätä elokuvaa. Ja Spy Kidsissä, kun mä puhuin, että oli todella loistava castingi ja elokuva meni perseelle, niin tää elokuva on siis tämmöisellä castingilla, niin tää elokuva siis oli aivan niin kuin se pitää mennä. Eli tää oli just semmonen, mitä mä tältä vähän niin kuin odotin. Tää elokuvahan on vähän niin kuin sellainen eräänlainen märkä uni, niin kuin meille 80-luvun lapsille, niin kuin minä ja Ville. Joskus aikanaan paljonkin keskusteltiin ja mehusteltiin ajatuksella, että miettikää nyt, että jos syltty Bruce Willis ja Arska saataisiin samaan leffaan, niin ai. No tää leffahan on sitten semmonen, että tässä on yhdistetty sitä 80-luvun toimintatähteä ja sitten 90-luvun lopun toimintatähteä ja 2000-luvun alun toimintatähtiä. Ja nämä on tungettu kaikki sitten samaan leffaan. Ja omasta mielestäni niillä on saatu ihan mielettömän hyvä buuki päälle ja ne heittää hyvää läppää ja sitten tässä on todella hienoja toimintakohtauksia, jotka ei ole tiedätkö, vedetty liian yli. Että tämän vielä pystyy uskomaan. Tässä ei esimerkiksi liidellä tai heitellä mitään voltteja tai mitään tämmöisiä, mitä meikäläinen ei pysty sietämään, vaan on pysytty sillä vanhan liiton toimintaelokuvassa. Esimerkiksi lopputappelu oli ihan helvetin hyvä. Mä tykkään. Oli kyllä todella loistava. Eric Roberts oli omasta mielestäni pitkästä aikaa todella piristävä nähdä häntä niin kuin valkokankaalla ja etenkin, että kun hän näyttelee vitun hienosti pahiksia, niin pidän hänestä, hän on tosi karismaukko. Mitäs muuta tästä pitäisi nyt mainita? No, elokuvahan maksoi 80 miljoonaa ja teki takaisin 275 miljoonaa, joten on ilmiselvää, että tälle on tulossa jatko-osa. Expendablesille annetaan nyt arvosanat ja mä lyön 4 tähteä. Jotain pientä tästä vähän vielä puuttuu, mutta se pieni mikä tästä puuttuu, niin se on sitten myöskin lisätty tuohon 2. Stallone, tiistai. Seuraava leffa on sitten vuodelta 2012 ja Bullet to the Head. Kyseisen leffan hän ohjasi mies nimeltään Walter Hill. Hän on mun yksi lempiohjaajia ja häneltä mä suosittelen sellaista elokuvaa kuin 48 tuntia. Todella loistava klassikko kyseessä, joten katsokaa se. Yes. Käydään sitten pikaisesti juoni läpi. Elokuvan tapahtumat sijoittuu New Orleansiin ja hypätäänkin aika pian 2 palkkamurhaajan kelkkaan. James Bonomo, jota esittää siis Sylvester Stallone, ja John Seda esittää Louis Blanchardia. He ovat sitten palkkamurhaajia ja erään tehtävän aikana sitten tämä John Sedan esittämä Louis Blanchard kuolee. Ja samalla kaupunkiin saapuu kyttä nimeltä Taylor Kwon. Hän on semmoinen aasialaistaustainen näin ja hän saapuu sinne ja hänen pari on kuollut kans vähän samantyylisessä murhassa, mitä kuoli tämä palkkamurhaaja. Erilaisten sattumien kautta sitten tämä syltyn esittämä James Bonomo ja sitten tämä Taylor Kwon lyö sitten hyntyt yhteen ja aletaan selvittämään tätä vyyhtiä, mitä siellä New Orleansissa on meneillään. Aika pian saadaan selville, että Christian Slaterin esittävä Marcus Baptiste on semmoinen kunnon nilkki asianajaja, joka toimii sellaisille kunnon mulkerorikollisille. He ovat vähän niin kuin sen homman takana. He on palkanneet semmoisen äijän kuin Keegan, joka on semmoinen muskelimies, joka hoitaa kaikki mafian tällaiset niin kuin likaset työt. Niin hän on vähän niin kuin niiden murhien takana. Sitä Keegania esittää sitten semmoinen mies kuin Jason Momoa. Hänestä on tullut iso tähti sen jälkeen, kun Game of Thronesista tuli noin iso
sarja. Hän oli yksi niistä. Hän oli ensimmäisessä kaudessa oli mukana ja aikamoinen. Antoi myöskin tuolle sarjalle ensimmäisellä kaudella myöskin kasvot. Ja semmoisen kunnon barbaarisen olemuksen. Kuten sanoin, tämä on Walter Hillin ohjaama ja se muuten näkyy. Bluesi raikaa, helvetin hyvä bluesi meinaan. Tässä on todella hienot musiikit. Korostaa tätä elokuvaa ja etenkin tätä New Orleansia. Tykkään todella paljon sitä musiikista, että miten musiikkeja on käytetty hyödyksen tässä elokuvassa. Myöskin Walter Hill on sellainen ohjaaja, että hän ei tykkää esimerkiksi liikaa kikkailla toimintakohtauksilla, vaan hän tuo tätä vanhan liiton meininkiä, missä voima, lihakset, adrenaliini pauhaa ja sitten se on pidetty mahdollisimman simppelinä. Esimerkiksi voin sanoa, että lopputappelun kirvestappelu on oikeasti todella pätevä. Tykkäsin ihan sikana ja tuli mieleen oikeasti 80-luvun kunnon vääntöelokuvat. Ja ei voi liikaa mainita, että niitä juttuja tehdään tänä päivänä todella vähän. Ja olen sitä mieltä, että pitäisi tehdä paljon enemmänkin niitä kohtauksia, missä sitten niin kuin vaan pidetty mahdollisimman minimaalisena eikä lähdetty kikkailemaan esimerkiksi vaikka volttien kanssa, mitä meikäläinen vihaa yli kaiken. Sylvester Stallone näyttelee omasta mielestäni tässä hienosti ja on muuten laittanut sitten todella isoon kuntoon itsensä. Ottaa huomioon, että tämä on 2012 tehty, niin Sylty on tässä joku 66-vuotias, kun hän on näytellyt tässä ja todella ison kuosin on itsensä laittanut. Siitä pisteet Syltylle ja muutenkin hän näyttelee hyvin. Hän on vähän sellainen ei kerro itsestänsä liikaa. Ja muutenkin tämän Taylor Gwonin ja James Bonoman, eli tämän Sylvester Stallonen, ja itse asiassa Taylor Gwonia esittää tämä Shang Kang. Ei äkkiseltä tule mieleen, mitä elokuvia mä voisin häneltä mainita, mutta tuttu naama on kuitenkin kyseessä. Heillä toimii myöskin kemiat omasta mielestäni tosi hienosti ja ei tää niitä parhaita Buddy-elokuvia ole, mutta omasta mielestäni kuitenkin viime vuosien, kun ottaa huomioon, että viime vuosina niin kuin ei kauhean hyviä toimintaelokuvia tullut, niin omasta mielestäni tosi piristävä ilmestys oli. Joten kyllä mä voisin antaa arvosanat ehdottomasti tästä. Ja arvosanoja, mä ajattelin, että tähtiä mä lyön tälle 3,5 kappaletta. Helpot sellaiset, harkitsin jopa 4, mutta joku pikku juttu tästä nyt vähän puuttuu, mutta kuten sanoin, tää 80-luvun toiminnan korostus ja muutenkin se hengen korostus ja musiikkien käyttö etenkin tässä elokuvassa oli todella esimerkillistä. Stallone, tiistai. Ja 2012 sitten tämä jatko-osa viimeinkin ilmestyi. Ja kyseisen leffan hän ohjasi semmoinen mies kuin Simon West. Mies on ohjannut muun muassa semmoisen loistavan elokuvan kuin Con Air, jota tähdittää semmoinen herra kuin Nicolas Cage. Käydään pikaisesti juonin läpi. Barney Ross, eli tämä Sylvester Stallonen esittämä hahmo. Hän on velkaa Church-nimiselle hahmolle aika isosti, jota esittää sitten Bruce Willis. Jotta niistä veloista päästään eroon, hänen pitää tehdä uusi tehtävä. Ja tehtävä on sellainen näin, että lentokone on tippunut johonkin. Mulle ei ikinä selvinnyt, mä en ilmeisesti tarpeeksi tarkkaan seurannut, mutta johonkin se lentokone oli tippunut ja siellä lentokoneessa sattuu olemaan helvetin salaisia tietoja siitä, tai karttoja siitä, että missä löytyy kaivoksia, mistä pystyy louhiin uraania. No totta kai, kun he päätyvät sitten sinne sitä tietoa hakemaan pois, he saa sen tiedon jo käsiin, niin ilmestyykin jo terroristi paikalle. Villain-nimisen terroristiporukan kanssa. Ja sitä Villainia sitten esittää Jean-Claude Van Damme, joka on aivan uskomattoman loistava tässä elokuvassa. Samalla he murhaavat uuden jäsenen nimeltä Billy the Kid, jota esittää sitten Liam Hemsworth. Ja kostohän on sitten
valmis siinä. Mun mielestä Expendables 1 oli jo helvetin hyvä elokuva, mutta tämä 2 on vielä astetta parempi. Tässä on yhdistelty vähän niin kuin 90-luvun toimintaa ja 80-luvun toimintaa. Kuitenkaan ei olla lähdetty tähän nykyaikaiseen hömpötykseen, eli heitetään voltteja sun muuta. Käydään siellä rajalla osittain, mutta onneksi ne voltit on jätetty pois ja mä nautin tästä elokuvasta ihan alusta loppuun. Tässä on ihan käsittämättömän hyviä toimintakohtauksia. Tässä on aika paljon verta, mutta harmi kyllä, ne on vähän niin kuin digitaalisesti tehty. Tää leffa siis tähän on saatu varmasti kaikki isommat 80-luvun toimintatähdet. Tässä näyttelee Arnold Schwarzenegger, Sylvester Stallone, Chuck Norris, Jean-Claude Van Damme, Dolph Lundgren. Kaikki! Ja omasta mielestäni Expendables 2 on ihan ylivoimaisesti paras Expendables-elokuva. Jotain miinuksia pitäisi hakea. No, alkaen hänen Hector-nimistä hahmoa esitti semmonen mies kuin Scott Adkins, niin alun alkaen tämän elokuvan Hector-hahmo hän piti esittää Steven Seagal, mutta sitten siitä hommasta ei tullut mitään, koska Steven Seagalilla oli kyseisen leffan tuottajan kanssa aikamoista beefiä. Enkä ihmettele Steven Seagalista, sen verran hän on polttanut siltoja perässään. Toimintakohtaukset aivan mielettömän hienosti tehtyjä, siis ne oli oikein viimpan päälle niinku. Ja se näkyy kyllä tosiaan budjetista. Esimerkiksi semmoinen kohtaus, missä lentokoneella mennään sinne tunneliin sisään, niin se oli kyllä, se oli kyllä jotain mitä ei niinku äkkisiltä pysty selittämään. Mutta elokuva oli muuten kaikin puolin tosi sujuva, hyviä näyttelysuorituksia. Miinuksena täytyy sanoa, että ei ihan joka kohtaukseen tarvi laittaa noita one-linereita. Tässä meinaan heitetään niitä ihan vitusti koko ajan. Jos ne olisi saatu karsittua vähän minimiin ja tuotu vähän vakavuutta tähän elokuvaan, niin mä olisin voinut antaa tälle jopa 4,5 tähteä. Ei äkkisilteen tuu mieleen Hollywood-elokuvia, jotka ovat tehty näin hienosti ja näin hyvällä hengellä, ja se henki oikeasti tuntuu katsoja saasti, että Herran Jumala, neillä on ollut hauskaa. Joten 4 tähteä. Kiitos. Loistava elokuva. Suosittelen kaikille. Stallone, tiistai. Ja siirrytään seuraavaan leffaan, joka on vuonna 2013 valmistunut Escape Plan. Ja tämähän on sitten tämä kuuluisa elokuva, missä sitten ensimmäisen kerran ihan virallisesti yhdisteltiin tämä Schwarzenegger ja Sylvester Stallone. Kumpikin oli aikansa niitä kovimpia toimintatähtiä, joten todella hienoa nähdä ne yhdessä. Kyseisen leffan hän ohjasi Mikael Hofström, ruotsalainen ohjaaja, joka on ohjannut sellaisen omasta mielestäni ihan ok kauhuelokuvan nimeltä 1408. Käydään sitten juonen kimppuun. Sylvester Stallone esittää Ray Breslin nimistä äijää, jolla on semmoinen vähän erikoinen lafka. He soluttautuu vankiloihin ja sieltä hän sitten karkaa pois ja näyttääkseen sitten sille vankilan johtajalle ja sitä vankilan pyörittäjille, että miten haavoittavainen heidän vankila on. Ja sitten samalla he tekee sitten vähän niin kuin eräänlaista bisnestä, sitä myy vähän palveluita ja sun muita. Sitten siihen samaan porukkaan kuuluu tämä Vincent D'Onofrion esittävä Lester Clark. Hän saa sitten tommosen todella salaisen tehtävän, mihin sitten Ray Breslin laitetaan kans mukaan. Eli häneltä lähtee vähän niin kuin taju ja sitten hän erää tommoista todella mysteeristä vankilasta, mikä on lasikoppeja täynnä ja näyttää siltä, että pakeneminen sieltä on aika mahdotonta. Ja huomataankin sitten pian, että häntä ei edes tunneta siellä vankilassa, että hän on ihan täysin toisella nimellä. Esimerkiksi turvakoodit, millä hän yleensä pääsisi noita vankilasta pois, ne ei ole edes käytössä millään tavalla. Sitä vankilaa johtaa semmoinen mies kuin Hobbs ja häntä esittää Jim Caviezel. Jim Caviezel on muuten tuosta Passion of the Christista, eli näyttelee itse Jesseä siinä.
pian sitten alkaakin selviämään, että kyseessä on vähän erikoisempi vankila, joka toimii laivassa. Ja hänen Ray Breslinin pitää vähän niin kuin selvittää, että missä se laiva on. Avuksen hän saa sitten Arnold Schwarzeneggerin esittämän Rottmeierin. Ja siinä sitten aletaan sitä pakoa suunnittelemaan ja huomataan, että eristyssellien kautta se pako on sitten mahdollista. Kyseessä on aika perinteinen leffa sitten kuitenkin. Perinteinen vankilafilmi, sanotaan näin. On tiettyjä tappeluita, jos tarvii jotain palveluita ja on esimerkiksi Rottmeier on just tämmöinen äijä, mitä siis Arnold Schwarzenegger esittää, että hän hoitaa sitten mitä sä vaan tarvit. Hän niin kuin hoitaa sinne vankilaan ne. Ja sitten on tietenkin löytyy se kovis. Kovis aina löytyy sieltä ja sitten myöskin nämä eristyssellit, että ne niin kuin, siinä korostetaan aika paljon, miten perseestä toi eristyssellimeininki on, että sä et oikeasti halua sinne joutua. Elokuva oli ihan täyttä neljän tähden matskua siihen asti, kunnes tuli sitten se loppu. Voin sitten loppupuoliskosta sanoa, että omasta mielestäni ne tulituskohtaukset ja tuliaseella leikkimiset, mitä siinä sitten tuli, että saatiin aseita käyttöön, niin mun mielestä se ei sovinut siihen. Se pako olisi pitänyt järjestää silleen näin, että se olisi tullut sitten kaikille vankilajohtoon myöten, olisi tullut todella yllätyksenä, että ne on vaan karannut sieltä. Että se oli vähän liikaa katsojille selvitettiin asioita. Mutta elokuva oli muuten ihan pätevä ja viihdyin kyseisen leffan parissa. Mun mielestä se oli hienosti kuvattu ja etenkin se vankila oli kyllä todella erikoinen, kun niitä oli tosiaan niitä lasikoppeja täynnä siellä. Ja muutama todella kyrpä vanginvartijakin tässä löytyi, jossa yhtä vanginvartijaa muistaakseni näytteli Vinnie Jones. Ja olihan tässä nyt muitakin tunnettuja kasvoja, kuten mä mainitsin Vincent D'Onofrio, ja samaan tiimiin myöskin kuului räppäri nimeltä 50 Cent. Hän näyttelee semmoista Hush-nimistä tyyppiä. Mutta ei siinä, annetaan tähdet ja tähtiä mä lyön tälle kolme kappaletta. Kuitenkin aika perusvankila elokuvasta on kysymys, mutta kuten mä sanoin, 2/3 tästä elokuvasta on oikeasti todella pätevää, jopa 4 tähden materiaalia, mutta siitä se lähtee sitten pikkuhiljaa tippumaan. Ja Stallone, tiistai. vuonna 2013 valmistui elokuva nimeltä Krutke Match. Suomessa sai myöskin nimekseen Legendat kehässä. Kyseisen leffan hän ohjasi semmoinen mies kuin Peter Seagal, joka sitten on ohjannut aikoinaan sellaisen crazy-komedian kuin Mies ja alaston ase 33 1/3, joten mä suosittelen teille sitä häneltä. Sylvester Stallone esittää Henry Razor Sharpia, joka on entinen keskisarjan maailmanmestari nyrkkeilyssä. Ja Robert De Niro esittää Billy the Kid McDonnania, joka on hänen vähän sellainen arkkivihollinen. He ovat otelleet 2 kertaa, josta kumpikin on voittanut 1 ottelun. Ja 3. ottelua ei ikinä sitten toteutettu. Eränä iltana sitten Henry Razor Sharpin ulko-ovelle ilmestyy managerin nimeltä Dante Slate Jr., jota esittää sitten Kevin Hart. Hän tarjoaa Sharpille, joka on vähän niin kuin persaukinen, hänellä ei kauheasti rahaa ole. Hän tarjoaa silloin sitä sopimusta, että kun tulossa uusi peli, niin tarvitaan siihen grafiikat ja se tarkoittaa silloin sitä, että hänen pitää tulla paikalle, pukea semmoinen vihreä puku päälle ja sitten otetaan hänen oikeat nyrkkeilyliikkeet talteen. No sinne samaan tilaan sitten eksy sitten tämä Robert De Niron esittävä Billy McDonnen ja siitähän niillä sitten syntyy sitten ihan kunnon mylläkkä siellä. Ja sitten managerit tietenkin kuvaa sen mylläkän ja lyö sen YouTubeen, josta muutamassa minuutissa katsojia löytyykin sitten miljoonia. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että se tarkoittaa myöskin isoja rahoja, joten siinähän aletaan sitten vääntämään tätä 3. ottelua. Juoniin sitten tulee mukaan myös tämän Sharpin entinen tyttöystävä Sally, jota esittää Kim Basinger. Hän yrittää saada tätä Sharpia takaisin, koska hän katuu kaikkea
mitä menneisyydessä tapahtuu. Menneisyydessä tapahtui sellaista, että tämä Sally meni ja paneksi tämän Billy McDonaldin kanssa ja siitä sitten syntyi lapsi. Ja sen takia vähän niin kuin Kim Basingerin Sallyllä ja sitten tällä Sylvester Stallonein Sharpilla on välit niin kuin huonot. Ja siinä sitten aletaankin sitten pikkuhiljaa valmistautumaan tähän itse otteluun. Kumpikin alkaa reenaamaan omilla tahoillaan omalla porukan kanssa. Ja samalla sitten yritetään saada ihmissuhteita siinä kuntoon. Ensinnäkin täytyy sanoa, että mä arvelin, että tämä on ihan täysin syltynprokkis. Niin ei ole. Tämä on itse asiassa Robert De Niron idea ollut ihan täysin, että ne on joutunut ihan tosissaan syltyn puhun mukaan tähän elokuvaan. Ja sillä ne on saatu, että syltyllä on maksettu ihan oikeasti ihan helvetisti rahaa. Onhan tämä nyt vähän niin kuin absurdia. Ensinnäkin tässä niin kuin, sä katot vähän niin kuin Rockia ja sitten sä katot vähän niin kuin Jake LaMotta elämästä kertova elokuva kuin Raivohärkää. Ja niin kuin kaksi legendaarisinta ehkä ja ikonisinta nyrkkeilyhahmoa tai nyrkkeilyelokuvaa yhdistetään tässä. Ja antaa vähän niin kuin, ja sitten tehdään semmoinen komedia. Et sä voi katsoa tätä elokuvaa silleen, että hetkonen, tää on Rocky ja toi on toi Jake LaMotta. Se jotenkin liikaa tätä leffaa varjostaa nämä piirteet. Mutta muuten tää leffa on yllättävän hauska. Siis tää Robert De Niro heittää niin törkeät läppää koko ajan tässä ja se on oikein kunnon siis mulkku. Mutta tämän leffan tarkoitushan on kuitenkin silleen, että sitä mulkkuudesta pitää pikkuhiljaa alkaa kasvaa ulos ja myöskin tämä Sylvester Stallonen sitten Henry Sharpin, kun hän on vähän sellainen sisäänpäin kääntynyt, hän alkaa sitten myöskin olemaan paljon avoimempia asioiden kanssa. Tämä on semmoinen, että kumpikin alkaa pikkuhiljaa kasvaa tämän elokuvan myöteen ihmisenä ja sitten se kasvu sitten huipentuu siihen itse otteluun, missä sitten myöskin kumpikin tekee oikeasti reiluja asioita toisilleen. Kyllä mä tätä elokuvaa voin suositella ihan kaikille, etenkin tällaisten niin kuin hyvän tuulisten komedioiden ystävillä. Itse mun mielestä viihdyin tämän elokuvan parissa, ei ollut mitään ongelmia. Muutamassa kerran kohdasta tuli hymähdettyä, mutta kuten sanoin, tätä elokuvaa varjostaa vähän liikaa Rockin varjo ja myöskin kuin Raivohärän varjo. Ja ne asiat painaa vähän liikaa tässä elokuvassa, joten lyödään tähdet kehiin ja tähtiä mä lyön tällä elokuvalle 2,5 kappaletta. Olisin voinut antaa 3 tähteä, mutta kuten mä sanoin, jos sulla on Rockin leima vähän niin kuin siinä päällä ja kuin Raivohärän leima, niin ne vähän liikaa painaa tässä elokuvassa. Stallone, tiistai. Joten me siirrytään sitten seuraavaan leffaan, joka on 2014 valmistunut Expendables 3. Kyseisen leffan hän ohjasi mies nimeltä Patrick Hughes. Hän on ohjannut sellaisen leffan kuin Red Hill. Sitä mä teille suosittelen. Käydään pikaisesti juoni. Eli tämä Barney ja Sylvester Stallonen esittämä Barney Ross kumppaneineen käy pelastamassa semmoisen miehen kuin Doc. Sitä esittää Wesley Snipes. Ja siinä sitten samalla kun hänet on pelastettu, niin lento jatkuukin ihan suorilta tein Somaliaan, mistä sitten pitää pidättää salainen asekauppias. Ja pian selviää, että se salainen asekauppias onkin Stonebanks-niminen tyyppi, jota esittää Mel Gibson. Ja hän on sitten entinen Expendable, jota niin kuin koko tämä sotilasporukka luuli, että hänet on tapettu, hänet on murhattu ja hän on kuollut ja se tulee vähän niin kuin yllätyksenä kaikille. Siinähän sitten aletaan metsästämään tätä Stonebanksia silleen, että Sylvester Stallonen esittämä Barney Ross jättää tämän vanhan porukan. Hän ei halua millään tavalla sotkea tätä vanhaa porukkaa tähän Stonebanksin touhuihin, koska hän pelkää, että sitä porukasta, mitä on tullut, hän on tullut liian henkilökohtaisesti liian hyviä ystäviä. Hän ei halua menettää heistä yhtä ainuttakaan. Ja siinä sitten käy niin, että aletaan sitten etsimään Kelsey Grammerin esittämän Donna Bonaparten kanssa.
aletaan etsimään sitten uutta porukkaa, joka on sitten täynnä näitä nuorempaa sukupolvea. Mitä ihmeellisimmistä kamppailulajeista ja mitä ihmeellisimmistä taidoista tunnettuja tyyppejä. Ne kerää semmoisen nuoremman porukan ja lähtee sitten metsästään tätä Stonebanksia. Jossain kohtaa homma menee sen verran vituiksi, että pitää se vanha porukka myöskin sitten ottaa mukaan. Expendables 1 hän oli jo aivan käsittämätön castingi ja Expendables 2 vielä parani castingi, niin kuunnelkaas tätä. Sylvester Stallone, Jason Statham, Dolph Lundgren, Harrison Fordi. Harrison Fordi muuten tuli tämän Bruce Williksen tilalle, kun Bruce Willis vähän hinnoitteli itsensä ulos tästä Expendables-sarjasta. Niin Harrison Ford tuli sitten tilalle ja omasta mielestäni Harrison Ford sopi siihen. Arnold Schwarzenegger, Mel Gibson, Wesley Snipes, Randy Couture, Terry Crews, Kelsey Grammer eli siis tää Fraser. Näyttelee muuten hyvin tässä. Mä olin ihan hämillään, että se oli näinkin hauska. Antonio Banderas, Victor Ortiz, joka on ihan oikea nyrkkeilijä. Iso tähti Jenkkilässä, etenkin tuossa latinoamerikkalaisissa maissa tai latinoamerikkalaisissa piireissä. Ronda Rousey, entinen naisten korsisarjan maailmanmestari, todella tunnettu nimi. Jet Li ja Robert Davi. Siinä on teillä tämmöistä niin kuin nimeä. Elokuvassa niin kuin castingi on kohdillaan. Ei ole millään tavalla siitä kiinni. Elokuvan ongelmaksi muodostuu se, että tämä on vähän liian kiltti. Tässä puuttuu varsinaisesti semmoiset ihan oikeasti graafiset kohtaukset. Tässä ei kiroilla mitään. Tässä on liikaa panostettu räjähdyksiin ja liikaa tehty elokuva, mikä sopii vähän liiankin hyvin tähän aikaan. Tässä jotain moottoripyörällä heitellään voltteja ja hypitään ja tehdään näitä ekstreme-juttuja. Ja omasta mielestäni tähän elokuvasarjaan se ei sovi. Kuten mä sanoin, mä vihaan kaiken maailman voltteja sun muita, niin tähän niitä sitten alettiin sitten tempoon mukaan. Ja alkoi jossain kohtaa niin kuin pännimään noi toimintakohtaukset. Ne on jotenkin liikaa tapahtuu kuvaruudulla, niin mä en siitä välitä. Että esimerkiksi vittu tyyliin räjäytetään koko talo ja siinä sitten hypitään 4 moottoripyörällä niin kuin eri suuntiin, niin oli vähän sillä että voi vittu. Toinen pettymys oli myöskin Mel Gibson. Vaikka hän näytteli tosi hyvin, mä pidin hänestä niin kuin hahmona tässä näin, mutta esimerkiksi lopputappelu oli täysin turha. Oli liian lyhyt, hänestä ei ollut oikein mitään varsinaista vaaraa, koska se Stallone oli taas itseänsä laittanut todella isoon kuntoon. Myöskin nämä junnut, jotka tässä oli, eli nyt Victor Ortiz ja Ronda Rousey, niistä huomaa, että ne on oikeita kamppailulajin edustajia, eikä heiltä puuttuu tämä näyttelykokemus ihan täysin ja se kyllä näkyy. On semmoista tosi tönkköä tekstiä. Mutta jos mä oikein ymmärsin, niin Stallone oli itse ollut kans myöhemmin sitä mieltä, että hänen olisi pitänyt vaan ihan rohkeasti tehdä paljon väkivaltaisempi tästä ja ihan suoraan jättää kaikki kiroilut sun muut siihen. Mutta elokuva oli kyllä, Expendables 3 on huonoin Expendable-elokuva, vaikka toi casting on aivan uskomaton. Niin, vaikka tässä on sujuvia toimintakohtauksia, mutta kuten mä oon aikaisemmin maininnut, niin mä en oikein pidä siitä, että jos toimintakohtaukset vedetään vähän liian överiksi. Ja tässä vähän niin kuin kävi niin. Joten mä haluaisin ne tähdet nyt antaa. Ja tähtiä tulee tällä elokuvalle 2 kappaletta. Harkitsin jossain vaiheessa 2,5 ja 3 tähdessä jossain kohtaa käytiin. Koska omasta mielestäni Wesley Snipes oli tässä oikeasti aika hyvä. Stallone, tiistai. Ja siirrytään eteenpäin. 2014 valmistui elokuva nimeltä Reach Me, jonka ohjasi mies nimeltä John Hersfeld. Kyseinen mies hän ohjasi semmoisen toimintatrillerin nimeltä 15 minuuttia, 15 minutes, jota tähditti Robert De Niro. Käydään juonen kimppuun. Reach Me on kirja, joka muuttaa ihmisten elämiä. Se on vähän silleen, että
ihmiset, jotka sitä on lukeneet, niin se muuttaa heidän elämän suunnan. He tajuaa mennä itsensä ja alkaa tekemään hyviä asioita. Mutta kukaan ei tiedä, kuka tämän kirjan on kirjoittanut. Joten sitten tämä Sylvester Stallonen esittämä Geralt, joka on taidemaalari, hän sitten palkkaa oman agenttinsa etsimään tämän kirjailijan. Joten mun puolesta juoni oli vähän niin kuin siinä. Joten puhutaan itse elokuvasta. Elokuva, älkää nyt käsittäkö väärin, että tämä olisi niin kuin tässä se juoni. Ei, tässä elokuvassa tapahtuu ihan vitusti yhtä aikaa. Mä laskeskelisin, että tämä olisi vähän semmoinen eräänlainen episodielokuva. Eli tässä on niin monta hahmoa, mitä aletaan seuraamaan. Esimerkiksi tässä seurataan semmoista Wolfie-nimistä hahmoa, jota esittää Thomas Jane. Hän on semmoinen helvetin väkivaltainen poliisi, joka onnistuu tyyli joka tehtävässä aina tappamaan jonkun. Ja aina sen tapporeissun jälkeen hän käy sitten Danny Aiellon esittämän Father Paulin juttu sillä aina kertomassa, että hän taas tappoi jonkun, ja sitten tämä Father Paul on vähän niin kuin sitä mieltä, että lopeta täällä ramppaamisen, koska mä alan olemaan kohta sun rikoskumppani. Esimerkiksi vaikka. Siis tässä on niin monta hahmoa, jossa niin kuin seurataan, ja jossain kohtaa sitten nämä tarinat vähän niin kuin yhdistyvät. Mä pidän episodielokuvista, jos ette hyvänä esimerkkinä sanoa vaikka niin kuin muita episodielokuvia. Esimerkiksi Magnolia oli sellainen elokuva, myöskin Boogie Nights oli sellainen elokuva, ja ehkä se kaikista paras episodielokuva omasta mielestäni Short Cuts, joka oli Robert Altmanin ohjaama todellinen mestariteos, kannattaa katsoa. Niin vähän samaa henkeä tämä elokuva on. Tässä on niin mielenkiintoisia hahmoja ja omasta mielestäni tämä on niinku draamakomedia enemmänkin, ja mun mielestä tämä yhdistää hienosti draamaa ja komediaa keskenään. Mun mielestä Thomas Janein hahmo, tämä Wolfie-hahmo on oikeasti vitu hauska. Se on ihan kunnon lännen meiningillä tehty semmoinen kunnon gringoukko, joka niinku ei välitä vittuakaan, mitä sen ympärillä tapahtuu. Vasta siinä vaiheessa, kun on vahinkoa saatu aikaiseksi, niin sitten alkaa kiinnostamaan. Elokuvan pohjimminen sanoma on kuitenkin sitten siinä, että vähän niin kuin hukassa olevia sieluja sitten yhdistetään. Ja loppusanoma on sitten kuitenkin, että rakkaus voittaa kaiken. Ja omasta mielestäni sanomaa aika selvästi tuodaan tässä esiin, eikä se ole liian alleviivaavaa, ja tykkäsin tosi paljon. Sylvester Stallone näyttelee hyvin. Hän näyttelee sitä taidemaalaria. Hän on vähän myöskin sellainen narsistinen ja ei oikein... Sanotaan näin, että hän on niin kuin tämän leffan ehkä kusipäisin hahmo. Ja hän näyttelee sitä hyvin. Hän aika kylmästi hoitaa asioita tässä. Mikään iso rooli hänelle ei ole. Leffa kestää sen vajaa 1,5 tuntia, niin jos sä alat yhdistämään semmoista 6-7 tarinaa, niin varmaan ymmärrätte, että näyttelijöille ei jää ihan hirveästi ruutuaikaa. Kyseisen leffan budjettihan oli 5 miljoonaa, ja se taisi olla tyyliin yhden ainoan viikonlopun tuolla Rapakon takana Ensi-illassa, ja teki ainoastaan $26 000 takaisin, joten kyseessä oli erittäin paha floppi. Mutta ei se aina kerro siitä, että onko elokuva hyvä vai paska. Omasta mielestäni tämä oli pätevä elokuva ja hyviä kohtauksia, hauskoja kohtauksia täynnä, joten annetaan ne tähdet sitten. Tähtiä tulee 3 kappaletta. Suosittelen sellaisten draamakomedioiden ystäville, hyvän tuulisten elokuvien ystäville. Sä katsot tämän elokuvan, et sä voi olla huonolla päällä enää. Tuossa tapahtuu niin paljon hyviä asioita, että väkisinkin alkaa tästä elokuvasta tykkää. Stallone, tiistai. Vuonna 2015 valmistui elokuvan nimeltä Creed. Kyseisen leffan hän ohjasi Ryan Coogler, joka on ohjannut muun muassa semmoisen elokuvan kuin Fruitvale Station, mutta isommin hän sitten pankin räjäytti elokuvalta nimeltä
Black Panther. Sillä se teki hänestä semmoisen supertähtileveli ohjaajan. Joten ei siinä. Käydään juoni sitten pikaisesti läpi. Adonis Johnson on levoton nuori mies. Hänen isä on semmoinen mies kuin Apollo Creed. Ja se on syntynyt vähän niin kuin avioliiton ulkopuolella. Apollo Creedin, hän on siis tietenkin kuollut, kun hän kuoli Rocky 4. Niin toi Apollo Creedin vaimo ottaa sitten tämän Adoniksen suojelukseen ja pian käykin ilmi, että tämä Adonis, kun hän saa tietää, että Apollo Creed on hänen faija, veri alkaa vetämään mukanaan sitten, että hän haluaa myös ryhtyä ammattiin nyrkkeilijäksi ja päättää sitten muuttaa Los Angelesista pois Philadelphiaan ja etsii sitten Rocky Balboan käsinsä ja alkaa sitten kosiskelee häntä vähän niin kuin, että Rocky alkaisi valmentamaan häntä. Sitten pikkuneuvottelujen jälkeen sitten tuleekin käymään niin, että Rocky alkaa häntä valmentamaan ja ensimmäisen ottelun voitettuaan Adonis, kun voittaa sen ensimmäisen ottelun tyrmäyksellä, myöskin media saa sitten selville sen, että Adonis Johnsonin nimi ei ole Johnson oikeastaan, vaan Adonis Creed. Ja sen jälkeen onkin semmoinen tilanne, että keskisarjan maailmanmestari Brady Ricky Conlan, hän on vähän semmoinen vähän mulkero äijä, että hän esimerkiksi lehdistötilaisuuksissa tykkää käydä vastustajien kimppuun. Ja niin tässäkin uuden ottelun alla hän käy sitten vastustajan kimppuun ja onnistuu hänen leukaluunsa murtamaan. Joten hän tarvii uuden vastustajan. Ja kaikki kun puhuu mediassa siitä, että Apollo Creediltä löytyy poika, he tarttuu sitten siihen ja tarjoaa sitten Adonis Creedille mestaruusottelua. Aletaan sitten valmistautua siihen mestaruusotteluun ja kesken sen treenikauden aikaa sitten Rockilla löydetään syöpä. Rocky on vähän niin kuin masiksissa, koska Adrian on kuollut ja Paul on kuollut ja hän on nähnyt mitä Adrianille kävi niiden syöpähoitojen kanssa, niin hän päättää kieltäytyä niistä syöpähoitoista. No, samalla sitten Adonis on sitä mieltä, että hänkään ei sitten reenaa itsensä sinne. Hän ei reenaile itsensä sinne mestaruusotteluun, jos ei Rocky ala hoitaa sitä syöpäänsä. Joten ne tekee sitten kaupat siitä, että Rocky menee syöpähoitoihin ja Adonis alkaa ihan tosissaan reenaamaan. Ja siinä sitten onkin, enää on vaan se viimeinen ottelu jäljellä. Ja puhutaan sitten itse elokuvasta. Elokuvahan sai myös Oscar-ehdokkuuksia muun muassa parhaasta kuvauksesta ja miessivuosasta. Oscar-ehdokkuudet räpsähti. Ja ihan ehdottomasti on sitä mieltä, että Sylvester Stallonelle olisi nyt viimeistään pitänyt se Oscar myöntää, se henkilökohtainen sellainen. Hän näyttelee meinaa Rockia tässä todella hienosti. Että sitä ikääntynyttä vanhaa Rockia, joka omasta mielestäni tämä Creed on todella hyvä jatko-osa tälle Rocky kutoselle ja jatkaa sitten niin kuin tätä omaa linjaa. Ja tätä Rocky-tarinaa, ja mun mielestä tämä tarina on tosi uskottavasti tehty. Mutta ehdottomasti tämän leffan suurin pääosa on nämä kuvaukset. Siis nämä kuvaukset, joita on aivan uskomatonta. Tässä tuntuu, että tämä kamera ei mene tämän leffan aikana ihan hirveän montaa kertaa pois päältä. Se tuntuu, että tämä kamera vaan menee ja tässä on todella pitkiä kohtauksia, missä kamera vaan seuraa. Yhdestä esimerkiksi se Adonis Creedin se ensimmäinen ottelu, missä hän ottelee, niin se on kuvattu silleen, että se näyttää oikeasti siltä, että se kamera ei mene koko sen ottelun aikana ollenkaan pois päältä. Mennään kulmiin, kuunnellaan neuvoja, tulee vekkiä kasvoihin sun muuta ja näyttää siltä, että kamera ei ole missään vaiheessa pois päältä. Todella hienosti kuvattu. Ja en yhtään ihmettele, että Ryan Coogleria pidetään tällä hetkellä sellaisena niin kuin, ehkä Hollywoodin sellaisena isoimpana ohjaajana.
tai siis semmoisena kovimpana ohjaajana. Leffahan on täynnä siis näitä nyrkkeilymaailman edustajia. Löytyy Bruce Bufferia, eli tää Let's get ready to rumble äijää löytyy tästä, ja sitten sitä Ricky Conlania esittää semmonen mies kuin Tony Bellew. Hän on ihan oikea nyrkkeilijä, hän on cruiserweight. Mä en tiedä mitä se on suomeksi, mutta se on kuitenkin, onko se nyt alempi raskassarja sitten. Niin hän on sen painoluokan ihan kiistaton kunkku ollut aikanaan. Hän menetti sen tittelinsä sellaiselle miehelle kuin Alexander Usyk, ja siihen hänen ura sitten myöskin päättyi. Sitten tekninen puoli, kun mä oon ne ihmiset, jotka tätä Apassilan asiaa katsonut, niin mä aika paljon kiinnitän huomioon siihen, että miten on esimerkiksi nyrkkeilykohtaukset teknisesti toteutettu, niin tässä on sitten ihan niinku, vittu ne on niinku todella pätevästi kuvattu ensinnäkin, ja sitten näkee myöskin tästä, niin siis tätä Apollo Creedin poika, eli Adonis Creedia esittää Michael B. Jordan. Hän on tämän Ryan Cooglerin näitä vakionäyttelijöitä. Ja hän näyttelee siis tosi hyvin, ja jos mä oikein ymmärsin, kun hän sai kuulla, että tämä Creed-projekti alkaa, hän alkoi todella paljon ennen sitä jo nyrkkeilyä reenaamaan, ja vittu mihin kuntoon hän on itsensä laittanut, ja hän ihan oikeasti, kun hän liikkuu siellä kehässä ja tekee kehässä niitä asioita, hän näyttää ihan oikealta nyrkkeilijältä. Ja tämä on kuvattu niin intensiivisesti, että tämä ei ole mitenkään semmoista nopeata leikkausta, vaan tullaan tiedätkö, vaikka todella kaukaa sen kameran kanssa sinne kehän keskelle, ja sitten se kameramies alkaa pyöriä niin kuin sen keskellä sitä ottelua. Kuten mä sanoin, kuvaukset on ihan omaa luokkaansa, ei tule äkkisilteen mieleen, että ehkä Revenant ja Nicolas Winding Refnin ohjaama Drive pääsee lähelle näitä kuvauksia. Todella pätevä kuvaus, ja mun mielestä kuvaus olisi ihan ehdottomasti pitänyt mennä, Oscari olisi pitänyt mennä tälle Creedille. Kuten sanoin, kyseessä on oikeasti todella pätevä elokuva ja jatkaa hienosti tätä Rocky-tarinaa. Ja mulla ei ole oikeastaan mitään pahaa sanottavaa. Ainoa semmoinen isompi miinus, mikä tästä jäi vähän niin kuin puuttumaan, oli semmoinen ultimaattinen training montage. Se jäi vähän niin kuin puuttuun. Tässä koko ajan vähän niin kuin reenailtiin ja samalla vähän draamaa luotiin, niin se jäi vähän sen draaman alle sen niiden reenijutut. Joten se olisi tarvinnut tämä elokuva ihan ehdottomasti semmoisen 10-minuuttisen pätkän, missä näytetään ihan tosissaan, miten tämä jätkä reenaa. Ja olisi Bill Contin musiikit samalla vähän pauhannut menemään siinä. Valitettavasti se puuttui, joten se on vähän semmoinen pieni miinus, joten kyllä se näkyy sitten näissä arvosanoissa myöskin. Tähtiä mä haluan antaa nyt sitten, joten tähtiä tulee 4 kappaletta. Jos tässä olisi ollut tämä training montage, niin tää olisi ollut helposti 4,5 tähden elokuva, mutta nyt saa 4 tähteä riittää, ja todella pätevä elokuva kyseessä, joten katsokaa hyvät ihmiset se. Stallone, tiistai. Guardian of the Galaxy Vol 2, joka valmistui 2017. Kyseisen leffan hän ohjasi mies nimeltä James Gunn, ja häneltä mä suosittelen tämmöistä eräänlaista muka-supersankarielokuvaa nimeltä Super, joka on itse asiassa omasta mielestäni pätevämpi versio Kick-Assista, joten sitä mä teille suosittelen. Käydään juonin kimppuun, tai ainakin sen verran, mitä mä tästä ymmärsin. Ihmiset, jotka mut tuntee ja tätä ohjelmaa on kattoneet, ne varmasti tietää, että mä en voi sietää Marvelin elokuvia. Joten tää on mun ainoa kosketus tähän Guardian of the Galaxy-sarjaan, just tää 2. osa. Ja mä en oo tätä edellistä osaa nähnyt, joten koitetaan nyt käydä jotenkin tää juoni läpi. Tää alkaa jotenkin semmoisella kohtauksella, että ne menee johonkin paikkaan, missä tää pesukarhu, eli tää Bradley Cooperin Rocket, on varastellut jotain akkuja, ja sitten ne lähtee helvetimoiselle karkumatkalle siitä, että ne tyypit lähtee niiden perään. Jossain kohtaa sitten selviää, että ilmeisesti Chris Prattin esittävä Peter Quillin faija nimeltä Ego ilmestyy sinne paikalle, ja sitä Ego esittää siis Kurt Russell. Ja
niillä on sellaisia supervoimia, millä ne pystyy tuhoamaan koko universumin. Ja siinä sitten alkaa selviää just, että tää Ego on vähän vitun paskiainen äijä ja sitten alkaa tappelu sitä vastaan. Stallone hän näyttelee tässä noin 1,5 minuuttia. Hän näyttelee Stagar Ogord-nimistä tyyppiä, joka on Michael Rookerin ja Sepa Yondun jonkun edellisen porukan jäsen. Se Michael Rookerin Yondu, hän on se sininen äijä, jolla on se irokes ja se viheltelee ja lentelee semmosia keihäitä ympäriinsä. Itse asiassa sillä on ihan helvetin hyvä supertaito itse asiassa se on aika verinenkin vielä. Olin tosi hämilläni tässä elokuvassa, että tää oli näinkin verinen. Elokuvan paras puoli tässä on ihan ehdottomasti soundtrack. Se on aivan mieletön, että aina kun tulee tää toimintakohtaukset alkaa, niin sitten tulee nämä soundtrackit ja ne on yleensä aina jotain 70-luvun tai 80-luvun alun soft rockia tai sen ajan semmosia listaihmeitä täynnä ja oikeasti sopii tähän leffaan omasta mielestäni hienosti. Ja sitten aina kun tämä musiikki alkaa soimaan, niin semmoinen ihme puukko, jota esittää ilmeisesti Vin Diesel, niin alkaa tanssimaan ja tekee kaiken maailman juttuja siinä. Se oli ihan hauska. Sitten mä tykkäsin Dave Bautistasta. Dave Bautista oli oikeasti tosi hyvin näytteli. Se näytteli niin tahallaan, sen hahmo oli tahallaan kirjoitettu niin yli, että kun se heittää sitä läppää koko ajan, niin se nauraa niille omille jutuille ihan hysteerisesti, että mä niinku repesin itse niille. Joten voin sanoa, että mulle jäi ihan positiivinen fiilis tästä leffasta ja oon ajatellut, että mä tuun sitten katsomaan myöskin tämän edellisen osan, niin mä saan sitten vähän paremmin kiinni tästä, mitä tässä ihan oikeasti tapahtui. Vielä erityismainintana haluaisin mainita, että tuossa etenkin alkukohtauksessa Kurt Russell on siellä maassa, niin täytyy sanoa, että mä en vittu erottanut, että se oli tietokoneella nuorennettu. Se oli meinaan todella pätevästi tehty, että kun puhutaan Irishmanin hahmoista, kun että siinä nuorennettiin Robert De Niron hahmoa, niin se ei ollut hyvin tehty, se oli tosi tietokoneen näköinen ja kumisen oloinen. Niin tässä oli tehty sitten niin, että tämä Kurt Russell näytti ihan niin kuin Snake Plisskeniltä tuossa Paco New Yorkissa. Et se oli todella samannäköinen ja helvetin hienosti nuorennettu. Ja kyllä sitä vähän näki, että sen tietokoneella tehty, mutta se ei ollut todellakaan, ei se häirinyt mua pätkääkään. Mä annan tähtiä 3 kappaletta. Aivan taatusti tuun antamaan enemmän, kunhan mä saan tän uudestaan katsottua silleen, että tää ensimmäinen osa on myöskin katsottuna. Stallone, tiistai. Vuonna 2018 valmistui sitten Sylvester Stallonen elokuvan nimeltä Escape Plan 2 Hades. Eräs ton Ray Breslinin eli tämän Sylvester Stallonen porukan jäsenestä kidnapataan ja viedään sellaiseen vankilaan, jossa järjestetään laittomia nyrkkeilyturnauksia. Usko tai älä. Ja se on semmoista tulevaisuuden vankilaa. Tulevaisuuden vankilaa, missä siis kaikki on tosi modernia ja sellaista. Ja sitten Ray Breslin ja kumppanit alkaa sitten etsimään, että missä hän voi olla. Ja aika pian se selviää, että se on siinä Hades-nimisessä vankilassa, mutta kukaan ei tiedä, missä se Hades-vankila sijaitsee. Joten se sijainti alkaa sitten, sen sijainnin arvuttelu sitten alkaa ja sen etsiminen alkaa. Joten eiköhän se juoni ollut vähän niin kuin siinä. Tosiaan siis elokuvan on täynnä pelkkiä ongelmia. Oliko tää edes vankila-elokuva, koska tässä ei ollut pätkääkään vankilameininkiä. Ei vittu. Stallonenhän näytteli tosi vähän aikaa tässä. Se oli just, mitä mä laskiskelin, että oliko se niinku 14 ja 15 minuutin väliin just mahtui. Että hänellä oli aika pieni rooli. Mulle jäi sellainen kuva, että Stallone nyt yrittää jollain tavalla varmaan tehdä vaan jotain sopimusta pois alta. Että tehdin vaan äkkiä väkisin ja Stallonen naama saatiin tohon kanteen. Ja myöskin tähän saatiin myöskin tää Dave Bautista sitten myöskin tähän leffaan. Dave Bautista on viime vuosina etenkin, niin hän on aika nouseva näyttelijä nyt ollut. Yhden leffan mä teiltä voin niin sanoa, oliko tää nyt Army of Death, missä hän näytteli nyt pääosaa, mikä oli tää Netflixin Zack Snyderin tää uusin suuri Netflix-elokuva.
joka ei ollut mun mielestä mikään kaksinen, mutta helppo kuvitella, että Dave Bautista on tällä hetkellä oikeasti aika iso tähti ja pidetty henkilö tuo Hollywoodissa. Näillä kahdella henkilöillä hän tätä on lähdetty myymään. Leffan budjetti oli oikeasti ruhtinaalliset, ei kun $45 miljoonaa. Ja se on aika saatanasti TV-elokuvaksi. Mä oon ymmärtänyt, että nämä yritti kyllä tätä leffoihin asti, mutta eihän tätä kukaan vittu käynyt katsomassa. Ja sitten yritettiin suurella tuotannolla tuoda myöskin Blu-raylle ja DVDlle ja suoratoistopalveluihin ja ei kukaan näistä pitänyt. Kriitikot haukku tän niin lyttyyn ja ihan syystä. Tää vitutti ihan alusta loppuun. Jossain kohtaa alkoi just nämä muut intressit tässä kiinnostamaan, puhelimen räplääminen ja taisin mä pari leipääkin siinä välissä tehdä ilman, että leffa meni pauselle missään kohtaan. Väkivaltakin oli loppujen lopuksi aikaa mitään sanomatonta ja mun mielestä ne vankilaturnaustappelukin oli ihan niin ja näin. Ei ollut sen kummellusimmin mitään. Heitetään voltteja ja sun muuta. Ja ne ihmiset, jotka tätä ohjelmaa on katsoneet, niin tietää taatusti, että minä en sellaisesta toiminnasta pidä. Joten eiköhän me nyt anneta ne tähdet ja lopetetaan tää paskan jauhaminen ja tähtiä tulee tasan 1 kappale. Toivottavasti mun ei tarvi enää tätä leffaa koskaan katsoa. Stallone, tiistai. Ja seuraavaan elokuvan kimppuun, joka oli vuonna 2018 valmistunut Creed 2. Kyseisen leffan hän ohjasi Steven Cable Jr. Hän on ohjannut semmoisen loistavan elokuvan nimeltä Land. Adonis Creedistä on tullut nyt sitten raskan sarjan maailmanmestari. Se alkaa sillä kohtauksella, kun hänestä tulee maailmanmestari. Ja samaan aikaan sitten Venäjällä eräs toinen karju alkaa tekemään tepposiansa siellä nimeltä Viktor Drago. Kyllä. Eli Ivan Dragon poika. Ja hän on iso kuin perkele ja kauhea tyrmäyskone. Ja he sitten saapuvat siinä vaiheessa, kun Adonis Creedistä tulee maailmanmestari, niin he saapuvat sitten niillä samoihin ajankohtaisesti Jenkkilään haastamaan Adonis Creedin. Ja ottelussa hän sitten käy niin, että Viktor Drago jo onnistuu tyrmäämään Adonis Creedin, mutta sitten Adonis Creed jää polvilleen, niin Viktor Drago menee ja lyö sitten siltä vielä tajun pois siinä. Joten Viktor Drago vähän niin kuin diskataan, mutta kenellekään ei jäänyt epäselväksi, että kuka sen ottelun ihan oikeasti voitti. Meinaan Viktor Drago pisteli ihan kunnolla Adonis Creedia kuokkaa. Ja siinä sitten uusinta ottelu tullaan järjestämään sillä tavoin, että se järjestetään Moskvassa, se uusinta ottelu. Ja sinne sitten se reenaaminen alkaa tapahtua vähän eri tavalla. Eli ne menee sitten Nevadan autiomaahan ja siellä on sitten vähän sellaisia nyrkkeilyn ilonsa ja merkityksensä kadottaneita nyrkkeilijöitä kerääntyy sinne leirille vähän niin kuin reenaamaan. Ja sama sitten Adonis Creed ja Rocky siirtyvät sinne reenaamaan. Niin ja Rockyhän kieltäytyi valmentamasta Adonis Creedia siihen ensimmäisen otteluun, koska hän oli sitä mieltä, että Adonis Creed ei ollut vielä ihan valmis kohtaamaan Viktor Dragoa, koska se oli niin paljon isompi ja niin paljon nopeampi. Ja Rocky oli vähän niin kuin oikeassa siinä. Joten tähän otteluun piti valmistautua täysin toisella tavalla. Eli ei tapella tekniikalla eikä tarkkuudella eikä liikkeellä, vaan että siitä ottelusta pitää tehdä niin likainen, että siinä rikotaan vähän niin kuin mennään sääntöjen rajamailla. Dolph Lundgren oli oikeasti tosi hyvä. Hän näytteli tosi hyvin sitä katkeroitunutta Ivan Dragoa. Ja hän vähän niin kuin pelolla ja vittuilemalla, puhumalla paskaa ja niin kuin ohjaa omaa poikaansa. Ja Stallone näytteli, niin Stallone oli Rockina. Oli taas Rocky, ei siinä mitään. Ei hän ollut likimainkaan yhtä hyvä kuin Creed 1, mutta hyvä hän tässä oli. Elokuvan ongelmaksi nyt muodostui yllättävä kyllä niin nyrkkeilykohtaukset. Se Monteanu, jota esittää siis sitä
Viktor Drago, niin hänen liikkeet on, niin kuin, hän on uhkaava, hän on vitun ison kokoinen äijä uhkaava mies, mutta hän ei osaa nyrkkeillä. Se ei ole niin kuin sujuvan näköistä se nyrkkeily, vaan se on enemmän semmoista rymistelyä. Jos oikeasta nyrkkeilystä puhutaan, niin sillä taktiikalla, mitä tämä jätkä niin kuin nyrkkeilee, niin kukaan nyrkkeilijä ei jaksaisi 3 erää pitempään. Meinaan siis se vetää ihan täysillä alusta loppuun erät, silleen, niin kuin, että se hyvä, että hengittää välissä. Uskokaa pois. Sen verran nyrkkeily on tullut seurailtua, että siitä ei hyvää seuraa, jos sä hakkaat itseltäsi mehuppihalle ensimmäisen 3 minuutin aikana. Joten se on niin kuin, vähän niin kuin se ongelma. Ja muutenkin niin kuin, mä olisin halunnut, että tässä olisi ollut vähän samanlainen kosketus kuin esimerkiksi Rocky 4:ssä oli, että lähdettiin ottamaan vähän kieliposkella tätä hommaa, että ei lähdetä liian vakavissaan tekemään. Alun alkaen tämän leffan ohjaajaksi piti olla Sylty itse. Ja mä luulen, että niillä olikin se ajatus päässä, että hei, nyt tuodaan Ivan Drago takaisin. Ja että jos Sylty ohjataan, niin saadaan vähän sama kosketus kuin tuossa 4:ssä ja saadaan vähän niin kuin tahatonta huumoria yömäs, mutta Syltyhän oli kieltäytynyt sitten ja tämä Steven Cable Jr., niin se oli sitten taas vähän liian vakavissaan tämän elokuvan kanssa, että hän lähestyi tätä elokuvaa vähän liian vakavissa ja vähän niin kuin unohti sen, että esimerkiksi Rocky 4:ssä huumori oli aika tärkeä osa sitä elokuvan hyvyyttä. Ja ilmiselvää on, että Sylvester Stallone ei enää tule Rockia näyttelemään. Se on aika helvetin varma. Kyllä se nyt oli tässä, että sen verran selväksi tehtiin lopussa, että Rocky-hahmo ei enää palaa. Mun mielestä se oli ihan ok päätös. Olisin mä kuitenkin halunnut vähän paremman elokuvan, missä tälle Rocky-tarinalle, mutta kuitenkin. Jos mä oikein olen ymmärtänyt, niin 3. kuvaukset on nyt jo alkanut. Ja jos mä oikein myös ymmärsin, niin 3. sitä pääpahista näyttelee semmonen mies kuin Deontay Wilder, eli tää pronssinen tyrmääjä, pronssinen pommittaja lempinimellä tunteva entinen raskaan sarjan maailmanmestari, niin vähän jopa odotan sitä. Tähtiä tulee 3 kappaletta. Ei huonoin Rocky-elokuva, mutta ei myöskään paras. Muutaman asian, kun tässä olisi muuttanut niin kuin esimerkiksi just se, että oltaisiin otettu vähän pituutta pois ja laitettu huumoria tilalle ja otettu vähän kieliposkimeiningillä tässä tämä elokuva olisi voinut oikeasti olla jopa aika pätevä. Stallone, tiistai. Siirrytään seuraavaan leffaan, joka on vuonna 2018 valmistunut Back Trace. Kyseisen leffan hän ohjasi mies nimeltä Brian A. Miller. Hän on ohjannut sellaisen ihan ok kyttäleffan nimeltä Officer Down. Elokuva alkaa semmoisella kohtauksella, missä 3 ryöstäjää on viemässä saalista jaettavaksi ja muiden porukan kanssa, että niitä on yhteensä sitten 6 siinä porukassa. Ja 3 tyyppiä on ryöstänyt sen pankin ja menee sitten sinne viimeisen 3 tyypin luo ja siellähän sitten tulee vähän skismaa, josta sitten pankkiryöstäjistä 2 tapetaan ja 1 saa luodista silleen, että hän menettää muistin ja vaipuu koomaan. 7 vuotta hänen muistin kanssa sitten pelaillaan. Yritetään saada muistia takaisin, yritetään saada mies kävelemään, mies puhumaan. Ja sitten alkaakin semmoinen tilanne, että yksi se ryöstäjä, kun hän on herännyt koomasta ja hän yritetään saada muistia takaisin, hänet sitten siirretään vankilaan sen lopputuomioajaksi. Hän on sitten vankilassa, hän ei muista mitään, kunnes sinne tulee sitten eräs vanki ja sanoo, että ota tää lääke, jos haluat ulos täältä vankilasta. Hän ottaa sen lääkkeen, hän tulee helvetin paska olo, joutuu sairaalaan ja siitä sairaalasta he sitten karkaavatkin sitten vankilan ulkopuolella. Samalla ne tyypit sitten vie hänet semmoiseen aution taloon, missä sitten he tarjoaa sillä hänelle ihan ihka uutta lääkettä, joka saa muistin palaamaan aika nopeasti. Ja sen jälkeen alkaakin sitten se, että häntä ruvetaan kuskaamaan eri paikkoihin, missä hän on sinä iltana ollut, kun se ryöstö on tapahtunut ihan vaan sen takia, että ne tyypit haluaa saada ne rahat itselleen. Ja samalla sitten kytät alkaa tätä asiaa kanssa
tai kytät onkin tutkinut tätä jo monta vuotta. Ja nyt kun sillä alkoi, hän karkasi sieltä vankilasta ja muisti alkaa palaa, niin kytätkin alkaa asioista saamaan vähän paremmin selville myöskin sen mukaan, miten nämä tyypit liikkuu siellä kaupungilla. Sylvester Stallone hän esittää sitä kyttäpäällikköä Detective Stykesia. Ensinnäkin tämä oli ilmeisesti TV-leffa. Ja mä en oo... Vittu. Kun tää alkoi oikeasti silleen tosi mielenkiintoisesti, että mä olin silleen, että okei, että tää on tämmönen leffa. Mutta aika pian tuli selväksi, että kun TV-leffasta puhutaan, niin budjetit tuotanto alkaa olemaan tosi kömpelön näköistä. Tässä leffassa oli loppujen lopuksi ehkä 3-4 eri kuvauspaikkaa, missä tämä elokuva on kuvattu, ja siinähän se kertoi aika paljon, että budjetti on ollut täysin mitätön. Mun mielestä tämä oli vähän huonosti kuvattu, aika huonosti näytelty. Juonikin oli vähän niin ja näin. Ja Sylvester Stallone oli tyyliin ainoa. Olihan tässä myös Matthew Modini, eli tämä kurkuleikkajien saariäijä. Niin hän oli se, jonka muistia yritettiin saada sitten takaisin. Mutta kaikin puolin muuten elokuva oli täynnä täysin tuntemattomia nimiä. Ja tämä alkoi jossain kohtaa ihan oikeasti puuduttamaan tämä leffa. Tässä leffassa on ehkä maailman tylsin semmoinen kohtaus, kun tämä Stallone yrittää päästä sinne rikospaikalle, missä nämä pääpahikset sitten tulee sinne paikalle ja alkaa tulitaistelu. Niin se automatka, kun hän ajaa sinne, niin se on vittu, miksi on pitänyt ylipäätänsä edes kuvata? Ja se näyttää siltä, että niinku Stallone olisi jossain vitun kesäajelulla. Että se ei niinku, sillä ei ole kiire mihinkään, se vaan menee ja se oli vittu ehkä huonoiten tehty autolla semmonen ajokohtaus, mitä mä oon hetkeen nähnyt. IMDb:ssä kävin kattoon, niin 3.6, niin se kyllä antaa jo aika hyvin osviittaa siitä, millaisesta elokuvasta on kyse. Joten ei tällä voi ihan hirveitä arvosanoja antaa. Kyseessä oli siis ihan puhtaasti TV-elokuva ja taatusti Sylvester Stallonen nimellä yritettiin tässä ratsastaa vaikka kuinka pitkälle. Esimerkiksi Suomessa mä en ole nähnyt Euroopassa tätä julkaisua ollenkaan, tätä Backtracing julkaisua. Se missä mä sen näin oli Viaplayn vuokra-videoista mä tämän löysin ja sieltä mä sen katoin. Mulla ei ole niinku DVDtä tässä. Elokuva oli siis kaikin puolin aika kelvoton ja ei tälle niinku, jos pidätte TV-elokuvista missä ei tapahdu mitään, niin tää on sun juttu. Ui. Joten lyödään tähdekehiin. Mä annan tähtiä 1 kappale. Enempää valitettavasti ei voi antaa, koska tää oli niin kelvoton paska. Joten ei siinä. Stallone, Style. Ja vuonna 2019 ilmestyi elokuva nimeltään Escape Plans The Extractors, joka ohjasi mies nimeltä John Hersfeld. Hän oli se mies, joka ohjasi omasta mielestäni ihan pätevän elokuvan nimeltä Reach Me, jota myös Sylvester Stallone tähditti. Kiinalaisen liikemiehen tytär kaapataan ja Ray Breslin ja hänen porukka sitten palkataan sen kaapparin perään, eli etsimään se tyttö. Ja samalla sitten käy niin, että yksi heidän tiimin jäsenestä myöskin kidnapataan ja sittenhän tästä hommasta tulee aika lailla aika henkilökohtaista. Jäljet johtaa aluksi Tallinnaan ja Tallinnan kautta sitten Latviaan. Ja siellä sitten selviää, että siellä on semmoinen vanha vankila, missä sitten sitä tytärtä pidetään. Sitten yritetään päästä vankilaan sinne sisälle ja pelastaa se tyttö sitten. Kyseessä ei ole omasta mielestäni edes mikään vankila-elokuva, vaan kyseessä on enemmänkin suoraviivainen toimintaelokuva. Jossain kohtaa tässä mennään sitten ihan suoraan sellaiseen kunnon väkivaltaan. Meinaan, tässä on helvetin hyvää väkivaltaa. Siitä mä olin ihan hämillään. Stallonen hahmo jossain kohtaa muuttuu ihan ramboksi. Se alkaa tekemään ihan vitun brutaaleja asioita tässä leffassa, joka tuli ihan puskista niinku. Koska Escape Plan 1 oli kuitenkin sellainen vähän kuitenkin ovela elokuva, että siinä yritettiin leikkiä sillä ajatuksella tosiaan, että hän on niin vitun älykäs, hän pystyy kaiken niinku näkemään ympäri ämpäri. Ja samalla keksiin pakokeinoin sieltä. Tässä se puuttuu ihan kokonaan.
Tää on vähän sellainen, että tuossa mennään asetten kanssa sisään ja tullaan asetten kanssa ulos. Siinä ei kauheasti selitellä mitään muuta. Ja täytyy sanoa, että se lopputappelu brutaalisuus oli kyllä hyvä. Tykkäsin kyllä, oli tosi verinen ja hienosti tehty. Ihan eri maatahan tää oli kuin tää 2. Onneksi. Mutta jos mä nyt oikein oon ymmärtänyt, niin tämän leffan tarkoitus oli olla TV-sarjan aloitusjakso, jos mä oikein ymmärsin. Tää päättyi vielä just silleen näin, että tää olisi voinut jatkua, tiedätkö, ihan mihin suuntaan sä vaan haluat tätä elokuvaa jatkaa tai tätä sarjaa jatkaa. Mutta luulen, että tää ei ole saanut vihreätä valoa mistään oikeastaan. Mikään siis mestariteos ei ole kyseessä, mutta omasta mielestäni tämä oli oikeasti tosi hienosti tehty. Se etenkin ne väkivaltakohtaukset oli oikeasti aika hyviä ja tämä oli aika graafinen elokuva kuitenkin. Ja tässä oli kyllä vähän niitä volttejakin, mutta ne ei kyllä tässä elokuvassa kauheasti haitanneet. Mun mielestä ne 2 kiinalaista hahmoa tässä, jotka lähti tämän porukan mukaan sinne pelastamaan tytärtä, niin ne sopi mun mielestä tosi hyvin tähän leffaan, että niillä oli aika siistejä ja taitoja, mitä ne osasi tehdä tässä. Etenkin se yhden jätkän ne pisti ihan kunnolla nippuun silleen, se oli siististi tehty kyllä. Hienosti kyllä pisti lättyyn. Joten mä haluaisin nyt jonkinnäköiset tähdet tälle antaa ja kyllä, tämän brutaalisuuden ja graafisuuden ja verisyyden ja väkivaltaisuuden takia mä sain tälle elokuvalle 2,5 tähteä. Vitusti parempi kuin 2, mutta ei ihan 1 tasolle kuitenkaan yllätä. Stallone, tiistai. Vuonna 2019 valmistunut Rambo, The Last Blood. Kyseisen leffan ohjas Adrian Grünberg. Hän on ohjannut sellaisen loistavan veijari-elokuvan nimeltä Get the Gringo, jota tähdittää mies nimeltä Mel Gibson. Sylvester Stallone on palannut kotiinsa pitkältä Thaimaan reissulta sun muuta. Ja asettanut alle, hän tekee sellaisia, hän avittelee vähän virkavaltoja erilaisissa, esimerkiksi vaikka luonnonkatastrofitilanteissa. Elokuvaahan alkaa vähän sellaisella kohtauksella. Ja siinä sitten näytetään vähän myöskin kotielämää. Hänellä on siellä hänen kanssa asuu siellä hänen taloudenhoitaja ja hänen taloudenhoitajan tyttären tytär asuu siellä. Hänen tyttären tytär, hänellä ei ole koskaan ollut isää ja hän alkaa sitten kyseleen mummultaansa, että hän haluaisi mennä vähän isänsä moikkaan tai hän haluaisi löytää isän ja haluaa tietää minkä takia isä lähti. Hänen mummu, eli se taloudenhoitaja ja sitten toi Rambo kumpikin yrittää varoitella, että älä mene sinne, että sun isäs on oikeasti ihan läpensmulkku äijä. Että älä mene sinne, että se on, että sä menet vaan satuttamaan ittees sinne. No, tyttöhän ei usko ja sinne hän sitten myöskin päätyy. Ja oikeassa hän Rambo ja mummu oli siitä, että isi oli täys kyrpä ja sen jälkeen tyttö kidnapataan huumekartellin toimesta ja yritetään laittaa prostituutioon. Rambo hän sitten päättää, että okei, hän lähtee etsiin tämän tytön takaisin. Pian selviää sitten, että tosiaan kartelli on tämän takana ja Rambo ajatteli, että hän kokeilee ekaksi rauhallisesti tämän asian hoitaa. Että hän menee ja sanoo, että päästäkää hänet pois. Mutta kartellin jäsenet pistää sitten Ramboa ihan kunnolla lättyy. Ja Rambo, kun ei osaa muuta kuin helvetin kovaa väkivaltaa, niin helvetin kovalla väkivallalla se tyttö sitten mennään myöskin himaan hakemaan. Matkalla sitten himaan käykin niin, että tyttö kuolee. Joten sitten Rambo saa kunnon viha-agre päälle ja siinä sitten kartelli saa tuntea sen kaiken nahoissaan. Täytyy kyllä sanoa, että vittu, mä ainakin näistä 2 viimeisemmästä Rambosta pidän todella paljon. Miten helvetti, että tässä on kyllä todella brutaalia väkivaltaa. Ja toi Rambo-aamu alkaa olemaan, kun vaikka se on vanha papparainen, niin vittu se on kyllä niin kova äijä, että sille ei vittuilla ihan oikeesti. Se mun mielestä leffan sanoma on just selvää, että sille ei vittuilla, vaikka oot vittu kuinka kartellissa. Ja samalla tässä otetaan myöskin kantaa just näihin, että mitä Jenkkilän rajakaupungissa on tällä hetkellä meneillään, eli huumekartellit aika pahasti pauhaa siellä.
Ja asialla on aika paha tehdä tällä hetkellä yhtään mitään, koska huumekarteilleissa sattuu pyörimään kymmeniä tuhansia ihmisiä. Niin koita niitä vastaan sitten sotia. Ei se ihan niin helppoa ole. Ja Rambo nyt varmasti halusi, että tähän asiaan pitäisi enemmän kiinnittää huomioon. Tai Sylvester Stallone siis halusi, että tähän asiaan pitäisi enemmän kiinnittää huomioon. Haluaisin myöskin lopusta tuoda sellaisen esiin, että tässä käydään eräänlaista. Tuossa loppu on vähän semmoinen eräänlainen K-18 yksin kotona kohtaus. Eli kun Rambolla on vähän sellainen erikoinen terapiointitapa, eli kun hän kärsii näistä Vietnam-traumoista, niin hän sitten vähän korjaa niitä traumoja sillä tavalla, että hän rakentaa takapihallensa semmoisen ihmeellistä tunnelistoa sinne. Ja sitten kun ne kartelin jätkät tulee sinne, niin se on pistänyt ne tunnelit täyteen kaiken maailman helvetin siistejä hansoja. Että siellä äijää räjähtelee, viidakkoveitsillä päitä lähtee, lentää vittu jotain naulalankkuja suoraan naamaan. Äijät lentelee jostain ihme lattioiden läpi suoraan niin kuin ihme teräspylväiden läpi ja sun muuta. Siis todella vitun siistiä, brutaalia väkivaltaa ja loppukohtaushan on aivan legenda. Mutta saatte sen itse katsoa, en viitsi teille sen kummemmin kertoa. Siinä kirjaimellisesti revitään eräs helin irti. Ja omasta mielestäni todella hienoa väkivaltaa ja omasta mielestäni myöskin ihan ok ja uskottava tarina, mutta näissä elokuvissa, näissä Rambo-elokuvissa, kun ne tarinat ei ole se juttu. Se tarina on ehkä ykkösessä se juttu, mutta näissä muissa Rambossa se ei ole se juttu. Kunhan me saadaan se tietty sanoma sieltä esiin ja juoni näennäisesti toimimaan, niin se on jo aika iso plussa. Kaikki niissä elokuvissa, etenkin niissä kahdessa viimeisessä elokuvassa, niin etenkin toi väkivalta, graafisuus, verisyys, brutaalisuus, toiminta, räjähdykset, tämmöiset näyttelee niin iso osaa. Ja niin tässäkin elokuvassa, joten mä en voi tätä mitään muuta kuin tätä Bravo sylttyy. Tää oli aika helvetin hyvä lopetus. Ja viimeinkin taas pääsit tälle hyvälle tielle. Eli tää on niitä pitkästä aikaa syltyy niitä ihan omia elokuvia, mitkä sitten myöskin Suomessa pyöri elokuvateattereissa. Ja kyseinen elokuvahan menestyi tosi hienosti. Budjetti olleessaan 50 miljoonaa ja lippuluukulla teki 91,5 miljoonaa. Niin, joka tarkoittaa suomeksi sitä, että kunhan vaan oikea ohjaaja, oikea käsikirjoittaja, oikea tuottaja löytyy, niin aivan varmasti tälle tulee vielä yksi elokuva jatkoa. Aivan varmasti, sano mun sanoneen. Stallone, tiistai. Amazon Primella ihan yllättäen ilmestyi elokuva nimeltä Samaritan, joka on siis tämän Sylvester Stallonen uusin elokuva, joka on niinku supersankarielokuva ja se ilmestyi vähän niinku ihan yllättäen ja mulla ei ollut harmainta aavistusta, että se oli tullut. Se oli jo kuukauden verran pyörinyt siellä ennen kuin mä tajusin, että se on siellä. Vitun Amazon Prime, oikeasti mainitsekaa asioita, että niinku teiltä tulee jotain uutta materiaalia, mainostakaa niitä. Mä en vittu saa niistä niinku millään kiinni. Mun pitäisi melkein päivittäin töllöttää siellä, että mä löydän jotain uutta materiaalia. Ei se käy. Teidän pitää tulla mun luo. Ei mun pidä tulla teidän luo. Joten käydään tää Samaritan läpi. Kyseisen leffan ohjaus Julius Avery, joka on tämän Overload-elokuvan takana, joka oli semmoista ultraväkivaltaista splatter-toimintaa. No, hänhän sai sitten 100 miljoonaa euroa, ei euroa kuin dollaria käyttöönsä ja teki tämän leffan sitten. Okei, no leffan juonihan on se, että niinku kaksi supersankaria ovat ottanut yhteen ihan kunnolla niinku kaupungissa ja semmonen poika ystävystyy semmoisen Joe-nimisen spurkun kanssa ja hän on sitä mieltä, että tämä Joe-niminen spurku tulee, että hän on entinen niistä supersankareista, että hän on vielä elossa. Ja siinä sitten alkaa vähän nämä katujengit ja tälleen näin tulee mukaan kuvioihin ja voitte sitten arvata, että mitä siinä tapahtuu. Ensinnäkin
Stallone oli vähän niinku, hän näytteli hyvin sitä spurkua, mutta sitten kun hän näytteli sitä supersankaria, hän ei näytellyt silloin hyvin. Hän näytteli tosi huonosti, mä en uskonut siihen. Mutta kun hän oli spurku, hän oli ihan oikeasti ihan vitun huippu. Ja sitten se, mitä tästä täytyy sanoa, niin kuin, että 100 miljoonaa, niin tässä, niin kuin, tässä se budjetti ei näy, koska me ollaan niin maanläheisesti, että tämä ei ole mikään semmoinen erikoisefekti elokuva, vaan tämä on semmoinen näin, tämä jätkä menee ja pistää jengiä turpaa ja mitä missäkin paikoissa. Sitten se parantuu, jos joku pussi ajaa sen yli, niin se vaan parantuu ja että pikkuhiljaa. Tästä leffasta on niinku, eniten mä oon oikeasti niinku pettynyt siihen, että miten tämä markkinointi hoidettiin, koska tämä piäksää ihan mennen tulleen aika montakin semmoista sarjakuvaa, supersankar-elokuvaa, mutta tämä markkinointi oli aivan mitätön. Miten voi olla mahdollista, että meikäläinen on niinku semmoinen elokuvan suurkuluttaja, niin vasta kuukauden jälkeen niinku törmää tähän elokuvaan. Ja se on niinku semmoinen vittumainen juttu, että niinku, hoitakaa tämä puoli kuntoon siellä Amazon Primella, niin sitten kaikki on vitusti paremmin. Leffasta täytyy muutenkin sanoa, että tämä oli yllättävän väkivaltainen, siis silleen, että tästä vedettiin luita poikki ja tällainen näin, vaikka kyseessä on PG-13 elokuva. Ja kyllä tämä oli yllättävän väkivaltainen, taisi tulla muutama kirosanakin siellä ja tämmöistä näin, mutta muuten elokuva oli kuitenkin pettymys. Mä olisin toivonut, että Stallone, niin jos se alkaa tekemään niin omien tuotantojen, niin mihin hän ei itse osallistu, niin hän kuitenkin valitsisi vähän viisaammin niitä teoksia, mitä hän niin tekee. Vai onko Stallonella vähän kuitenkin semmoinen pieni luulo, että hänestä on niin aika jättämässä, että niin kukaan ei halua enää häntä ottaa elokuviin. Mä en tiedä, nämä on täysin spekulointijuttuja, mutta elokuva jäi kuitenkin vähän meikäläisen niin mielen tappion puolille. Joten mä annan tälle 2 tähteä. Hävisi tälle Van Dammelle tää leffa, mutta kuitenkin kattokaa tää. Mä oon ihan varma, että tämmöiset anti-Marvel-elokuvan ystävät varmasti voisivat ehkä jopa tykätä tästä. Stallone, tiistai. Tultiin justiin elokuvateattereista ja katsottiin uutuuselokuvaa. Sylvester Stallonen tähdittämä Expendables 4 vai Expendables, vai miten se sanotaan sitten. Tämähän jatkaa sitten Expendables-sarjan vähän tätä kyseenalaista saagaa sitten. Että Siis sanotaan näin, että Stallonen ehkä tämä 3. franchise-tuote niin sai nyt sitten tämän 4. osan. Eli mitä nyt oli, Rocky, Rambo ja nyt Expendables, niin tää sai nyt 4. osan ja olihan tää nyt pakko mennä katsomaan. Totta kai. Ja siis, tämähän nyt alkaa sitten siis hyvin räjähtävästi tämmöisellä tehtävällä, että ne menee sen Libyään, että niitä pitää estää joku tyypillinen joku tämmönen ydinaselaukasimien varastaminen ja elokuva sitten, tai se tää tehtävä vähän menee pieleen siinä sitten ja käy niin, että sitten Expendables tulee uusi johtaja, Megan Fox, joka sattuu olemaan tämän Jason Stathamin Lee Christmasin. Niin, tää tyttöystävä sitten ja tämähän sitten luo vähän kitkaa ja tässähän vaiheessa annetaan ymmärtää, että Barney Ross on kuollut. Niin, tää nyt ei varmaan mikään spoileri, koska tää on ihan tässä alussa. Joo, ja sitten lähtee. Ei vittu. Siis oikein täytyy kyllä sanoa, että siis mä en muista, että mä olisin nauranut niin vähän aikaan elokuvaa katsellessa näin paljon kuin nauroin tätä katsellessa. Siis tää oli vähän niin kuin parodia siis tosta niin kuin Expendables-elokuvista ylipäätänsä. Nämä jätkät tehnyt tämän leffan silleen, niin kuin, että me tehdään tää ihan sama, tykkäättekö vai ette. Niin. Ja me heitetään tänne niin vitusti tyhmää läppää, vitusti tyhmää juonenkäänneitä ja tälleen näin. Ja jos ette tykkää, niin ette tykkää, mutta
No ainakin mä sain siitä vitusti kalkkuna-arvoa. Joo, siis ensimmäinen kalkkunahetki tuli tässä, kun tää Christmas saa potkut sitten Expendables, kun hän teki väärän päätöksen. Okei? Sitten se hakee uutta duunia ja se menee niinku somevaikuttajan Se oli ihan vituilla. Joo, motherfuckers, tervetuloa showhun, vittu täällä. Mun naama on vitun tärkeä. Niin. Kattokaa, tässä on 2 huoraa, mitä mä panen tänne. Okei, mä haluan katsoa tätä live-showta. Joo, mä en halua nähdä mitä vittua mikä tää äijän live-show on, että se vittuilee kaikille nussii muijia. No, siitähän tulee riita sitten ja Jason Statham painaa sitä turpaa. Sä olit muuten kuse silloin, siihen tuli vielä takaisin se show siinä. Ne yhdet henkivartijat kattoo sitä niinku kännykät. Mä haluan nähdä tän jätkän. Ja sitten Mä en huomannut. Sä kävit kusella just silloin. Niin. Mutta kuitenkin, siis tässä niin oikeasti tulee niin tää elokuvan niin siis se, että niin mentaliteetti, eli siis tää on ihan vedetty läskis mun mielestä. Niin. Ja siis vittu tää oli halvan näköinen. Oli. Ja 100 miljoonaa. En voi ymmärtää. Siis noi erikoisefektit. Siis Herra Jumala. Siis vittu. Siis peleissä. Siis nykyajan peleissä tehdään vitusti paremman näköisiä efektejä. Siis silleen niinku... Tämä oli täysin naurettava, siis ihan suoraan, siis sä pystyt heti kertoa, että okei, tää on täysin luotu tietokoneella. Joo. Heti se ensimmäinen kuva, kun näytetään sieltä niinku Libyasta se paikka. Okei, tää on pelistä. Tää on pelistä. Sitten kun menee siellä hirveä takaa ja tällainen, niin ihan selvästi ne on studiossa kuvattu. Kaikki oli tehty studiossa. Ja sitten laivakohtaukset. Joo, eli siis... Ihan jokainen kohtaus oli tehty green screenillä. Eli vedetään tässä nyt mutkas suorissa, eli siis käytännössä puolet elokuvasta tää sijoittuu niinku tämmöiselle tankkerille. Niin. Se on ihan selvästi, että kansi on tehty studiossa. Joo. Se konehuone on tehty studiossa, se oli se ratas, mikä pyörii, yksi äijä tipahtaa. Siis kaikki nämä ainakin suurin osa efekteistä oli tehty tietokoneella. Joo. Siis... Ei, mutta siinä oli siistejä. No, joo. Siis esimerkiksi se, kun se löi sen puukon niin kuin, silleen, että se tuli kameraan päin, niin, että tuli kurkkuun. Niin, se oli siisti. Joo. Oli tässä, siis niin kuin sanottu, niin siis mä nauroin ja siis kyllä mä tykkäsin tästä, siis, mutta ei välttämättä ehkä sillä tavalla, mitä elokuva... Mitä niinku luulisi elokuvista tykkää, vaan siis ihan oikeesti mä nautin tästä niinku sen takia, että mä nauroin ihan oikeesti puolet ajasta sillä, että ei vittu voi olla todellista, että miten nää on tehnyt näin huonosti niin, ja miten ne näyttelee niin siis, vitu huonosti. Mä sanoin sulle kesken elokuva, että miten musta tuntuu, että tää porukka, joka on siellä laivan ruumassa vangittu, ketään ei kiinnosta olla tässä elokuvassa. Ja Megan Fox, hän on erittäin kuuma muija, mutta sopiiko se sun mielestä tähän elokuvaan? Ei, mä en tippaakaan usko. Se on niin päälle liimattu, semmonen seksistinen. Mun mielestä tuli vähän semmonen, niinku, että piti saada äijille vähän niinku paljasta pintaa tai semmoista niinku vähän niinku kuolattavaa. Ja vähän niinku sellainen niinku modernista, vähän sellaista girl power. Joo. Vittu sopiko se? Ei. Se ei tee mitään tässä elokuvassa, mikä olisi etäisestikään sellainen niinku uskottava. Keikistelee sillä ja heittelee semmosia seksikkäitä one-linereita. Niin siis tässähän oli koko ajan semmoista, tässähän oli se vaaleatukkainen, se vittu, niin, että hän näyttää keskisormen kiinalaisittain ja sitten se pääsee paneen sitä Randy Couturea sitten siinä lopussa. Siis, sekin oli hyvä, että sitä puukotettiin ja sitten se oli siellä lopussa vaan ryyppää. Niin oli, eikö sitä lyöty kainalolla vittu? Eikö sitä niinku yhtään olisi oikeastaan läpi? No kyllä siis, jos tänne lyö puukolla, mä väitän, että sä et oikeesti saat kävellä, sä oikeesti ole kuolemaan niinku piinoissa. Niin, sä et ole varmaan seuraavan päivän ryyppää. Mutta tämä elokuva ei todellakaan välitä realismista yhtään mitään. Ja sitten, hei miinuksena, Dolphy. Okei, siis se oli se oli täysin, siis sillä ei ollut yhtä ainuttakaan toimintakohtausta. Mä en nähnyt, että se muuta teki kuin ampui jossain niinku taustalla tälleen näin. Ja näyttää aika vanhalta. Joo, kuten Stallonekin. Että siis ne on niinku, ne 2 jätkää sitten niinku näytti, mutta ne muut hoitti sitten niinku tämän toimintapuolen. Ja myöskin sit täytyy sanoa, että niinku veteraaninäyttelijä Andy Garcia, joka tässä oli, niin saattaa olla, että hän vetää tässä ehkä uransa pohjanoteeraus. Siis ehkäpä huonoin niin kun, siis ulosanti. Kedemall! Kedemall! Vai mitä se sanoo? Niin kun,
Siis niinku... Ei kun Kilemon. Kilemon! Miten Joo, sä... ja sitten kun se oli ne eturivin äijät jo vetänyt, niinku, kaikki ne kovimmat äijät, ne oli kaikki pistänyt sileeksi. Sitten siellä oli muutama henkivartija, jotka oli niinku asetten kanssa Kilemon. Mitä vittua ne voi niinku enää? Tää Expendables-porukka on tässä vaiheessa tappanut varmasti 100 terroristia. Okei, miten nää nyt nää muutama äijä vielä pystyy tappelemaan? Okei. Mutta niin kuin, siis sekin myös sen sanotaan, että okei, minä aloitan 3. maailmansodan ja se tekee minusta todella rikkaan, mutta sitten se niin kuin jää sinne laivalle. Niin. Eikö sä niin kuin kuole tässä? Niin. Siis en mä tajua niin kuin, vittu, siis ei vittu oikeesti, mä en ymmärrä. Miten vittu, sitten yksi juttu, vaikka mä tykkäsin tästä kohtauksesta ihan vitusti se, että niinku Tony Jaa jotenkin eksy sitten tonne. Me ei puhuttu siitä ollenkaan. Niin, eli se Tony Jaa eksy sitten tonne... Eli sanopas missä on Tony Jaa siis. Siis tää Onpak. Niin, eli Onpak 1 ja 2, eli siis... Vitun kova martial arts. Vitun kova martial arts hukko, eli siis puhutaan niinku Thai boxingin maailmanmestarista. Ja tää jätkä sitten jossain vaiheessa eksy sinne laivaan, vaikka se oli lähtenyt jo... Millä vittu se tuli? Sehän veti sen saatana koukunkin poikki. Se heitti sen, niin miten se pääsi sen? En mä tiedä. Ehkä se hyppäsi. Mutta sitten kun se tuli, ja sitten kun tuli se tappelukohtaus, niin wow, se oli oikeasti, sitten kun se alkoi Anton puukolla niinku. Mä itse asiassa vähän odotin, että se olisi ottanut matsia ton Iko Uvaisin Joo, kanssa, se olisi ollut siisti. Tämä mies, joka muistetaan parhaiten Raid-elokuvista. Kyllä. Se olisi ollut vitun siisti nähdä niiden kahden välinen matsi, mutta sitä me ei välttämättä saatu. Että se oli kans miinusta siihen, että siis no periaatteessa jos ihan perinteisin mittakaavoin tätä ajattelen, niin sitä oli yhtä isoa miinusta kyllä niin heti alusta lähtien. Ja siis mua niin naurattaa vielä siis tää niin täysin niin tämmönen niin moraaliton käyttäytyminen. Joo. Että ne menee ensinnäkin baariin haastaa riitaa ihan vaan niin huvin vuoksi. Niin. Että ne saa sen sormuksen takaisin. Niin. Tää oli ihan alussa. Joo. Ja sit niinku tää loppu, siis mä nauroin ihan vedet silmissä siinä loppuhuipennussa. Se otti sen kääpiön sieltä. Niin. Se otti siellä baaritapiosta se kääpiön mukaan tajuttoman. Joo, no okei. Kattokaa itse. Ei mennä spoilaamaan tätä, mutta siis mun mielestä tässä oli ehkä käsittämättömin siis viimeinen loppuvitsi. Siis miten siis se niinku nivoo tän niinku tarinan yhteen ja se on niinku nimenomaan tää alleviivaa tätä kuinka älytön ja siis älyvapaa elokuva tässä on kyseessä. Huonot tehosteet, huonot näyttelijät, ihan täyttä paskaa koko juoni, mutta täytyy sanoa, että kyllä mä viihdyin. Mä viihdyin tässä. Mä annan tälle 3 tähteä. Kyllä se pakko on antaa. Ja siis jos mietitään toisia Expendablesia, niin 1, se on vähän semmonen ihan jees. Ihan jees, vakavasti otettava ja sillä niinku hyvä avaus. Niin. Ja, mutta 2 on hyvä. 2 on sitten niinku se timantti siinä. Niin. 3 ihan vitu huono. Mutta tämä nyt tajus sen, että tehdään vittu sitten kunnon kalkkuna. Kunnon kalkkuna ja siis myös se, että niin kuin R-rated, eli tässä kiroillaan ja tässä oli verisiä kohtauksia. Mitä ei ollut 3. Niin. Ja se kun tuli, niin et sä voi antaa tälle muuta kuin 3 tähteä. Ihan oikeesti, kyllä minä viihdyin. Joo. Siis ensinnäkin pituus tunti 50. Niin. Ei tuntunut niin pitkältä. Ei tuntunut pitkältä. Ja siis toisin kuin jos mietitään, kun viimeksi käytiin katsoa Equalizer. Voi vittu, 1,5 tuntia oli semmoista niin. näin, että se tuntui paljon pidemmältä ja siis mä viihdyn tän parissa, Expendablesin parissa paljon enemmän kuin Equalizerin kanssa. Että jos sua kiinnostaa, sinä siellä kotikatsomassa, jos sua kiinnostaa tämmöiset roskaiset kalkkuna-elokuvat niin kuin meitä kiinnostaa, niin mä uskon, että tää oikeesti kannattaa tsekata. No tää oli sillä niinku mukava yllätys sillä saralla. Ja se oli oikeesti, niin mä sanon niinku, nää on varmasti tehnyt tahattomasti. Nää on yrittänyt varmasti tehdä hyvää elokuvaa, mutta nää on niinku silleen niinku tehnyt niinku kalkkunaleffan tästä ja sillä. Nimenomaan, että niin kun yritetty tehdä vakavissaan oikeasti hyvää, mutta niin nämä tuotantoarvot on niin ala-arvoiset, että tämä ei ole kiinnostunut. Ja Stallone on oikeasti ehkä yhteensä 5 minuuttia tässä. 5 minuuttia, ja se 10 lopputwisti siinä, niin ei herra jestas, herra jumala. Mä en voi tätä enempää painottaa, kuinka niin käsittämätön se oli. Että niin kun, vittu 3 tähteä, ehkä jopa enemmän. Niin. Ja siis 3,5 tähteä tulee, koska mä aion katsoa tän uudestaan. Joo, kyllä tää tulee varmaan katsottua. Ja siis
ottaa silloin vähän kaljaa ja vähän viinaakin, niin varmasti on taattu kyllä tämä viihdearvo sitten kyllä. Kyllä. Joo, ei mitään, hei me palataan. Kiitos teille. Joo. Nähdään pian uudestaan. Kyllä. Heitä kommentti, jos mitä sä olit mieltä Expendablesia. Tilaa kanavat, jos et ole vielä tilannut, ja paina tykkää, jos tykkäät. Naapas sillä on asiaa ja Videospace-ohjelmasta. Niin. Se on over and out täältä ja The Nähdään boys pian. are back in town. Boys are back in The town. boys are back in town. Ei vittu. Siis ei vittu. Lähetään. Joo. Satana perse puutuu täällä. Pakkastakin on jo kohta. Joo, helvetistä. pakko päästä kotiin. Noniin.